Oh, this is Bruce Dickinson here, and you're listening to Radio City. This is Dave Mustaine from Megadeth. Hey, this is Ozzy Osbourne. Ha ha, this is James from Metallica. Hi, this is Joe Elliott from Def Leppard, and you are listening to Radio City. Radio City, eniten rockmusiikkia, jolla on merkitystä. Radio City. Oikein hyvää maanantai-iltaa sinne kotikatsomoihin. Tervetuloa seuraamaan suoraa Kirveslive-lähetystä legendaarista Hakametsästä. Tänään Tapparan vieraksi on saapunut Oulun Kärpät ja myöskin asiantuntijaroolissa Tuukka Mäntylä. Tervetuloa. Kiitoksia oikein paljon jälleen kerran. Ootko tullut suoraan parturin kautta? Tuukka Mintissä. Kyllä, paljon sokea otti. Niin. Vanha vitsi. Tänään Tappara Kärpät. Tapparalta erinomainen esitys paikallisottelussa Ilvestä vastaan. Nyt saatiin pelikondikseen ja tänään sitten punnitaan Kärppien kanssa, että kumpi on niskan päällä. Kyllä, lauantaina oli niin sanottu isojen pisteiden peli. Tappara Klaarasseen pelasi 60 minuuttia erittäin hyvin siinä pelissä. Ja okei, en tiedä, Ilves saattoi olla vähän puhki, niillä oli kumminkin kolmas peli ja ne oli pari viikkoa siinä huilannut. Ei päässyt mihinkään oikeastaan siinä pelissä, vaikka kävikin hiukan johdossa, mutta todella ehjä esitys Tapparalta. Ja tänään odotetaan vähintään samanlaista ja nyt ollaan samalla viivalla. Molemmat joukkueet on saanut huilata yhden päivän tuossa välissä ja pelataan vielä isommista pisteistä kuin mitä lauantaina. Niin, Tappara kokoopano Valtteri Kemiläinen teki paluun pitkän tauon jälkeen tuohon lauantain otteluun ja tuli aika mallikkaasti siis. Kyllä, että minkälaisen paluun tekikin, että oli kysymysmerkkejä, että onko kaveri kunnossa. Kumminkin kuukauden siinä ollut kipeänä ja pikkuhiljaa laittanut itsensä kuntoon. Aivan huikea suoritus ja minkälaisen niin kuin tason noston se teki koko porukalle, pakistolle, hyökkäykseen ja sitten tietysti ylivoimalla, vaikka ylivoima on ollut tehokasta meillä, niin nyt se myös näytti siltä, että nyt pelataan ylivoima. Joo, ja sitten muutenkin Kemun pelaaminen, ei pelkästään tehopisteet, vaan tämä kiekollinen varmuus ja miten avauspeli toimi, niin sitä oli kiva katsoa. Oli siis rauhallisuus. Eihän Kemun pelityyli ole semmoinen, että se räiskyy siellä tai menee kulmasta kulmaan, mikä ehkä itsellä joskus oli. Se on rauhallisuus, se tuo rauhallisuutta muille jätkille ja syötöt menee lapaan. Ja siis ne nimenomaan, ne menee lapaan. Se pystyy avaamaan sitä hyökkäyspeliä ja ne hyökkäjät saa sitä kiekkoa ja sitä kautta niin me saadaan paljon parempia ja laadukkaampia hyökkäyksiä. Huikea peli. Nyt vaan toivotaan. Onneksi ei tullut välttämättä kuormaa niin paljon, nyt täytyy vaan valmennukselta olla malttia, ettei sitä peluta puhki. Niin, aika malttillinen peliaika oli kaikilla Tapparan puolustajissa tuossa, että se 20 minuutin pinnassa oli Parletilla oliko Matuskinilla vai Parletilla ja sitten Kemiläisellä vähän vajaa 20 minuuttia, että kuitenkin aika inhimillinen puolustaja. Ne rupeaa nyt olemaan semmoisia peliaikoja, että totta kai siitä on sitten varaa vähän nostaakin kuumia jätkiä, niin kuin Kemiläinen esimerkiksi, niin sitten jossain vaiheessa. Mutta tuommoisilla pelialoilla ne jätkät jaksaa pelata joka vaihdon täysiä. Se ei vielä kuormita niitä juuri ollenkaan. Ja niin kuin sanoin, se nosti myös joka jätkän tasoa se, että siellä ei joudut tietyt äijät, niin ei joudut liikaa urakoin. Nyt meillä on Valtteri Kemiläinen alakerrassa haastattelussa valmiina. Siirrytään alakerta. Hei. Tervetuloa Kirvesliven katsojat myös alakertaan koppikäytävälle ja tervetuloa takaisin kehiin, Valtteri Kemiläinen. Kiitos. No joo, olit jo lauantaina, mutta näin olemattomalle kotiyleisölle kuitenkin tänään pitkästä aikaa kehissä. Ensinnäkin tärkeä kysymys, mikä on miehen kunto? Ihan hyvä. Ei tässä mitään hätää. Kohtuullisen pitkä tauko peleistä, lauantaina tehokas paluu, heti pari maalia ja vielä syöttöpiste päälle. Tuntuko kropassa kuinka paljon pelin jälkeen? No kyllä siinä vähän happo oli, mutta sai huilipäivä eilen ja tänään on taas virtaa täynnä. Minkälainen homma oli löytää se pelituntuma? No oli siinä vähän hakemista, mutta sai onnistumisia heti alkuun, niin se toi itseluottamusta ja siitä oli hyvä jatkaa peliä. Mites kipeinä sä siinä matkan varrella olit? Oletko sä kuinka tarkasti pelejä pystynyt ton oman tauon aikana seuraamaan? Kyllä mä oon kaikki pelit kattonut, että ei mun sillä lailla mitään pahoja oireita ollut, että korona tosiaan oli, mutta melko lievä oireisena, mutta se kesti vähän oletettua pidempään ja toivottavasti se on nyt takana päin kaikkinensa. No sitä toivotaan ehdottomasti. Miltä joukkueen peli näytti tuossa tauon aikana? Tässä on menty vähän vuoristorataa, välillä heikommin ja välillä paremmin. No sitä just, se oli ailahtelevaa, että välillä tosi hyviä pelejä ja välillä taas sitten oltiin todella huonoja, että kyllä meidän pitää löytää se huippuilta nyt tässä
loppupeleissä koko ajan. No, mutta nyt näyttää sille, että rupeaa olemaan kokoonpano suurin piirtein kasassa. Ehkä sekin edesauttaa vähän. Kaksi peliä jäljellä runkosarjaa, panoksia on valtavan paljon Kärppiä vastaan. Minkälaisia ajatuksia tän illan peli herättää? No, totta kai hienoa, että on isot panokset tässä kohtaa. Ja kotiedusta taistellaan, että kun kaksi voittoa napataan, niin sillä ilmeisesti ollaan niin sanotusti kuivilla, että siihen tähdätään. Se on hyvä tavoite, kaksi voittoa näistä peleistä, mutta toki yksi voitto kerrallaan, eli tänään lähdetään voittoa hakemaan. Kiitos tästä ja tsemppiä peliin. Kiitos. Näin Valtteri Kemiläinen, kuten todettiin, niin erittäin tärkeä palanen Tapparan joukkueesta ja hienoa, että on saatu mies terveeksi ennen kaikkea ja sitten vielä pelihommiin mukaan, eiköhän tässä vielä hieno kevät meille ole tulossa. Palataan tänne alakertaan kohta, saadaan valmentajahaastatteluita kummastakin leiristä, mutta käydään sitä ennen vielä studiossa. Kiitos Kimmolle sekä Kemmolle sinne alakertaa. Niin, Kemiläinen, iso palanen Tapparan puolustusta ja koko joukkueet. On. Ja se, mikä tuossa Kemmu sanokin, että totta kai sä tuut pitkän tauon jälkeen peleihin, sulla saattaa vähän olla korvien välissä, että lähteekö tätä käyntiin. Ja mikä taas ruokki Kemmun onnistumista, teki maalin, sai lisää itseluottamusta, se näkyy myös koko pelissä. Ja se tuo myös tommonen jätkä, joka tulee koppiin. Se on kumminkin samaa kaliberia kuin Peltola, Kuusella siellä näitä johtavia äijiä. Tommonen saadaan sinne koppiin lisää, niin sehän nostaa saman tien koko joukkueen taso. Ja niin kuin Kemmu tuossa sanoi, mitä ollaan täälläkin puhuttu studiossa sunkin kanssa, että peli on ollut välillä semmoista vuoristorataa, että välillä on pelattu tosi hyvä peli ja sitten on tullut se tosi huono peli heti perään. Nyt toivotaan, että tämä Kemmun mukaan tulee myöskin tekee sitä vähän tasaisemman sitä Tapparan pelistä. No, sitä toivotaan ja tietysti nyt on periaatteessa niitä pelejä pelkästään, missä pitää niin kuin saada voittoja, että nyt ei enää oikeastaan kauheasti voida mennä ylös alas näitä pelejä, mutta kyllä mä ainakin uskon, ja mitä lauantaikin näytti, että esimerkiksi nyt on se, että meillä on sama kokoonpano kuin viime pelissä, niin se jo tarkoittaa sitä, että meidän kokoonpanot rupeaa löytyä. Joo, mennään Kärppiin vähäksi aikaa, tästä siirretään katseita myöskin heihin. Tällä hetkellä sarjataulukossa siellä 5, ja heilläkin on ollut kausi aika lailla vuoristorataa, aika poikkeuksellinen kausi myöskin heille. On, että jos ajattelee, että kumminkin Tappara Kärpät, jotka on totuttu näkemään siellä top kolmosessa käytännössä ja ovat yleensä varmistaneet playoff-paikkansa ja kotiedunsa jo niin kuin aika aikaisessa vaiheessa viime vuonna ja nyt ne taistelee semmoista sijoista, että pääsevätkö kuuden sakkiin, niin onhan tämä poikkeuksellista, että se tarkoittaa vaan sitä, että ei se peli ole ihan uomissaan ollut koko kautta. Niin, ja tänään isot panokset tosiaan pelissä, nyt pelataan siitä neljän sakissa. Tapparalla on hyvä mahdollisuus ottaa se kotietu myöskin ja sitten se suora pudotuspelipaikka. Eli nyt nähdään vähän sitä playoffin henkeä tästä back-to-back-pelissä. No, mun mielestä on hienoa, että tämä on niin sanottu back-to-back-peli, että nyt on niin kuin mätsätään nimenomaan Kärppiä vastaan ja tässä molemmat tarvii pisteitä, niin on hauska nähdä, että mitenkä tänään käy. Totta kai se kumpi tänään häviää, niin se on selkäseinää vastaan huomenna. Niin se on hauska nähdä, että muuttuuko se peli, pystytäänkö tässä jo mätsään huomista ajatellen, mutta pelataan tämä peli pois ja iso peli on, molemmat pelit on isoja, mutta tänään se alkaa. Niin, Tappara ja Kärpät on tällä kaudella kaksi kertaa kohdannut Oulussa ja Tappara on ne molemmat voittanut toinen voittolaukauksen jälkeen, mutta joka tapauksessa Kärppien peli sopii meille ilmeisesti hyvin. No, jos miettii niin kuin pitemmälläkin aikavälillä, niin Tapparahan on ollut iso peikko Kärpille, että en tiedä minkä takia, totta kai Kärpät sytyttää, ne on ollut semmoinen tässä 2010-luvulla se joukkue, jota vastaan niin kuin kaikki on halunnut voittaa, ja Tappara on niitä vastaan hyvin onnistunutkin pelaa, ja varsinkin nyt viimeiset suurin piirtein pari vuotta, niin varmaan Tapparalla suurin osa on kääntynytkin. Nyt se on Lauri Mikkola haastattelussa valmiina, siirretään alakertaan. Hieman reipas puoli tuntia ottelun alkuun paikalla Kärpistä valmentaja Lauri Mikkola. Minkälaisia ajatuksia tässä tovi ennen H-hetkeen? No ei, semmoiset positiiviset ajatukset tässä ja tietenkin hyvä panos pelillä. Kaksi viimeistä peliä niin ratkaisee sitten, päästäänkö kumpi pääsee vähän niin kuin suoraan pudotuspelipaikkaan kiinni ja päästään vähän niin kuin starttaa playoffit etuajassa.
Niin, tämä toisaalta varmasti toimii aika hyvänä harjoituksena kohti playereita. Tuossa kun talven mittaan vähän otteluohjelmaa on rukattu uuteen uskoon, niin silloin varmaan katsottiinkin, että tässä voi olla panokset kovat, mutta nyt on ehkä erilaiset kuin mitä siinä vaiheessa veikattiin. Tee pieni yhteenveto Kärppien kaudesta tähän asti. No joo, kyllähän tietenkin ailahtelevaa ollut niin kuin meidänkin runkosarja tuossa, että on ollut välillä tosi hyviä jaksoja ja pelattu tosi hyvin, mutta sitten on taas ollut vähän niitä slampeja ja tietenkin vaikea sanoa, että aina mistä ne johtuu, että nehän vältettäisiin kyllä, jos tiettäisiin mistä ne johtuu, että mutta nyt on tällä hetkellä kumminkin joukkueessa positiivinen sellainen fiilis ja hyvä drive päällä. Minkälaisia pelillisiä asioita löytyy tässä kohtaa, mitkä on suurimpia kehityskohteita? No viimeksi otitte ikään kuin pakkovoiton JYPistä, mutta sitä ennen vähän tappioita alla kuitenkin. Niin, siis kyllähän tietyllä tapaa me ollaan aika vähän päästetty maaleja, vaikka tuossa hävittiinkin aika monta peliä. Ja tietyllä tapaa nekin maalit oli vähän ehkä semmosia meidän omia kämmejä siinä, että tietyllä tavalla vähän sitä puolustusta tiivistetty, mutta myös samalla siihen meidän hyökkäyspelaamiseen kiinnitetty huomioon, että saataisiin vähän sitä tehokkuutta lisää. Tänään vastassa Tappara, perinteikkäät kilpakumppanit tänään vastakkain. Minkälaista ottelua odotetaan? No kyllähän ne perinteisesti hienot väännöt on ollut ja pikkusella on vaan tutkittu Tapparaa taas tossa, että mitkä on ne heidän viimeisimmät trendit ja taas pyritään niin iskeä niihin ja kyllä me siihen meidän omaa identiteettiin semmoiseen liikkuvaan luistelupeliin luotetaan tänään. Millaisia juttuja sitä Tapparasta paljastui, mihinkä meinataan iskeä? No, jätetään ne tohon peliin sit. No niitä katsotaan siellä, ei muuta Lauri, kiitos tästä ja tsemppiä peliin. Kiitos. Ei saatu kaivettua vielä Kärppien taktisia jippoja esiin, mitä siellä on keksitty, mutta niin kuin Lauri tuumas, niin kyllä niitä sitten pelin aikana varmasti nähdään, mutta kohta kysellään Tapparaleiristä vähän vastaavia asioita, että minkälaisilla aseilla tänään Kärppien kimppuun käydään. Näin, Lauri Mikkola sanoi, että ailahteleva on ollut heidän pelli tuossa viime aikoina ja koko kausi oikeasti. Niin. Niin kuin tuossa jo käytiin läpi tätä vuodessarataa, on sielläkin ollut toi peli ja totta kai en jotenkin näe niittenkään peliä, että se olisi vielä ihan uomissaan. Sielläkin on kokoonpanoja vaihdettu ja siellä jo oikein noussut semmosia jätkiä ylitten muiden. Totta kai siellä nuoria äijiä, jotka kehittyy vielä, mutta sieltä ei ole oikeastaan ihan hirveästi ne ei ole niin kuin ottanut niin isoja steppejä ehkä, mitä seura on ehkä odottanutkin niiltä. Sitten Kunikki on oikeastaan semmoinen onnistuja, tietysti Aaltonen, kun on tullut kesken kauden, niin se on ollut tehokas, mutta siellä on, ei ole 30 pistettä, ei ole kovin moni äijä rikkonut, onko siellä muuta kuin Kunikki tosiaan rikkonut sen, niin niillä on maalinteon kanssa, mutta totta kai puolustus niillä on pelannut K-kauden käytännössä hyvin, maalivahtipeli ihan ok, että ehkä ne syyt on siinä, että ne ei ole ehkä sitä hyökkäyspeliä saanut niin kovaan kuntoon ja ylivoimaa, mitä niin kuin niiden pelaajiston pitäisi saada se. Niin, heiltä yksi iso soturi ja liideri Lasse Kukkonen päätti uransa viime kauden jälkeen ja toki tällä kaudella kävi yhden ottelun pelaa sitten jäähyväispeli, mutta joka tapauksessa... Jonka niin voittivat. Nimenomaan näin, että voiko tämä olla yksi syy myöskin siihen? No varmasti on, että kaikki tietää, minkälainen rooli Lassella on ollut, nähnyt niitä videoita, kun se pumppaa siellä porukkaa. Se on ollut valmentajalle siinä mielessä helppoa hommaa, kun sulla on tommonen kaveri, joka tekee niin ison homman joka peliin, pystyy joka jätkää sytyttämään ja nostaa sitä vaatimustasoa. Totta kai johan siellä jokin se Jussia ja Pyörälää, jotka on kokeneita äijiä varmasti, mutta ei ne mitään Kukkosen Lasseja ole, että kyllä se on varmasti yksi semmoinen, mitä ei ole pystytty tänä vuonna korvaamaan. Nyt siirrytään alakertaan. Pasi Puistola valmiina haastatteluun. Runkosarjaa jäljellä 2 ottelua. Puoli tuntia seuraavan pelin alkuun. Pasi Puistola, minkälainen fiilis tuossa joukkueessa vallitsi ennen kuin joukkue lähti alkulämmöille? No ei, hyvä fiilis tietysti, että kaksi isoa peliä jäljellä ja määrittelee tuota sijoitusta ja jopa vähän ehkä tulevaisuuttakin jos sinne katsoo, mutta ei katsota nyt sinne tässä hetkessä, että lähdetään tähän peliin ja ihan vaihto kerrallaan tähän ensimmäiseen peliin, mutta niin kuin kysyit, niin fiilis on ollut hyvä. Koitettiin ottaa, otetaan ne viime pelin hyvät asiat mukaan ja vähän sitten käyty Kärppiä läpitteen ja itsellä on ainakin luottavainen olo.
Niin, tartutaan vielä siihen viime peliin. Ilves on ollut aikamoinen peikko tässä koko tämän kauden aikaisemmin ja ehkä myös viime kautta, jos sitäkin vielä haluaa sieltä muistella, mutta miten tärkeä voitto tämä oli henkisesti, että se Ilves siitä kaatui ja kuitenkin aika ehjän esityksen jälkeen? No, tietysti varmaan niin kuin, totta kai se on paikallispeli. Tunnelma vähän on latistunut, kun ei ole yleisöä ollut, mutta onhan se kiva aina voittaa monta kertaa niille hävitty, että jos on siellä joukkueita tässä sarjassa, ettei me pärjättäisi kenellekään. Että mutta olihan se iso voitto ja sitten, että tässä vaiheessa, missä nyt kautta mennään, niin ei tässä enää niin kuin, periaatteessa on ihan sama kuka siellä vastassa, että pitää niin kuin esiintyä hyvin ja toistaa niitä asioita, oman pelin juttuja ja sitä kautta sitten voittaa pelejä. Onko peli siinä kuosissa, että näillä kehtaa playoffeihin lähteä? No on, ei meillä pelillisesti mun mielestä mitään niin kuin isoja haasteita tossa, että se on vaan tosiaan, että mitkä asiat siihen vaikuttaa ja näin, että kun me ollaan saatu se valmistautuminen kuntoon ja meillä on tunne ja yritys kaikki ihan tapissa, niin peli toimii silloin. Iso palanen saatiin viime peliin mukaan, kun Valtteri Kemiläinen palasi pitkän tauon jälkeen ja näkyy heti tietysti myöskin taululla, mutta kuinka paljon se näkyy muiden pelaajien otteissa? Siinä taisi kuitenkin käydä vähitellen niin, että rupeaa ikään kuin roolit pelaajilla loksahtaa semmoisiksi, mitä ne pitäisikin olla. Nohan se nyt maajoukkueen tason pelaaja, niin kun se tuosta on ollut pari kuukautta pois ja tulee takaisin, vaikka ensimmäinen peli olikin, niin niin hyvä pelaaja on, että totta kai se vaikuttaa ja se antaa myös muille sitten itseluottamusta ja semmoista jonkinnäköistä turvallisuuden tunnetta tai jotain, että tietää, että siellä on niin kuin johtava pelaaja kentällä ja aitiossa ja muuten, niin onhan se iso asia. Lauri Mikkola totesi tuossa äsken, että ne on pikkusen kattellut jotain juttuja Tapparan pelistä viime aikojen trendejä, että mihinkä ehkä voisi iskeä. Miten vastataan tähän? Minkälaisia asioita Kärpistä nostetaan esille? Missä on tänään iskun paikka? No, meidän pitää päästä sieltä niiden paineen alta pois, että ainakin viime peleissä ne on pelannut meitä vastaan, tullut kovaa paineeseen ja se on ensimmäinen asia ja sitten puolustuspelistä ehkä semmoinen, että ne on hyökkäysalueella hyviä, että meidän pitää siitä, meillä on siihen ollaan katsottu kanssa vähän niiden juttuja läpi tuossa, että miten ne pelaa sitä hyökkäyspeliä ja varsinkin hyökkäysalueen peliä, että kyllä näitä on tässä katteltu. Niin, tässä on nyt ensimmäiset puoli vuotta suurin piirtein aina puhuttu, että me pelataan omaa peliä, mutta alkaa selvästi olla vähän semmoista pudotuspelihenkeä jo havaittavissa. No joo, siis totta kai kun kevät tulee ja näin on, että mutta kyllä tässä ihan samalla lailla on valmistauduttu kaikkiin peleihin, että ei siinä ole tehty niin kuin mitään, että tietysti tällä ei vielä kun kevät tulee ja tärkeitä pelejä on, niin ehkä pikkainen lisäpanostus siihen aina tulee ja pitääkin tulla, mutta ollaan pyritty kyllä jatkaan sillä lailla, miten ollaan koko kausi mennyt. Nythän tilanne on se, että tänään 3 pinnaa lakkariin, niin huomenna on taas pikkusen helpompi ehkä lähteä, mutta kuinka paljon tässä on keskitytty siihen, että nyt pelataan nimenomaan 2 vahvaa peliä? No ei me nyt olla keskitytty siihen, mitä huomenna tapahtuu, että nyt ollaan ihan tässä pelin ensimmäisessä vaihdossa ja siitä lähtee menee ja keskitytään tänään tämän päivän peliin ja katsotaan sitten pelin jälkeen, että mitä huomiseen keskitytään. No niin, se on oikea asenne. Kiitos Passa tästä ja tsemppiä peliin. Kiitos. Sellaiset tunnelmat Hakametsän koppikäytävältä ennen ottelua. Tänne palataan sitten aina erien jälkeen kuin myös ottelun jälkeen hikihaastatteluiden merkeissä, mutta nyt sitten Turri ja Juha jatkaa viiltävää analyysiä studion puolesta. This is Bruce Dickinson here and you're listening to Radio City. This is Dave Mustaine from Megadeth. Hey, this is Ozzy Osbourne. Haha, this is James from Metallica. Hi, this is Joe Elliott from Def Leppard and you are listening to Radio City. Radio City, eniten rockmusiikkia, jolla on merkitystä. Radio City. Kiitokset jälleen kerran alakertaa haastattelusta Kimmolle. Niin kuin Passa sanoi, niin, ja täällä mekin puhuttiin, että iso voitto Ilveksestä oli tuossa lauantai. Oli, ja se, että totta kai se tuo itseluottamusta, varsinkin kun Ilves on ollut vähän vaikea tällä kaudella, niin totta kai se tuo itseluottamusta joukkueelle. Siihen oli valmistauduttu ja se meni hyvin. Niin kyllä mä uskon ainakin, että siitä on otettu paljon positiivisia asioita. Siellä kopissa on ollut varmasti aika hyvä fiilis ja helpottunut
sen voiton jälkeen. Ja sitten millä tavalla se tuli, se ei tullut millään tuurilla tai millään tämmöisellä, vaan se tuli hyvällä joukkuepelillä. Sitten kärpätotteluun, niin kuin puhuttiin tuossa, että Kärpillä on ollut myöskin vaikeaa, mutta niin kuin Passa sanoi, niin he yrittää kovaa paineista, eli paineen alta pitää päästä pois tänä. Sitä ne on tehnyt. Ne Kärpät puolustaa periaatteessa vähän niin kuin eteenpäin, eli tarkoittaa sitä, että ne karvaamalla puolustaa, ja ne puolustaa myös joka paikassa vähän, että ne yrittää riistää. On erilaisia puolustuspelejä, että sä voit olla trapissa tai tällaisia, mutta Kärpillä on se, että ne puolustaa eteenpäin tätä peliä, ja nimenomaan karvauspelejä, ne yrittää riistää sitä kiekkoa aggressiivisesti, ja siitä vaan pitää päästä ulos. Se tuo, jos sä pääset siitä hyvin pelaamalla kiekolla, niin todennäköisesti sä pääset hyvin vastahyökkäyksiin. Yksi tuommoinen tilastoknoppi, Kärppien ylivoima tällä kaudella vaan 16,5%, niin se ei missään nimessä ole riittävä sieltä pudotuspeleissä tuolla pärjättäisiin. Ei ole, ja sitten se on yksi syy, minkä takia Kärpät ei ole ollut niin, että niillä on ollut vuodistorataa, koska kyllähän näitä pelejä, niin kuin Tapparallakin, niin ne on monta peliä ratkaissut, niin kuin Ilvestäkin vastaan nyt, niin ylivoimalla se ratkaistiin. Vaikka oltiin pelin päällä muuten, mutta ylivoima ratkaistiin peli. Niin ja tietysti pelin päällä pitää olla, että saa hankittua niitä ylivoimia. Totta kai. Totta kai, ja tuomarilinja on mitä on. Sitä kannattaa käyttää hyväkseen ja näyttää, että sua rikotaan, on se sitten pieni rike tai iso rike. Että en sano, että filmata, mutta kyllä se täytyy näyttää, jos sua rikotaan. Tuossa kohta katsotaan Kärppien maalejakin viime ottelusta, mutta semmoinen huomio, kun noita klippejä katselee, että aika nopeasti he pyrkii avaamaan ja sitten keskialueen yli tullaan todella vauhdilla. Eli kyllä siinä Tappara saa tänään tarkkana olla. On ja yllättävän pitkiä avauksia, että ei siellä on Kärppien hyökkäjät on yllättävän pitkälle hakee niitä. Ja mitä itse on niin kuin tottunut esimerkiksi tuossa, mitenkä Tapparakin pelaa, niin kyllä ne niin kuin viisikkona lähtee. Kärpillä monesti se välimatkat kasvaa yllättävänkin pitkiksi, ja sitten jos niitä saat katki, niin silloin sun on paljon helpompi lähteä vastahyökkäyksiin. Nimenomaan sitä kannattaa Tappara nyt hyödyntää, että ei välttämättä kannata uittaa joka jätkää sinne vastustajalle, että kannattaa ehkä katsoa vähän, että sieltä on äijä pois ja koittaa saada katki nimenomaan näitä pitkiä syöttöjä. Joo, ja jyppiottelun tallennetta, kun hetken aikaa katselin, niin kyllä siellä painottoman laidan pitää olla tänään hereillä, koska se pitkä poikittaissyöttö tulee käytännössä aina. Jos se tulee läpitte sieltä, niin se taas sitten näkyy todennäköisesti Kärppien tilanteena, että Jyppiä vastaan tietysti Kärpät onnistui siinä. Jyppi ei ollut valmiina ja peli oli ohitte ensimmäisen erän jälkeen tai oikeastaan 12 minuutin jälkeen, mutta kyllähän Tapparan valmennus ja sen näkee puistolla noista tummista silmänalusta, että kyllä siellä videoita on katteltu, ettei se siitä ainakaan jää kiinni, ettei siellä niin kuin oltaisi Kärppien peliä opiskeltu, että se on nyt tässä katsotaan vaan, että miten tässä mätsätään ja mun mielestä on niin kuin tällainen nyt, mitenkä sinä ja minä tätä peliä katsotaan, niin on mielenkiintoista. Totta kai ei voida mennä niin kuin pelien edelle niin kuin ei Taprakaan mene, mutta mielenkiintoista, että mitä tämän pelin jälkeen tapahtuu huomenna, että muuttuuko tässä kuinka paljon peliä. Koska nyt pelataan niin sanottuja playoff-peliä. Niin, tulos varmaan määrittelee aika paljon sitä, että miten tämä back-to-back-sarja tästä etenee. Kyllä, ja sit nimenomaan nyt mätsetään Kärppiä vastaan kaksi iltaa. Mutta mahtava nähdä nyt Kärpät täällä Hakametsässä ensimmäistä kertaa tällä kaudella, että minkälainen ottelu tulee, niin kyllä tätä ihan mielenkiinnolla odottelee tässä. Todella mielenkiinnolla, ja sitten mitkä panokset tässä pelissä on niin kuin molemmille joukkueille, että jos ajattelee, että Tapparakin on pelannut jossain vaiheessa aika merkityksettömiäkin viimeisiä runkosarjan otteluita vähän niin kuin ohitte niitä vaan, että ja hyvin on pelannutkin, ei siinä mitään, mutta nyt on niin kuin oikeasti panosta tässä pelissä, niin se on mun mielestä hieno juttu. Joo, ja tietysti lauantaina Tapparalla oli Ilvestä vastaan, oli erittäin ison panoksen ottelu, ja sitten kun sitä vaadittiin sitä tasonnostoa, niin kulmahampaat löytyi, ja oltiin aika hyviä siinä ottelussa, että kyllä lupaa hyvää tähän niillä ottelussa. Joo, ja siis 60 minuuttia oltiin hyviä. Totta kai Ilves sai pari paikkaa, pari maalia, ehkä olisi voinut Heljankokin ottaa ainakin toisen niistä vedoista, mutta Ilves ei vienyt missään vaiheessa peliä siinä, että Tappari käytännössä, niin kuin, voiko sanoa, dominoidun, mutta siis Tappari oli pelin päällä sen koko 60 minuuttia, ja ei Ilves sanoi edes kirjakään oikeastaan aikaiseksi. Joo, ja yksi huomio myöskin siitä, että Tappara pystyy aika neljällä ketjulla luomaan hyviä paikkoja, eli nyt on löytynyt neljä erittäin hyvää kentällistä. Kyllä, ja se on nyt, että kun näitäkin meilläkin on näitä kenttiä on vaihdeltu ja on ollut jätkiä eri kentissä ja kokeiltu, niin kyllä mä toivon, että nyt rupeisi pikkuhiljaa löytyy se
millä niin kuin ruvetaan oikeasti ratkoon pelejä. Playoffipelit on taas sitten siinä eri hommia, että ei silloin enää ole varmoja paikkoja kellään missään kokoonpanossa. Silloin pelaa parhaat ja sitten niitä vaihdellaan sen mukaan, kun katsotaan, että mitä pitää tehdä, mutta silloin mätsätäänkin aina yhtä joukkuetta vastaan koko ajan. Ja nyt on periaatteessa nyt kaksi iltaa, niin voidaan katsoa niin sanottuja vähän niin kuin etukäteis-playoff-peliä. Joo, ja siellä semmoiset herrat kuin Smeikkalikin alkanut esittäytyä ihan mallikkaasti, että on pelannut nousujohteisesti viime viikkoina, ja se on tietysti tosi tärkeä asia Tapparalla. On ja löytänyt nyt niin kuin oman, niin sanotusti oman roolinsa. Ei näy sitä Smeikkalia, mitä jossain vaiheessa, että vähän kiukutteli. Nyt se tekee siellä duunia ja tekee sitä hyvin ja keskittyy nimenomaan siihen niihin, hänen vahvuuksiin, millä hän pystyy auttamaan sitä joukkuetta. Tässä vaiheessa katsotaan Kärppien maalit viimeisimmästä heidän ottelusta. Jyppiä vastaan ja Mihkali Teppo vastaa Kärppien avausmaalista ja aika hienolla nousulla. Niin sanotut avoimet ovet oli noustettu. Joo, ei Mihkali Teppo mikään pistenikkari on, mutta hieno nousu ja hienosti laittoi maalin sinne ja iso maali 1-0. Ja tässä nimenomaan niitä pitkiä avauksia, sinne takasiniselle avaus ja nopea kääntö ja 2-1:stä Jussi Jokinen. Tässä Jypin puolustus, niin ei siellä ollut siellä, ne ui liian syvälle ja pitkä avaus ja nimenomaan sieltä päästiin hyökkäykseen. Ja tässä hyvin ajaa tuota takaa, no ja Kunikki, se on kultakypärä, niin yleensä tuosta löytää kyllä. Ja sitten jälleen nopealla avauksella vauhdilla sisään Juho-Matti Aaltonen. Rantela muistaakseni tehnyt tuosta joskus ratkaisumaalinkin. Hieno veto, mutta maalivahti kyllä noin pitää ottaa. Mutta niin kuin huomattiin noistakin klipeistä, niin kyllä Kärpät tosi vauhdilla tulee. Että jos se oma keskialueen paketti ei ole kasassa, niin kyllä sieltä aika vauhdilla tulla. Joo, jos sieltä yksikin äijä nukahtaa tai ei ole ihan kartalla pelistä, niin siellä saattaa hyvinkin aueta se peli, koska Kärpät tulee vauhdilla ja ne hakee nimenomaan vähän pitempiä syöttöjä ja ohjailee niitä pelejä. Että kyllä Tapparan täytyy oikeasti olla heti alusta asti hereillä tässä pelissä, niin kuin nimenomaan ytimessä, että se mikä tuossa Puistolan haastattelussa oli, että kyllä peli on ollut kuosissa ja niin ja sitten, että jos vaan ollaan niin kuin joka ilta täysiä heti mukana ja niin se on mun mielestä aina pitäisi olla täysiä, se pitäisi niin kuin lähteä valmentajista ja joukkueesta, että ei ole välipelejä, asenteesta ei voi jäädä kiinni, että joskus muut joukkueet on parempia, mutta se ei voi ikinä olla, että oltaisiin niin kuin lähdetty jollain huonolla asenteella. Että toivottavasti sitä ei ole vaan ollut tuolla. Niin kyllähän viime aikoina tietysti Tapparalla moni ottelu on semmoinen, että ollaan hallittu peliä, pidetty kiekkoja ja luotu paikkoja, mutta sitten se viimeinen rypistys sieltä maalinteosta, niin se on vähän jäänyt vajaaksi. Sitten on myöskin ammuttu aika paljon plekseihin, mutta plekseihin ja blokeihin on paljon jäänyt vetoja, varsinkin viivasta ja tosiaan aika paljon Tapparan peli on ollut sitä, että pyöritään nimenomaan siellä laidoilla ja pidetään kiekkoa. Sieltähän ei yleensä kauheasti välttämättä maaleja tehdä, vaan ne maalit tehdään sieltä maalin edestä. Mutta nyt kun Kemiläinen esimerkiksi niin on takaisin, niin kannattaa seurata. Hän on se kaveri, joka saa sen kiekon sinne maalille. Ja siitä voi ottaa muukin pakit mallia, että sillä hänellä on se taito, että hän pystyy vetämään sen ensimmäisen äijän ohitte, eikä se me ei välttämättä joka kerta plekseihin tai ensimmäiseen polkkeeseen. Tässä vaiheessa käydään katsomaan Tapparan maalit tuosta lauantain paikallisottelusta. Ja tässä nimenomaan Valtteri Kemiläinen, siinä kyllä Taikuri Levtsiltä erinomainen syöttö. Ja Levtsi hienosti näkee Kemiläisen, siinä vähän matselli ui vähän liikaa tonne noin, mutta kyllä se niin hienosti kattoo tuossa noin ja vetää sen äijän ohitte, että ei varmaan olisi muut pystynyt tuolta noin. Tässä sama homma. Ekana ja nohitte, okei, totta kai hieno syöttö Kuuselalta, siihen tulee ihan merkkiin, mutta kumminkin se menee sinne mihin pitää, niin ei, siellä on vielä maski kunnossa, niin ei sinne vaan valitettavasti, niin toi maalivahti ei näe mitään. Ja tästä sitten Kasper Simon Taipaleen maali, ja tässä iso huomio Krissen ja Kemun paikanvaihto ja pieni skriini siihen Emeli Suomelle ja siitä aukesi paikka. Tätä jätkät on tehnyt, tuossa on ollut Karilainen vaan viime vuosina vetelemässä ja jätkät on tehnyt ja hieno veto Simon Taivalelta. Mutta kattokaa tätä näin, tämä oli kyllä joku suonen veto Rauhalalta, että kyllä niin hieno suoritus. Totta kai Henriksson menee hienosti maalille, mutta kyllä niin vie kahville ja kattoja yläpönttöön, että onkohan Rauhala saanut jostain
maagiset kädet. Niin kyllähän tämä ihan perus Otto on. Kyllä siis tyylikäs ja Otto on ollut tehokas viime peleissä. Nimenomaan erinomainen sitä viimeistä maalia, mikä tyhjiin tehtiin, sitä ei tuossa ollut, mutta se oli Jukka Peltolan 100. Liigamaali, erittäin hieno suoritus. Jätitkö pois se klipeistä? Se saattoi unohtua, mutta... No sadas maali, mitäs niillä nyt, mutta hieno Jukilta spinotraamat ja kaikki siihen, ja hieno neppi tyhjii, mutta mikä tärkeintä, niin se sadas nyt se apinaan pois sieltä selästä. Tai, totta kai en kukaan pelaaja sano, että hän miettii tuommoisia asioita, mutta kun kaikki muut miettii, niin kyllähän säkin rupeat miettimään niitä asioita, niin se on hyvä nyt, että se on saatu pois. Niin, mutta niin kuin tuosta nähtiin, Tapparamaalle ja Otto Rauhalalta erinomainen suoritus, ja muutenkin sitä aika hyvin se peli rupesi soljumaan, ja Kemmu tuli ylivoimalle mukaan, niin siihen tuli heti semmoinen rauhallisuus tuohon ylivoiman pelaamiseen. Tuli, ja se rupesi näyttämään ylivoimalta, että Tappara on ollut niin kuin ihan tehokas tossa noin. Prosentit näyttää ihan hyvältä, mutta se ei aina ole välttämättä näyttänyt, että se peli on ihan hallussa. Että siinä on saatettu 1.5 minuuttia pyöriä jossain ties missä ja sitten ollaan takakarvattu se kiekko ja saatu siitä paikka. Mutta nyt se niin kuin näytti siltä. Ja totta kai nämä ylivoimat ja alivoimat on semmosia, että niillä mahdollisesti käännetään sitä momentumia, että jos jätkä pelaa hyvää ylivoimaa, vaikka ei tulisi maalia, niin se yleensä tuo sen jatkumon siihen peliin, että sä saat sen momentumin siitä pelistä ja siinä saattaa mennä monta minuuttia, että se vastustaja pääsee sitä omista mihinkään. Ja varsinkin toisessa erässä, kun vaihtomatka on pitkä, niin ne pitkät vaihdot omissa, niin ne voi kostautua sitten sen pelin edetessä. Kyllä, ja monesti näissä joukkoissa niin ne runkopelaaja pelaa niin kuin 5-5 vastaan paljon ja alivoimia. Ei välttämättä joka joukkoilla näin leveitä materiaaleja, mitä Tapparalla. Tässä vaiheessa katsotaan sarjataulukkoa, mistä asetelmista illan ottelu lähdetään. Ja tämä rupeaa olemaan mielenkiintoinen, koska nyt mennään piste keskiarvolla. Ja 3 pisteen voitolla pysytään tuolla 4 sakissa. Ja sitten taas, jos tappioita tässä vielä tulee, niin asetelmat saattaa muuttaa hyvinkin radikaalista. Ja tällä hetkellä tämän tilanteen mukaan ensimmäisellä kierroksella, playoff-kierroksella pelaa Ilvesport ja Kalpa KK. Ja näähän tulee tästä muuttuun sitten. Miten tilanteet etenee? Joo, nämä tulee tässä parin päivän aikana vielä muuttuu edes ja takaisin todennäköisesti, mutta tämä on ihan mielenkiintoista, että joku joukku ei pelaa ja sä nouset sarjataulukossa, että mutta se on. Tätä tämä on. Se on tätä. Sitten katsotaan pistepörssiä liigan top 10 tällä hetkellä. Petri Konna Kontiola siellä pistepörssin kärjessä ja sieltä löytyy myöskin Tappara edustusta Anton Levtsin muodossa ja kyllä tässä väkisinkin mieleen tulee, että mitäs jos Antoni ei olisikaan loukkaantunut siinä, niin voisi olla aika lailla kärjessä tällä hetkellä. No olisi varmasti taistelisi pistepörssin voitosta, jos se ei olisi loukkaantunut, mutta ne on jossittelua ja totta kai menee tämäkin taistelu niin huomiselle kierrokselle ja ihan toivoisin, että Konna sen veisi, mutta katsotaan nyt. Niin siellä on Lukon Daniel Oudet ja Robin Press muun muassa siellä 4, niin kyllä Lukollakin hyvin on puulatuunissa. On, että Robin Pressi, niin onhan se vetänyt taas ihan huikean kauden, että niin kun, ja mä tykkään sen pelityylistä muutenkin, että väittäisin, että se on ehkä liigan paras, jos ei Kemmua nyt lasketa, mutta väittäisin ehkä se on liigan paras, ainakin tuonne hyökkäyspäähän. No tässä vaiheessa laitetaan ruutuun kaikkien aikojen syöttöpörssi, ja Kristian Kuusela tällä hetkellä siellä 7 ja 2 syöttöpisteen päässä Raimo Helmisen 6. sijasta, eli aika kovaa on Krissenkin tekeminen edelleen. Oi, ja kyllä mä siihen uskon, että Raipe voidaan vielä tällä kaudella ohittaa, mutta Vaalahti ei välttämättä ihan tällä kaudella vielä ohittaa, mutta on kyllä, niin kuin jos miettii, että no, Krissi on pelannut paljon pelejä ja paljon pelannut Suomessa, mutta onhan se huikeita jälkeä tehnyt. Oi, ja siellä on kaikille tapparaisillekin tuttu Janne Ojanen sitten kärkipaikalla 516. Että kyllä sielläkin on asioita joskus oikein tehty. Oho, mutta... No, Janneen on vähän matkaa vielä. Pikkusen, mutta erittäin kovaa tekemistä Krisseltä. Ja niin kuin huomataan, niin koko ajan nousee noissa kaikkien aikojen pörssissä ylöspäin. Niin ei voi kuarvostaa. Ei voi kuarvostaa, että on aika huikeita uraa on tehnyt. Ja jälleen 40 pisteen kausi, niin ei aika sanattomaksi vetä. On, että ja mitä luulet, jos olisi pelannut enemmän vielä Tapparassa, niin olisiko vielä enemmän pisteitä? Niin,
kumminkin 7 tuossa 40 pisteen kautta Tapparassa, kun se on tänne tullut takaisin, että mitä ne olisikaan, jos tota... Niin, Krisestä voisi käyttää semmoista kriseistä sanotaan kuin tehtaan tako. Kyllä, tehtaan tako ja paranee kuin viini. Nimenomaan näin. Tapparaa Kärpät on kohdanneet niin kuin puhuttua tällä kaudella 2 kertaa ja ensimmäinen oli viime vuoden puolella ja toinen oli tuossa sitten viime kuun loppupuolella ja Tappara on voittanut toistaiseksi molemmat kamppailut ja toivottavasti samalla linjalla jatketaan myöskin näiden kahden ottelun jälkeen. Kyllä me jatketaan ja siis Tappara on pelannut Kärppiä vastaan hyvin ja niin kuin viime vuodet, että Tappara on itse asiassa ollut aikamoinen peikko Kärpille ja toivotaan, että se jatkuu. Toivotaan näin. Pelaajavertailussa on tänään puolustajien taisto. Valtteri Kemiläinen vastaan Sean Heska ja kiekolliset pakit vastakkain. Mitä veikkaat, kuinka käy? No Kemiläinen on siis jääajasta en tiedä. Mä en ihan tarkkaan tiedä, että kuinka paljon Heska nykypäivänä pelaa. Ei varmaan pelaa isoimpien minuutteja tällä hetkellä Kärpistä, mutta mä toivon, että Kemiläistä ei nyt peluteta liikaa puhki tuossa noin, koska totta kai huikea comeback oli lauantaina, mutta siellä on kumminkin ollut pitkään poissa. Niin, ja Tapparalla on nyt hyvin balanssissa toi pakisto. Toivottavasti pystytään niin kuin tasaisesti peluttaa ja onnistumisia tulisi lailla rintamalla, että tosiaan ei tarvitsisi liikaa näitä meidän kärkiäjiä niin kuin yhtäkkiä peluttaa. Niin ja kyllä se tärkeä on saada tähän vielä hyviä ehjiä. 60 minuuttisia ennen purtuspelien alkuen tietää, että se oma peli on ainakin sitten kunnossa, kun ne purtuspelit alkaa. Oi ja siis, kyllähän toi Kemmu sanoi, että kyllä vähän happoja oli lauantaina, varmasti oli happoja. Ensimmäinen peli 2 kuukautta, niin varmasti oli happoja. Se on kumminkin ihan eri asia pelata, kuin tehdä minkäännäköisiä luisteluita. Ja huomenna on vielä peli, niin toivottavasti jatkaa ylivoimalla samaa, mihinkä jäätiin ja availee hyviä avauksia jätkille. Mutta toivottavasti valmennus on siinä mielessä, että ei ihan koko aikaa edes kentällä. Toivotaan näin. Sitten katsotaan joukkueiden viimeiset 5 ottelua ja Tapparallahan se alkaa näyttää mallikkaalta nimenomaan voittojen osalta. Ja niin kuin kuten puhuttua, niin Kärpillä sieltä on semmoista pientä hissiliikettä edelleen tuon tulosten kanssa on. Kärpillä on edelleen vuodistorataa ja Tapparalla on nyt ainakin 5 pelin tämmöinen hyvä otanta tästä näin ja nyt vaan toivotaan, että se jatkuu, koska mutta onhan tämä nyt, Tapparan peli on ollut paljon parempaa ja on saatu isoja niin sanottuja maalivoittoja tässä näin. Helianko on pelannut hyvin ja pystynyt auttamaan niin kuin sillä tavalla antanut joka ilta mahdollisuuden voittoon, niin siellä on tällä hetkellä varmasti itseluottamus on kunnossa. Näin se on. Joukkueiden parhaat pistemiehet tähän iltaan, kun lähdetään, niin Tapparaltahan se on tietenkin Taikuri Levtsi. Ja kuten puhuttua, niin Kärpiltä Cody Kunik, joka on 51 otteluun tehnyt 40 pistettä. Ja Taikuri Levtsi sitten puolestaan 47 otteluun 43 pistettä. Ja kyllähän me siitä lähdetään, että Taikuri vielä siihen piste per pelivauhtiin näiden 2 ottelun aikana itsensä hilaa. No, kyllähän Taikuri nyt täytyy siihen päästä ja totta kai, Kunikki on ollut hyvä Kärpissä. Se on niin kuin ylivoimaisesti niiden niin kuin eniten tehnyt siinä joukkueessa pisteitä. Vaikka pisteitä ei aina merkkaa mitään, mutta Tapparassa toi jo pisteet on kumminkin niin kuin useammalle äijälle tullut. Kärpillä on Kunikki ja sitten on pitkä matka seuraaviin, että kyllä Tappara niin kuin sillä tavalla on vahvempi. Sitten mennään katsomaan joukkueiden kokoonpanot ja aloitetaan se Tapparan osalta, eli kokoonpano sama kuin paikallisottelussa. Levtsi, Virta, Tanus, Henriksson, Rauhalas, Meikkal, Kuusela, Malinen, Peltola ja Simon Taivon, Moilainen, Bertrand ja Matuskin, Kemiläinen, Suonen, Parlet, Moravtsik, Kinnunen ja Utunen, 7. puolustaja ja Christian Helianko maalissa. Voittavaan kokoonpanoon ei kanta koskea, eikö näin mä? No, kyllähän se näin menee, mutta ehkä mä enemmän näkisin sen, että nyt sitä ei ole palloteltu, että nyt mä toivoisinkin, että tämä porukka, mikä nyt on kokoonpanossa, niin onnistuu tänään, onnistuu huomenna, koska se helpottaisi sinne playereihin lähtöä. Meillä on kumminkin siellä reservissä vielä Vanhataloa ja sun muita Rouhiaista, jotka on niinku pelannut Plaadikin osia vielä, että kyllä meillä niinku leveyttä löytyy porukasta, mutta se, että ne on vaihtunut koko kauden aika paljon, totta kai on ollut poissaoloja ja tämmöisiä, jotka vaikuttaa siihen, mutta
kyllä se auttaisi näitä jätkiä pelaan, jos ne niin kuin sais vähän aikaa pelata samojen äijien kanssa. Joo, ja hyvin ne ainakin näytti lauantaina toimivan kentällä. Sekä pakkiparit myöskin, niin eiköhän me sillä jatketa. Sitten Kärppien kokoonpano tänään. Pyörällä Kuni, Koblicek, Jokinen, Mustonen, Aaltonen, Sailio, Kristoff, Tieksola, Karvinen, Koskenkorva, Räty ja Hermonen. 13 hyökkääjä, Sulak, Heska, Bjurström, Niemelä, Huttula, Teppo ja Rybar aloittaa maalissa. Kyllä siellä tulivoimaa löytyy, varsinkin kärkiketjusta Kärpiltä. Kyllä siellä niin kuin, kyllä Kärpät nimivahva porukka on, ja siellä löytyy myös näitä roolipelaajia, Karvisia ja Sailioita, ja pakisto on nimekäs, että kyllä siellä niin kuin, kyllä toi kova porukka, toi Kärppien porukka on, mutta totta kai he ovat alisuorittaneet tällä kaudella myös hiukan, ja mennyt vuoristorata, ei ne oikein missään vaiheessa päässyt semmoiseen kärppämäiseen lentoon tässä näin, että kyllä niilläkin on paljon kysymysmerkkejä, ja on ollut tekemistä, ja kuka tietää, nyt pelataan kaksi tärkeitä peliä tässä näin, että kyllähän nämä antaa myös sitten sinne niin sanottuihin playoffeihin niin aikamoista boostia tai sitten lisää kysymysmerkkejä. Nimenomaan näin. Vajaa 5 minuuttia ottelun alkuun tässä vaiheessa. Seuraa näitä osio 3 kohtaa, mitä tänään on nostettu. Tärkeä ottelu molemmille, niin kuin puhuttua, Tapparalta. Upea esitys paikallispelissä lauantaina. Sitten tämä, mikä oli viimeksikin, tilanteiden tunnistaminen paineen alla, nyt kun Kärpät tulee antaa kovaa painetta. Nyt täytyy tunnistaa ne tilanteet, mitä sen kiekon kanssa kannattaa tehdä. Joo, että pitääkö heittää välillä pleksin kautta vai pystyykö antaa lapaan. Totta kai hyvät äijät antaa sen lapaan, jos jätkät hakee hyvin, mutta tämä tulee olemaan kumminkin se, että vaikuttaa siihen, koska Kärpät puolustaa eteenpäin, ne karvaa tiukasti, niin nyt nähdään se, että kuinka hyvin me päästään sieltä omista pois. Sitten Tuukka, Tappara, Kärpät, maanantai-ilta, Hakametsä, tulosveikkaus, paljonko ottelu päättyy? Kyllä tämä on, siellä on hyvä puolustus, hyvät maalivahdit, niin 3-1 ja viimeisen Tappara tekee tyhjiä. 3-1 ja viimeinen tyhjiä. Mä sanon, että 4-3 meillä varsinaisella peliajalla päättyy. Eli mulla 4-3 ja sulla 3-1. Ville sanoi mulle viimeksi, että sä oot vähän tommonen nihilisti noitten veikkausten kanssa. Nyt sä olit vähän tuon nihilistilinjan, mutta se sopii. Jonkun täytyy aina olla nihilisti. No jonkun täytyy. Eikä se ole vähän, miten se tulee, kun se osuu vaan oikein. No. Mulla jäi haittaa, että vaikka sääkin osuisit oikein. Niin mä toivon, että voi haittaa, että kumpi tahansa olisi oikeassa, niin mulle riittää se. Niin kuin joskus sanottiin, että kun ei Lotossa osu, niin toivottavasti tässä osuu. Niin, kyllä. Nyt lähdetään seuraamaan ensimmäistä erää Tapparan ja Kärppien välillä, ja erätauolla palataan jälleen tänne studion pariin. Tervetuloa myöskin silloin mukaan.
viidennessä finaalissa. Nyt ei olla niin pitkällä. Nyt haetaan asetelmia, toki playoffeja kohti, mutta se asetelma, mistä lähdetään, on huomattavasti alhaisempi kuin mihin on totuttu. Eli tällä hetkellä joukkueet siellä 4-5, ja kun pistelasku ja sijoitukset tulevat sen myötä, miten piste per ottelu keskiarvo asettuu, niin tässä on vielä paljon valinkauhassa. Huomenna pelataan 7 ottelua. Ainoa joukkue, joka on saanut runkosarjansa päätökseen, on paikallisvastustaja Ilves, jonka Tappara sai kiilattua kumoon viimeisessä kamppailussa. Aiemmat ja viime kaudenkin ottelut pääasiallisesti menivät sitten kyllä Ilveksen piikkiin myrrän aikana. Ilves on ollut Tapparalle lähes ohittamaton vastus, mutta nyt sitten viikonvaihteessa kävi toisin ja nyt sitten mennään seuraavaan kamppailuun. Mika Pyörälä asettuu Christian Tanusta vastaan kaarelle keskiympyrään. Cody Kunik ja Patrick Virta. Ja ensimmäisen kaksin kamppailun voittaa Kärpät. Kiekko tulee Libor Sulakille. Pyörälä nousee vasemmasta laidasta ja heittää pikkuchippiä eteenpäin. Kunik ei pomppi, vaan kiekkoon kuitenkaan osu. Tapparan avaus purkuu, mikä liekin ei oikein tuota tulosta. Ja edelleen punneretaan Tappara-alueella laidan vieressä. Sitten pääseekö Tanus tilanteen purkamaan siinä. Ja tässä Pyörälä pyöräyttää eteenpäin. Kunik pelaa syvälle. Näin on Radek Koblicekin vuoro sitten syöttää viivaan. Ja sieltä tulee terävä laukaus. Kunik erittäin vahvan otteen ottaa Kärpät tähän avauserään. Erään, jossa se Jypiä vastaan vei ja kaveri vikisi. 4-0 voittolukemat siinä ja otteluvoitto 4-1 numeroin. Tapparalla nyt sitten maltilla tullaan paineen alta pois. Viskusta huolimatta pääsee nousemaan Tanus yli punaviivan, mistä nousee hyökkäyskulmaukseen. Sieltä nopeasti avaa puolestaan Jussi Jokiselle Kärpät tilannetta, Juha-Matti Aaltonen linkoaa kiekon päätyyn, Mikko Niemelä lähtee pakintontilta todella ylös tilanteeseen mukaan, sitten Otto Rauhala viime kamppailussa tehollisestikin erinomaisesti esiintynyt mies, varsinkin Smeikal. Jirsi Smeikal tulee syöttää maalille, kiekko pomppii sinä Patrick Rybarin edessä, mutta ei mene verkkoon. Smeikal uudestaan, Mikko Niemelä vastassaan. Isokokoinen Niemelä ohjaa Tappara-hyökkääjän reunukseen, sen jälkeen tulee purku, kiekko Tappara päätyyn. Pitkästä ei puhuta, 1,5 minuuttia pelattuna, kun molemmat joukkueet vaihtavat. Maalin takaa lähtee viilettämään liikkeelle. Moravcik nostaa punavion lyhytettyään kiekon päätyyn, sieltä löytyy Joona Huttula, jota kuitenkin Kristian Kuusela taklaa ja Tappara saa kiekon hyökkäysalueella. Ahdasta on erittäin aktiivisesti puolustaa tässä vaiheessa. Kärpät sitten pelataan viivaan. Nyt tulee Moravcikille vaikeuksia, kun siitä tulee Kinnusen syöttö lähietäisyydeltä. Kärpillä on mies paitsion puolella, joten linjatuomari käsi pystyssä, kun Tappara rakentaa hyökkäystään. Moravcik kaartaa keskiympyrästä takaisin, rivit ovat nyt hieman sekaisin, ei oikein tiedetä, ollaanko tulossa vai menossa. Kinnunen avaa laitaan ja siitä hyvin ohjaa Bertrand kärkimiehelle, joka on Moilanen. Hänet lyödään selästä kenttään, sitten tulee laukaus, vaikeuksia Kärppä maalilla. Torjunta kuitenkin pitää Kumin kentän puolella, mutta Tappara saa siitä otteen, hyvin pyöräyttää Bertrand. Mitä tekee Libor Sulak? Muuta kuin iskee mailalla. Käy syliksi, iskee niskaan. Kulmauksessa Simon Taival. Sitten nousee Bertrand, syöttää toiseen aaltoon. Ja siitä Toni Jutunen tällä kauden toisen maalin. Verkko helähtää yläkulmassa. Tappara luo paineen. Ja siitä toiseen aaltoon syöttö. Rannelaukaus lähtee nuorten maailmanmestarilta niin kätevästi, että tuota parempaa ei oikein osaa toivoa. Seiska pakkina itsensä otteluun kirjauttanut Toni Jutunen iskee kauden toisen maalinsa aikaan 2-3. 36. Tappara siirtyy ottelussa johtoon. Se on siellä! Ja Mekonomen on täällä! Mekonomen.fi! Sekä Charles Bertrand että Kasper Simon Taival ovat syöttäjinä. Simon Taival kiittää luottamuksesta. Hän pääsi mukaan rosteriin edelliskamppailuun, teki voittomaalin. Nyt syöttää. Bertrand on saanut sähköä liikkeisiinsä huomattavasti, kun mies on mennyt hississä alaspäin nyt neljänteen ketjuun. Mutta nämä sijaluvut ja numerot ovat toisarvoisia, kun peli käy ja henki haisee. Toni Jutunen tällä maalin. Tappara johtaa. Cody Kunik uudelleen keskiympyrä aloitukseen tavalla, jota hän ei ollut toivonut, mutta Tappara vie sitten kiekko
Byströmille. Ludvig Byström nostaa kiekon Tappara päätyyn. Matuškin, kovaa vauhtia on kärkikarvaaja. Koblicek tulossa jo iholle. Sitten Tapparalta purku keskialueelle. Nyt on Mikko Niemelällä kiire. Hän ennättää ensimmäinen kiekkoon Koblicek. Kynik erittäin terävästi liikkuu tämä yhdistelmä. Sitten Byström laukoo. Kiekko kuitenkin Tappara luistimiin ja siitä tulee sitten vaikeuksia. Miehiä menee nurinkin, mutta Tappara pääsee hyökkäykseen. Levci väistää. Koblicek iskee poikittaisella mailla, minkä ennättää sitten Tanus. Kiekko viivaan. Matuškin poikittain epäonnistuu täysin syötössään. Ja Parlett joutuu vain chippaamaan keskialueelta kiekon nopeasti päätyyn. Orastanut tilanne hukkuu huonoon kiekon käsittelyyn, mutta ei muuta kuin uusia ukkoja sisään painamaan peliä jälleen, kun nyt lähtee Mihkali Teppo ja hänkin meinaa jättää pelivälineen taakseen ja seuraavan syötön antaa Tappara pelaajan ulottuville. Hyvin karvaa Henriksson. Tappara saa pidettyä paineen alueella syöttömaalin taustalle. Mihkali Teppo antaa harkitsemattoman syötön, johon Tappara puolustus lähtee ensimmäisenä väliin. Teppo sitoo miehensä täydellisellä syliotteella ja jatkaa sidomista edelleen. Kiekko toiselle laidalle. Sinne tulee Koblicek. Hänet taklataan reunukseen. Se ei ole Koblicek, se on nyt toinen mies. Siinä tulee taklauksen kohteeksi Aleksi Mustonen, joka on siis mukana rosterissa. Mustonen ei esiintynyt joukkueiden edellisessä kohtaamisessa Oulussa. Samoin Juha-Matti Aaltonen oli tuolloin poissa. Nyt kuitenkin molemmat herrat kentällä, kun aloitus tulee Kärppien kenttäalueelle. Malinen johtaa joukkonsa jäälle. Tapparan kokemusta uhkuva ketju Malinen, Peltola ja Kuusela kentällä. Malista vastaan aloitukseen Aleksi Mustonen. Kiekko kulmaukseen, Malinen terävästi perään, sieltä tulee avaus, Jokinen pääsee kiekkoon, saa purettua, nyt ajaa Moravčík itsensä hieman ulos tilanteesta, mutta hyvin viisikko puolustaa, Utunen ei päästä suurin surminkaan, laidasta nousevaa puolustaja Teppoa maalille, sitten pistää Kuusela uhrautuvaisesti luistintaan laukauksen tielle, ja näin tulee Tappara vastahyökkäys. Laidasta löytyy Kuusela, hakee keskikaistalta Peltolaa, joka ajaa Tepon seinään, kiekko Huttulalle, nuori puolustaja epäonnistuu täysin avauksessaan, mutta Tappara ei pääse katkoon. Miha Kristoff, liukkaasti liikkuva sentteri, avaa peliä, saa syötön uudelleen viivan pinnassa, mutta niin käy, että toiselta laitetaan ennätetään paitsioon ja peli poikki 4,5 minuutin kohdalla. Aloitus vihellyksen jäljiltä tulossa keskialueelle. Mikko Mannerin johtama Kärpät on tilanteessa, jossa se ei ole ennen tätä kautta juurikaan ollut. Viime kausi oli mitä oli, kevät päättyi kesken, edeltävällä kaudella Kärpät oli finaalissa, mutta hävisi HPK:lle erikoisten loppuvaiheiden jälkeen. Sen vuoksi HPK, tämän hetken hallitseva mestari, joka ei tule selviytymään playoffeihin mukaan, vaarallisesti laukoo maalille tilanteessa Libor Sulak. Tapparan kenttäpelaajat blokkaavat jälleen laukauksen. Seuraavaksi tulee Matuškin rännisyöttöä vastaan. Heittää avauksen, mutta Kristoff pääsee puolittain katkoon. Kiekko hukkuu häneltäkin ja Tappara käynnistämään hyökkäystä Kemiläinen. Matuškin parinaan. Kemiläinen löytää vapaata kaistaa ja lyö punavivalta kiekon päätyyn. Siellä Heskaa vastassaan Simon Taivala. Kaksikko punnertaa kulmaukseen. Kiekko on miesten ja laidan välissä. Aktiivisesti haetaan pelivälinettä esiin. Reilu 5 minuuttia on pelattuna. Tappara johtaa Utusen maalilla 1-0. Kun Heska pääsee syöttämään maalin taitse, Ludvig Byström. Sailio lyö kiekon laidan kautta keskialueen puolelle. Siitä ottaa puolestaan Matuškin ohjat. Painaa kiekon syvälle. Sen turvin Tappara vaihtaa pelin alle uutta viisikkoa. Ja näin ollaan valmiina ottamaan vastaan seuraavaa kärppäyritystä, kun kiekkoa tuo tilanteessa Byström. Byström pääsee taiteilemaan hyökkäys siniseen, mistä lyö kiekon ränniin. Ja sen jälkeen kiekko kiertää Otto Karviselle toiseen laitaan. Karvinen nurin, Kynik syöttää, kiekko viivaan. Mikko Niemelä nopea kääntö maalille. Hyvin Helianko torjuu loitomas, sitten Byströmin jättö, Kynik uudelleen kiekko ränniin. Ja nyt näyttäisi olevan Levci likempänä kiekkoa. Hyvin hän esiin siitä tulee. Karvinen valmiina taklaamaan. Ja takertuu sitten miehen kiinni. Tappara-avaus tulee. Paineelta päästään. Tanus taiteilee itsensä vauhtiin. Syöttää sitten huonosti luistimiin Levcille, kun tämä oli kiitämässä hyökkäyksen kärjeksi. Huttula pääsee kääntämään kärppähyökkäyksen liikkeelle. Nousee laidasta, mutta viisikko ei ole kunnolla tukemassa mukana. Tapparalta kiekko ränniin. Teppo pitää viivan. Laukoo nopeasti eteenpäin. Rauhala purkaa tilanteen, pitkää ei ole tulossa, kiekko lipuu kärppäalueelle. 6,5 minuuttia täyttymässä, kun Teppo yrittää vauhtiin, mutta kaista on kiinni. Huttula, nuori puolustaja avaa maalin takaa, löytää Mika Pyörän, joka lähtee poikittaisliikkeeseen keskialueella, eikä löydä oikein syöttöä, ja näin Kynikin kautta takaisin puolustukseen Libor Sulak.
Sulak syöttää laitaan. Purjehtii itse maalin edustaa kohden, mutta syöttö tulee maalin taitse toiselle laidalle. Sinne nousee Aleksi Mustonen. Vahva on tässä kohtaa nyt kärppää ote. Heska antaa Ohyri kiekon maalille. Hyvin peittää Heljanko. Kiekko laitaan. Santtu Kinnunen. Livor Sulak vastassaan. Ja sektoriin yrittää Mustonen. Tappara katkoo. Kinnunen. Rauhoittava syöttö omaan päätyyn. Moravcik avaa laidan kautta ja näin lähtee Tappara liikkeeseen. Siitä tulee pitkä avaus Smeikalilta. Sitten haastaa Byströmiä tilanteessa Peltola. Heska syöttää maalin taitse. Reilu 7 minuuttia kamppailua takana, kun Juha-Matti Aaltonen näyttää kiemuroitaan omassa kenttäkulmauksessa. Jari Sailio. Syöttö Heskalle, joka ei saa kunnolla hyöttöä haltuunsa. Ja näin joudutaan sitten passeja hakemaan edelleen, kunnes Kristoff pääsee vauhtiin. Nousee yli hyökkäys sinisen, pääsee tuuppaamaan kiekon päätyyn. Ja Heljanko ottaa ja sulkee kiekon jäätä vasten, kun se ponnahtaa kenttäkulmauksesta hänen ulottuvilleen. 1-0 ovat lukemat. Toni Utunen maalin tekijän aikaan 2.36. Syöttäjät Bertrand ja Simon Taival. 7.5 minuuttia menee puhki, kun on aika piipahtaa ensi kertaa SM-liigan mainoskatkolla. Radio Cityn kiekkoradio. We love hockey. Näyttää siltä, että jotakin korjaustoimenpiteitä havaitaan kenttäkulmauksessa. Iso ovi on auki. Millaista apua tarvitaan? Toivon mukaan pitkiä viiveitä ei pääse syntymään. Vielä viedetään SM-liigan mainoskatkoa, joten tässä ei vielä nyt kannata ripotella tuhkaa, mutta täytyy toivoa, ettei tässä mitään pidempiä viiveitä teknisistä syistä syntyisi. Peli on saatu hyvin käyntiin. Molemmat joukkueet tietävät panoksen, pisteiden tärkeyden, rikkeitä on vältetty. Tämä on hyvää peliä siinä mielessä. Toki se loistokkuus, jota näiltä joukkueilta totuttiin 2010-luvulla näkemään, niin ainakin näin tamperelaissilmin oululaisilta se on jäänyt jonnekin Raahen seutuville viimeistään. Ja kyllä Tapparallakin vielä parantamisen varaa kovasti on, mutta sitä vartenhan kevättä kohti mennään, kun nyt siellä on sitten ilmeisesti näille laidan päällysmainos katepleksille niin joku kiinnitys tarve. Kiekkohan muuttaa äkkiä kovasti suuntaa, jos siellä joku sauma törröttää. Näistä tilanteista on joskus nähty kenttämestarin kummajaisia, joten on hyvä, että kenttämestari on hereillä ja valmiina töihin. Äkkiseltään muistuu vaikkapa vuoden 1997 koti-MM-kisojen kovin odotuksilla alkaneet kamppailut, jossa kiekko meni niin yllättäen, että siinä sitten leijonatkin häkeltyivät, mutta kuka näitä nyt sitten enää jälkikäteen muistelemaan. Smeikal ja kumppanit tekivät hienosti tilanteen ja pystyivät luomaan paikkoja. Bertrand oli puolestaan se pelin moottori, joka pystyi leipomaan paikan, josta sitten maalikin aikaiseksi saatiin. Utusen laukaus oli hieno, samaan aikaan maalinnusruuhka ja maalinnusmaski oli mestarillista luokkaa, kun Tapparamaali on edelleen varjeltunut. Kärpät on kuitenkin osoittanut vaarallisuutensa, joten nyt tuomaristo käy kuittaamassa, että kulma on kunnossa ja näin ollaan valmiita jatkamaan. Hermonen näyttäisi saavan pelikomennon heti alkuun. Hänet on kirjattu tähän kamppailuun 13 hyökkääjänä, kun kokoonpanoa jäälle asetetaan. Näin Byström, Mikko Niemelä tulevat puolustukseen ja Hermonen ottaa tonttinsa nyt Kristoffin rinnalta. Siinä on luistellut Jari Sailio nähdäkseni Tieksola. Ja nyt sitten Hermonen tähän mukaan, kun peli jälleen käyntiin. Kiekko Tappara puolustukseen Matuškin. Hakee Peltolaa. Peltola ohjaa kiekon puolueelle halueelle, mutta sitten Byström on jo avaamassa kärppähyökkäystä. Löytää rinnaltaan Heskan. Heska syöttää kulmaukseen tyhjään tilaan. Sinne tulee Tieksola. Sinne pyrkii myöskin Kristoff. Nyt olisi Tapparalla paikka kuitenkin käynnistää vastahyökkäys Kuusela. Heittää puolen vaihdon ja sieltä Peltola sivaltaa kiekon päätyyn. Ribar maalinsa takana. Heittää kiekon laseihin ja sieltä se kiertyy Tieksolan luottuville. Nuorukainen linkoaa kiekon Tappara päätyyn. Siellä ensimmäisenä Matuškin. Hyvä siirto paineettomalle puolelle. Ja näin pääsee Peltola rauhoittain syöttämään puolustukseen Parlett. Rauhoittaa tilanteen samalla kun Tappara vaihto täydentyy. Jäälle tulee yhdistelmä, joka oli luomassa tuon Utusen tekopaikan. Nyt lousee vilkkaasti laidasta
Simon Taival saa onnekkaastikin kiekon uudelleen, mutta ei saa pidettyä pomppivaa kiekkoa hallussaan. Sitten Kärppää avaus, pitkää ei tule, näyttävät tuomarit. Teemu Suhonen nostaa kiekon ränniin. Rohkea puolenvaihto omalla alueella, tavoittaa Bertrandin, tämä nostaa keskialueelle. Koskenkorvan blokkaus keskialueella, Tappara kärkimies ei pääse kiekkoon. Mihkali Teppo joutuu kaartamaan takaisin. Kärpillä vaihto kesken, miehiä vaihtaa myöskin Tappara. Joona Huttula, ja hänkin heittää hokkareita poikittain, kunnes löytää Cody Kynikin laidasta. Patrick Virran hyvä oikea-aikainen vartalotaklaus, ja sitten Tapparan pitkä avaus tavoittaa Levchin. Laidasta nousee Tanus, hakee syöttöä sektoriin, taustalta nousee Moravchik, suojaa kiekkoa hienosti, pystyy pitämään paineen, mutta antaa sitten huolimattoman syötön päin Pyörälää. Rynnistää itse kiekon perään niin, ettei Pyörälällä ole mahdollisuuksia siinä pahojaan päästä tekemään. Sitten nousee Moravchik uudelleen, nousee hyökkäyksen kärkeen, kiekko saatellaan päätyyn. Libor Sulak perään ensimmäisenä, nosto laitaan, sitten Kunik nopeasti poikittain ja näin lähtee etenemään Radek Koblicek. Samaan aikaan Kärpillä kuitenkin vaihto käynnissä. Nyt menee Koblicek nurin kulmauksessa. Avaus tavoittaa Levchin. Levchi on ollut pitkään jäällä, mutta antaa syötön Rauhalalle. Tämä löytää takaansa Smeikalin, tämän hyvä laukaus. Ja siitä Ribarin torjunta. Hieman vajaa 10 minuuttia on kamppailua käytynä, kun tuo pelikatko tulee. Samalla taulu kertoo, että Jukka Piirinen on tämän ottelun tähtien jakaja. 62 vuosikertaa edustava Jukka Piirinen pelasi ihan merkille pantavan uran pääosin Tapparassa, mutta vieraili muuallakin. Ja nyt on sitten Piirisellä vastuullinen tehtävä pistää pystit oikeille miehille, kun kamppailu saadaan päätökseen. Ludwig Byström syöttää laitaan. Jussi Jokinen hakee pitkää avausta, se menee läpi, pomppii päätyy, pitkä pitäisi viheltää nyt. Ja sieltä se tulee, ettei tule vaaratilanteita päätyyn ja tuomarit hoitavat leiviskänsä hyvin. Antti Buuman seisoo keskiympyrässä ja osoittaa Tapparaleiriin vaihtoaikaa. Näkee sen olevan täynnä, mutta erikoisen tilanteesta tekee se, että Kärppäleiri, no ehkä se oli osoitettu aikaisemmin. Tappara nimittäin olisi nähtävästi, no kävikö Rauhala hakemassa vielä neuvoja vai olisiko mennyt vielä jo vaihtoon. Joka tapauksessa Rauhala on kumartumassa aloitukseen. Ja siinä on Henriksson, Smeikalpari hänellä seuranaan, eli kyllä normaali ketjukoostumus jäällä on. Aloituksen vastaan Aleksi Mustonen. Mustonen, joka on jokerikasvatti, mutta on tuttu Tampereella edustettuaan Ilvestäkin hyvän tovin. Rauhala vääntää itsensä kiekkoon, sitten tulee Henriksson. Henriksson terävässä liikkeessä kulmauksessa, Mustonen vaikeuksissa. Henriksson syöttää kulmaukseen. Niemelä antaa kiekon mennä, sen saa Ludwig Byström. Ruotsalaispuolustajan avaus puolittain Tapparalavan kautta. Syvällä paitsion puolella on kärjimmäinen kärppäpelaaja, samalla kun Tappara ottaa kiekon. Kemiläinen, Matuškin, Kemiläinen uudelleen. Syöttää laitaan, mistä nousee Jarkko Malinen. Malinen saa kimppuunsa kärppäpuolustajan Mihkali Tepon. Sitten yrittää Sailio esiin. Sailio lyö oman mailansa poikki kaverin mailaan. Huitomisesta ei ole kysymys, mutta hyvä niin näin päin, kun työkalu ei kestänyt. Maalin takaa Peltola esiin, syöttää viivaan Parlett kaverille. Suhonen lähtee poikittaisliikkeeseen. Maalilla melkoinen hässäkkä, vielä ei laukausta tule. Parlett siirtää tyhjään tilaan. Huttula ajaa Kristian Kuuselaan kiinni. Huttula pääsee syöttämään eteenpäin kohti Otto Karvista. Malinen karvaa tämän kiinni. Lätkän ottaa Peltola. Syöttää keskikaistalle ja siitä loistavasti pelaa itse eteenpäin. Kuusela ottaa siinä ja passaa Peltolan vauhtiin. Kuusela. Peltola. Kiekko käy Kristoffilla, joka syöttää puolustukseen. Siellä on kärjimmäisenä Sami Moilanen jo ajamassa Joona Huttulaan kiinni. Yli 11 minuuttia on pelattuna, kun Tuukka Tieksola pääsee punaviivan tuntumaan. Tuikkaa kiekon päätyyn ja sympatiapisteitä keräten tuomaristo ei näytä tilannetta pitkäksi kiekoksi. Sitten Moravčík suojaa kiekkoa hyvin laidassa. Vastassaan hänellä on Koskenkorva. Suomalaisen miehen tyypillinen vastustaja, mutta kiekon nappaa tilanteesta Santtu Kinnunen. Sitten lähtee Simon Taival. Yrittää punaviivan, nappaa kiekon päätyyn. Terelee terävästi perään, kamppailee tilanteessa Heskan kanssa. Maalin takana Koskenkorva. Hyvin ajaa Moilanen miehen kiinni ja Kärpillä ei ole muuta mahdollisuutta kuin nostaa pitkä päätyyn. Tapparan karvauspeli on hyvällä tolalla. Pelattuna 11.51. Tappara johtaa 1-0. Ainuttakaan tilastomerkintöä rangaistusten puolelta ei ole tullut ja se on hyvä. Tuomareille hatunnosto siitä, että mitään turhia ei ole poimittu, koska niitä varsinaisia ei ole ollut.
vielä näyttää mediakuutio täällä kokeneen kaksikon Kuusela Peltola kikkailun hyökkäyksen kärjessä, jossa kuitenkin ratkaisu nousee isokokoisen Rybarin hartian myötä ylittäessään myöskin maalin. Patrik Virta hyökkäysalan aloitukseen ja vastassa on tuo Jesse Koskenkorvan johtama yhdistelmä, koska Kärpillä ei ollut lupaa vaihtaa. Viivasta laukoo Kemiläinen, mutta tällä kertaa ohi. Laidasta nousee Utunen, Levtsi löytyy maalin takaa. Liukkaassa liikkeessä Tappara on, Levtsi antaa syötön Kemiläiselle. Kemiläinen, Utunen, Levtsi, hyvin liikkuu kiekko ja sitten pääsee Kemiläinen tälläämään. Hyvä suunta, mutta torjunnasta suuntaa muuttaen verkkoon ei aivan mene. Sitten kiekko edelleen Tapparan kärppäalueella, Tappara kärkeen ja nyt palataan Kemiläiselle tonttia. Vielä ei tule laukausta, poikittaisliike, hyvä harhautus sitten Utunen, tulivoimainen kaksikko takalinjolla ja Kemiläiselle syöttö uudelleen, Kärpät puristetaan maalille, terävä laukaus, nyt se menee ohi ja nyt on kiire sitten Kärppäpuolustuksessa tehdä jokin ratkaisu, keskialueella pääsee Utunen hyvin katkoon, ei päästä Karvista vauhtiin. Kärpillä näyttää lähinnä olevan nyt halu vaihtaa uusia pelaajia jäälle ja kun tilanne purkaa myöskin Tappara vaihtaa Matuškin, syöttömaalin taitse. Kärpät ajaa ylhäältä kiinni, Tappara-avaus tulee, se katkaistaan, mutta Kärpillä on paitsi tilanne hetken päällä, niin ei kiekkoon päästä, sitten Matuškin. Smeikal tarjoilee täyteen vauhtiin Jere Henrikssonille, tämä nousee hyökkäyskulmaukseen ja syliksi käy jälleen Mikko Niemelä. Kiekko Tappara-puolustukseen, nopea paletin laukaus, menee ohi ja kiertyy laidalle, Henriksson nopeasti päätyy, Smeikal. Apuja tulee tilanteeseen, pyörällä ajaa ikävästi nyt siellä punnertavan Tapparahyökkäjä Otto Rauhalan reunukseen, kun tämä on irti laidasta, mutta Rauhala pystyy pitämään tasapainonsa eikä loukkaa itseään. Smeikal yrittää väkisin sektoriin, ei aivan onnistu, 6,5 minuuttia on jäljellä, kun pyörällä pääsee käynnistämään hyökkäystä. Pyörällä, joka kuten kerrottua on liigaurallaan tehnyt SM-liigassa 199 maalia ja toki kaikki kärppäpaidassa, on myöskin viime kuussa solminut vuoden jatkosopimuksen Kärppien kanssa. Kaveri, joka täyttää 40 vuotta ensi heinäkuussa, Huttula syöttää maalin taitse. 6 minuuttia jäljellä. Mikaeli Teppo. Huttulan lavan yli kiekko ja hiljalleen Peltola ja kumppanit karvaavat ylempää kiinni. Tepon avaus keskelle. Mustonen tuikkaa kiekon päätyyn. Punavivan ylitettyään sitten maalin taustalta iskee Heljanko kiekon peliin. Kuusela. Näin pääsee Tappara käynnistämään hyökkäystään. Hyvä syöttö keskikaistalle. Siihen nousee Suhonen, joka laukoo, Ryvar torjuu, kiekko järppämaalin taustalle, Kuusela pistää kaistan kiinni, syöttää maalille, siinä on ohjuripaikka, mutta ei aivan pääse Malinen ohjaamaan, sitten lähtee Libor Sulak, hukkaa kiekon laidan viereen ja tulee jälleen ilkeästi poikittainen maila edellä tilanteeseen, hukattuaan kosketuksen kiekkoon, lennokasta on, mutta otteet sen jälkeen ovat sellaisia, että sallivalla tuomarilinjalla mies pysyy askissa, enkä ole tiukempaa linjaa tässä peräänkuuluttamassa, mutta kunnes sitten ei mennä tietyn rajan ylitse. Ludwig Byström, 5 minuuttia jäljellä. Nopea syöttö rinnalle ja siitä etenee Mikko Niemelä lyöden kiekon päätyyn. Pitkä kiekko on tästäkin seurauksena. Kärpillä on vaikeuksia iskeä reikää Tapparan hyvään viisikkopuolustukseen koko kentän alueella. Ja kun tuleen heitetään Tappara-leiristä Virta, Tanus ja Levtsi, se tietää vaikeuksia vieraille, joilla jäällä on Kristoffin johtama yhdistelmä. Nyt siinä Kristoffin rinnalla on jälleen Sailio. Hermonen näyttää vieraille olevan vieraileva tähti 13 hyökkään tontilta aina silloin tällöin, kun nyt Kristoff aloitukseen Patrik Virtaa vastaan. Moravčík takamiehen tontilla. Myöskin Tanus hakee tonttia siitä. Kiekko tulee kuitenkin aina Utuselle saakka. Utunen syöttää päätyyn. Kristoff maalin takana. Syöttää tyhjään tilaan. Tieksolan avaus epäonnistuu. Tappara pääsee kiekkoon. Levtsi viivassa, mutta antaa huonon syötön. Tieksola pääsee vauhtiin. Nyt on kiire alaspäin, kun sinne tullaan. Ja vaarallinen syöttö maalin editse ei aivan kärkimiestä tavoita. Sitten Tapparalle kiekko. Vastahyökkäys käynnistyy. Moravčík. Hyvä syöttö keskikaistalle. Tanus tulee alueelle. Tanus kiekon perässä leikkaa takaisinpäin. Syöttää näin ja sieltä löytyy Moravčík. Syöttö maalille ja Moravčíkille tarjoillaan uusi tontti. Mutta siitä ei laukausta tule. Tanus viivan pinnassa. Samalla on Tapparalla jo vaihtokin käynnissä. Kärpät ei oikein huomaa, että Tapparalla karvaus näissä puuttuu kokonaan, vaan peruutetaan Suosilla oman maalin taustalle. Ja toki Kärpilläkin on halu vaihtaa. Laidasta löytyy nyt Hermonen, joka on tässä Koskenkorvan ketjussa. Joona Huttula yrittää osoittaa, minkälaista avauskuviota haluaisi, ja se ei nyt aina oikein olla selkärangasta, sillä jälleen lyödään pitkä päätyyn, joka vihelletään näin. Kärppien avauspeli on tällä hetkellä
kaikkea muuta kuin kunnossa. Ja kovin on mieleen painunut Mikko Mannerin sanonta edellistä kamppailusta, jossa Kärpät löi Jykevän 4-0 johdon taululle avauserässä. Sen jälkeen se vetäytyi kuoreensa ja pinnisteli, jännitti ja hikoili, mutta pystyy pitämään Jypin vain yhdessä maalissa. Nyt Tapparalla on äärimmäisen tärkeää pystyä pitämään ote kamppailusta, pitää johto, kun Kärpät, joka on tottunut tällä kaudella häviämään tavalla, johon se ei ole tottunut, niin nyt päästään lyömään sitten iskua siinäkin suhteessa. Henriksson pelaa hyvin aloitustilanteen jälkeen eteenpäin. Kiekko palataan viivaan. Matuškin. Vallelaukaus. Sitten tulee veto. Ohjautuu kulmaukseen. Sinnekin ensimmäisenä Smeikal. Smeikal. Hyvä syöttö. Ja nyt pelataan Aksilla Kemiläinen. Matuškin. Matuškin. Syöttö viivaan. Smeikal saa nippanappa pidettyä kiekon alueella, kun siinä sai hieman Hermonen lapansa väliin. Tappara pyöritys on vahvaa. Rauhalla syöttää päätyyn. Sieltä haetaan miestä. Huttula sitoo miehensä reunukseen. Terävästi tulee Matuškin tilannetta vastaan. Peli pyörii nyt Kärppäkulmauksessa ja sieltä yritetään kiekkoa aktiivisesti esiin. Kärppäpelaaja pyllähtää istualleen ja suojaa, istuu kiekon päällä. Se ei ole välttämättä puhdasoppisimpia asioita, joita harjoitellaan, mutta kyllähän se näinkin käy, toteaa Jesse Koskenkorva, jonka alle kiekko jää. Pelattuna tuolloin 16.36. Tappara johtaa osumalla, joka syntyi tasan 14 minuuttia aikaisemmin. Tuolloin Toni Uttunen tälläsi kauden toisen maalinsa. Bertrand Simon Taival tarjoilivat avaus. Syötöt ja komea maski saatiin myöskin. Ja 1-0 lukemissa ollaan, kun on aika piipahtaa SM-liigan mainoskatkolla. Radio Cityn kiekkoradio. We love hockey. Näin ollaan tilanteessa, jossa aloituskiekko on pistetty jo tontilleen Kärppä päätyyn. Kärppäleirissä on paljon nyt keskusteltavaa. Mikko Manner puhuttaa omiaan. Ja kyllähän niin hirvittävä potentiaali Kärppäjoukkueessa on, kun näitä pelaajia ja nimiä selissä katselee, että eihän tässä nyt sitten ole kyllä minkäänlaista mahdollisuutta hetkeksikään antaa tilaa, antaa periksi. Ja sitä ei Tappara varmasti tänään tule tekemään. Jarkko Malinen aloitukseen Cody Kynikia vastaan. Kuusela Peltola laidoilla, kun Kärpillä Mika Pyörälä ja Radek Koblicek edustavat sitten puolestaan taitotasoa, kun kolmikot vastakkain asettuvat. Nyt Kynik ennakoi ja aloitus otetaan uusiksi. Ollaan Rybarista katsoen oikealla puolella. Anteeksi, kyllä oikealla puolella. Sehän on se, minne vasemman käden peukalo näyttää. Näin tulee Libor Sulak. Jälleen lennokasta pitkätukkaisen puolustajan liikettä, mutta kiekko päätyy. Sieltä yrittää Kynik. Pääsee syöttämään Pyörälälle, mutta tämä ei pääse kääntymään. Sitten purku jää viivaan. Pyörällä haetaan keskikaistalta. Tappara kuitenkin nousee punaviivaan, mistä nopea nosto päätyy. Pitkää ei sitten ole tulossa. Heska kulmauksessa syöttö Pyörälälle, joka kuitenkin selvittää ahtaastakin paikasta tilanteen, mutta laidasta ei pääse nousemaan. Heska uudelleen, vajaa 3 minuuttia on jäljellä. Libor Sulak rauhoittaa tilanteen oman maalin taustalle. Antaa näin vierasjoukkueelle aikaa vaihtaa. Vierasjoukkueelle, joka yöpyy Tampereella ja esiintyy samalla areenalla Tapparan isännöidessä myöskin huomenna. Sulak keskikaistalle, Mustonen ohjaa päätyyn. Juha-Matti Aaltonen lyö kiekon sivuverkkoihin. Siitä Tapparan nopea avaus, joka purkaa tilanteen. Simon Taival ennakkoluottomasti jaagaa siellä Juha-Matti Aaltosta. Sitten tulee Byströmin syöttö pari metriä taakse ja Kärpät juuttuu omaan kenttäpäätyyn. Jussi Jokista haetaan laidasta. Monivuotinen NHL-konkari syöttää toiselle puolelle, missä Juha-Matti Aaltonen nousee alueelle, mutta Tapparan kärkikarvaa ja pahdistaa ja pakottaa hänet keskialueelle takaisin. Byström, ränniläväri päätyyn, Helianko pysäyttää, Santtu Kinnunen ottaa kiekon, syöttömaalin taitse, Moravčík. Tapparalla rauhallinen kiekkokontrolli kaiken aikaa, kun sitten syötetään kärkeen Levtsille. Tämä jättää toiseen aaltoon, mutta homma ei onnistu. Virralta kiekko hukkuu. Otto Karvinen nousee alueelle, hakee syöttöä maalille. Sailio saatuaan luistimella kiekon mukaan pelaa sitten Karviselle tontin. Karvinen laukoo ohi. Kiekko Joona Huttulalle. Tämä vetää ja jostakin kiekko taitaa muuttaa suuntaa. Painuu takatolpan juureen. Nyt Tapparan tehoketjulta lepsuvaihto, jossa ei tätä Kärppien kolmosta saada kuriin, ja tasoitus syntyy aikaan 18.21, 1-1 lukemat. Joona Huttula sivaltaa vasemmalta laidalta,
meneekö kiekko sitten vielä kimmakkeena sisään. Joka tapauksessa täysin harmittoman näköinen tilanne, mutta liikettä maalin edustalla on. Ja näin syntyy tämä osuma, kun mitään vaaraa ei pitänyt olla. Ja Sailiolle maali merkitään. Sailiolle maali on tämän kauden toinen hänellekin. Ja Joona Huttula maalin syöttäjäksi. 18.21 ajassa numerot muuttuvat. Ja molemmilla joukkueilla avausmaalin tekijä pelaaja, joka ei ole tällä kaudella maalilla mässäillyt, Utuselle kauden toinen, samoin Sailiolle. Ja näin jatketaan tasalukemista, kun viimeistellen minuutti avauserästä on käynnissä. Ludvig Byström pääsee punaviivaan. Keskiympyrästä ajattaa oman miehen paitsioon ja ampuu sitten tätä takamuksiin. Miksi pilli ei soi, kysyy katekismus. Tuomareilla on jokin oma tulkinta, kun sitten lähtee Tappara vastahyökkäystä luomaan. Matuškin. Syöttö maalille. Kiekko toiseen laitaan. Sinne tulee kiire useammalla ukolla. Ja näin pääsee sitten keskikaistalta porhaltamaan liikkeelle Mikko Niemelä. Lyö kiekon ränniin. Maalin takaa kiekko toiseen kulmaukseen pyörällä. Tapparalta nyt oman alueen peli ei saa hajota. Ja näin se hajoaa jälleen. Pyörällä iskee maalilla liikettä ja siitä osuma. Onko Koblicek Mailoinen välissä? Tappara ottaa nyt kahteen peräkkäiseen vaihtoon liian pehmeästi oman alueen pelin. Ja molemmat maalit tulevat laidan vierestä maalille viskatuista kiekoista ja sieltä ohjauksesta. Kärpät siirtyy ottelussa johtoon, kun ottelua on takana 19.01. Lukemat yhteen kahteen ohjaa maalilta. Onko se Koblicek, joka tuon viivasta lähetetyn laukauksen ohjaa verkon perille? Joka tapauksessa kyllä se Koblicekille merkitään syöttäjäksi Mika Pyörälä, joka ei tästä 200 maalin etappia vielä rikki saa. Tapparalle pahanlainen tasonlasku erän loppuun. Ja tämä on nyt sitten syytä vain nollata, pelata erän loppuun tarkasti ja hakea sitten erätauolta uudet lääkkeet jatkoa ajatellen. Aloitustilanteesta kiekko Tappara alueelle. Suonen. Puristaa mailaa, hukkaa kiekon, mutta pääsee sitten antamaan avausta, antaa sen umpikujaan. Seuraavan kärppäsyötön tiellä on ottelun päätuomari. Näin on kiekossa maalin takana Parlett, joka on ahdistettuna, syöttää pieneen tilaan ja sieltä päästään sitten Kuuselalle avaamaan. Kuusela nousee keskialueelle, antaa syötön ristiin hyökkäyskulmaukseen. Sinne nousee Malinen terävimmin, Malisen syöttö päätyy Kuusela. Hyvä harhautus, Byström jää jälkeen, syöttösektoriin, mutta viimeistelyä ei saada aikaiseksi. Kuusela pelaa viivaan, Suonen laukoo, ei maskia. Ja siinä avauserä takana ja otetaan tuoreita tunnelmia Tappara-leiristä. Toni Utunen, kohtuullisen vahva avauserä, mutta niin vaan on taululla 1-2 lukemat. Minkälainen maku jäi erästä? No ei mitään, ihan pääsääntöisesti jäi hyvä maku. Et 18 minuuttia oltiin ihan pelin päällä ja vähän harmillisia puolivillaisia noin pari maalia tuohon loppuun. Et niitä ei saa antaa enää yhtä. Niin, toisaalta hienoja ohjureita, että niistä ei ainakaan pääse maalivahtia syyttään tai muuten, mutta käydään toi avauserän ilosi hetki läpi. Pääsit maalintekoon, minkälainen tilanne oli? No ei mitään, Kallelta ihan hyvä syöttää. Olisiko Sami ollut maskissa? Sinne oli hyvä heittää lompakko. Me tässä puhuttiin, oliko just viime pelin jälkeen tai erillisen pelin tai erätauolla jotain. Silloin vähän lupailit, että kohta ruvetaan tekemään maaleja, niin nyt oli se hetki ilmeisesti. Jäikö vielä varastoon? En tiedä, katsotaan, toivotaan. Kyllä niitä täytyy jäädä, mutta mitä pitää parantaa tästä nostoa? No ei mitään, täytyy pitää vaan sama liike ja energia tuolla. Et niin kuin sanoin, ne pari puolivillaista maaliin, niin niissä tilanteissa tietty jämäkkyys ja jatketaan vaan samaa peliä ja kiekkoa maalille. Jäädään odottamaan tulosta. Kiitos sinulle tästä, kiitos. Ja tsemppiä jatkoa. Näin Toni Utunen. Kuten todettiin, niin Tapparalla avauserä hallussa varsin hyvin, mutta Kärpiltä kaksi sinänsä hienoa ohjurimaalia kyllä, joten kaikki kunnia sinne leiriin. Mutta mitenkä studiossa tilanne nähtiin? Siirretään lähetys sinne. This is Bruce Dickinson here and you're listening to Radio City. This is Dave Mustaine from Megadeth. Hey, this is Ozzy Osbourne. Haha, this is James from Metallica. Hi, this is Joe Elliott from Def Leppard and you are listening to Radio City. Radio City, eniten rockmusiikkia, jolla on merkitystä. Radio City.
Näin on avauserä Hakametsässä pelattu. 1-2 lukemat taululla. Tuukka Tapparalta erinomainen erä. Käytännössä Kärpillä voisi sanoa, että ei ollut maalipaikkoja, mutta tekivät 2 maalia. Tappara pelasi hyvin, ne sai niin kuin, paikkoja hyvin ja ne karvas ihan oikein aikaisesti silloin, kun Kärpät rupesi pikkasenkin kiekottelemaan siellä omissa, niin suuria vaikeuksia niillä. Sitten taas Kärpät ei päässyt ollenkaan ylivoimahyökkäyksiin, siellä koko ajan Tapparaa ylivoimaisesti puolustettiin keskialuetta fiksusti. Meillä oli 5 äijää siellä, kun ne lähti hitaasti omista siellä, niin pelattiin erittäin fiksua jääkiekkoa. Sitten en tiedä, maalit aina jostain tulee omiin. Siinä pieni kiekon menetys sinisellä. Siitä päästiin meidän alueelle. Okei, aivan tuurimaali ensimmäinen ohjuri sieltä, ei siinä mitään, mutta oliko ettei oltu ihan oikeilla paikoilla siinä. Toinen oli taas pieni sisäänajo siinä pakki pihalle ja siitä taas päästiin meidän päätyyn, missä taas vähän pienellä ohjurilla, tuurilla sekin kyllä, mutta eikö ollut taas äijät oikeissa paikoissa, niin, mutta muuten peli oli halussa, mutta kyllähän nämä erien lopothan, näähän on niitä tärkeimpiä, missä niin kuin nimenomaan ne pitäisi pystyä pelaamaan aivan satavarmasti, ne kiekot pitäisi pystyä pelaamaan sinne syvälle, ja kun ne pelasivat 18 minuuttia huikeita peliä Tappara, Kärpillä ei ollut yhtään mitään tuossa noin, niin sitten me vähän niin kuin pääsettiin Kärpät mukaan, niin nyt vaan täytyy ryhdistäytyä ja ruveta pelaamaan samanlaista peliä, mitä pelattiin toi alkuerä. Joo, siis nimenomaan sitä oli juuri sanomassa, että Kärpät joutui alivoimassa aika paljon hyökkää ja sitä kautta sit se ei juurikaan pystynyt luomaan hyökkäyspäähän mitään, mutta niin kuin sanottua, pari, yksi kiekon menetys ja yksi vähän turha pitsaus pakilta siinä hyökkäys sinisellä ja pari maalia on. Niin, eikä ne nyt sinänsä, nehän ei aina johda mihinkään tilanteisiin omissa, mutta nämä on semmoisia, mistä voidaan hakea, että syy ja seuraus, mistä maali yleensä tulee jostain, niin mä näkisin, että ehkä enemmänkin se, että meillä ei ollut se puolustusvalmius enää näissä kohti, mitä se oli jatkuvasti tuossa noin, ja Tapparahan pelasi niin kuin todella taktisesti järkevää peliä. Kärpät oli todella ahdingossa nimenomaan siinä omassa avauspelissään. Eihän ne päässyt välillä tuosta punaiselta, sen takia ne joutui lyömään varmaan 10 pitkääkin siitä, kun ei ne vaan päässyt mihinkään. Tässä vaiheessa mennään katsomaan ottelun maaleja. Toni Utunen kauden toisella maalilla vie Tapparan 1-0 johtoa, ja tää tulee Bertrandin ja Simon Taipaleen syötöstä tämä on. Joo, siinä jätkä pelaa hyvin tuo kulmassa yhteen ja Utuselta loistava nousu ja loistava veto siitä ja ranteet lukkoo, kumminkaan niin sanottu one-timeri, mutta väärältä puolelta. Jälleen kerran erinomaista maskipelaamista nähtiin maalilta ja totesi, että tarvii olla, että sen trafiikkia pitää saada. Joo, ei maalivahti nähnyt mitään, jäikö sen tarvii olla mikään 150. Kaikki tietää, että Utunen ei välttämättä 150 vedä, mutta tarkasti vetää, kun paikka tulee, ja siinä kun on hyvä maski, niin se menee myös maaliin. Joo, siinä jos olisi kiekko ottanut haltuun ja ruvennut asettelemaan, niin olisi mennyt tilanne ohi. Tilanne olisi mennyt monta kertaa ohi. Jari Sailio toi Kärpät tasoihin sitten tällä ohjuri maalilla sinne. Vähän, en tiedä, näyttää vähän siltä, että nyt kävi jonkinasteinen vahinko jopa tossa, mutta Lapa jäähän oikeassa ajassa. Ja no kyllähän se sitä yritti, mutta siis se oli vaan maalille heitto ja kyllähän meidän jätkät vähän seuraa tossa noin nimenomaan, koska meillä oli se kiekon menetys ja vastustajan sinisellä, kiekko tuli meidän omiin, pyöritetään toiselle puolelle ja sitten vaan lyödään se kiekko maalille, niin ei meillä ollut noin äijät kiinni siellä. Eli kyllä mä sanon, että sen takia ne kiekot nimenomaan, niitä ei kannata menettää tietyissä kohtaa peliä, eikä sun kannata välttämättä pintsailla väärässä kohtaa, koska ne taas sitten valitettavasti joskus näkyy tulostaululla. No Radek Koplicek sitten tuohon erän loppuun vei Kärpät maalin johtoon ja jälleen kerran sieltä ohjuri maalin edestä toimitettiin kiekkoa maalille. Ja se oli hieno ohjus. Tota ei kyllä niin kuin, tota on vaikea puolustajankin tota mailaa pelata, koska se vaan heitettiin tonne ja tulee vielä tonne vähän niin kuin väärälle puolelle, niin toi oli no, todella upea ohjaus ja sai pienen tipsin siihen ja ei Helingolla tuohon mitään palaa ole tosta, kun pääsee se suurin piirtein nähnyt tuo kiekkoa, mutta valitettavasti 2-1 on nyt taulussa Kärpille ja niin hyvä erä kuin pelattiin, niin ei tyytyväisiä voida silti olla. Niin, nyt täytyy parantaa. Ja aika ikävä ottelu myöskin Christian Heliangolle.
12 ryntaa merkattiin ja kaksi maalia mennyt, ei juurikaan hommia ollut ja sitten ohjureita tulee, niin ei, ikävä erä Veskarin kannalta. No ei Kärpät oikeastaan, niin ne ei päässyt maalipaikalle, niillä ei ollut varmaan yhtään niin kuin luotua maalipaikkaa, semmoinen missä ne olisi niin kuin oikeasti pelannut hyvin tai joku tois niin kuin omalla tekemisellään tehnyt jotain, ne oli ihan tämmöisiä heittoja kaikki niiden vedot. Sinisiltäkin ne yritti heitellä niitä, mutta ne monesti saatiin blokattua eikä ne päässyt edes maalille asti, että sen takia tämä on tällä hetkellä huono tulos, koska me pelattiin todella hyvää jääkiekkoa. Niin ja tietysti tämä kertoo myöskin siitä, että Kärppien tasosta joukkuetta vastaan, niin sä vaan et yksinkertaisesti voi menettää näitä kiekkoja siniviivalla tai ylipelata hyökkäys siniviivalla, koska sitten jos se vastaiskun paikka tulee, niin... Ja varsinkin silloin, kun sun peli on itsellä hallussa ja siis Tapparanhan pitäisi johtaa tätä peliä tällä hetkellä, niin 2-3 mailla. Noilla maalipaikoilla, mitä me luotiin ja tehtiin ja millaisella pelillä me pystyttiin omalla tekemisellään pistämään Kärpät ahdinkoon tuossa erässä ja luomaan niitä paikkoja nimenomaan sillä omalla karvauspelillä tai omilla suorituksilla, niin sen takia no, hyvä tilanne on se, että me oltiin niin paljon parempia tässä erässä, että me varmasti pian noustaan tästä. Näin me uskotaan myöskin. Tänään pelaajan nostossa on Valtteri Kemiläinen, joka tänään pelaa toista otteluaan ton pitkän tauon jälkeen. 29 ottelua, 11 maalia, 14 syöttöä, 25 tehopistettä. Se on aika kova saldo puolustajalle. On siis, se on ollut tehokas. 29 ottelua ja 25 paunaa ja mitä olisikaan, kun olisi ollut 2 kuukautta tuossa mukana vielä, että tehokas on ollut ja kyllähän tässäkin pelissä, kun katsoo hänen viivatyöskentelyään, niin kyllä se on ihan suvereenia tuolla kentällä tällä hetkellä noista pakeista. Ei siellä kukaan muu pysty tollain niin kuin liikkuu ja syöttelee ja tekee nimenomaan tuo hyökkäysviivalla. Joo, ja se Kemmun silmä toimittaa sitä kiekkoa sinne maalille, niin sitä voi tosiaan jälleen kerran ihaltiin ensimmäisessä erässä, niin se ei jää siihen ekaan blokkaan, vaan se nimenomaan menee maalille asti. Eikä, ja Kemmu ei periaatteessa tee semmoisia turhia syöttöjä tuossa, no joskus on ihan kiva syötellä pakkiparin kanssa, kun se on helppoa siellä monesti viivassa syötellä, mutta kyllähän Kemmulla on se, että hän yrittää toimittaa sitä kiekkoa maalille ja yleensä onnistuu siinä keskimääräistä paremmin kuin muut. Niin kuin luokse kertoo. Tässä vaiheessa katsotaan pieni highlight-pätkä Kemmusta. Are you ready for the comeback? You know we don't want that. Ready for whatever, we gon' have to show them some, man. Let me see them hands up all the way front back. You don't understand that I'm doing what you can with no cap. This is the return of the one. You ain't see him coming, you just heard drums. They've been ready for the battle, any person that comes got the weight of the world on them, yeah, they're too strong. I might have been down, not out. It's on sight, you gon' figure that out. And I might have been down, not out. Only one thing I gotta know now. So are you ready for the comeback? Yeah. Are you ready for the... Huh. Are you ready for the comeback? You know we don't want that. Let me see them hands up all the way front back. Yeah, it's the comeback. Are you ready for the comeback? Now I see you with your bad self. If you're into taking L's, then I can't help. I'll be the self-made champ, look at my belt. I built this all from the ground up, it's all by myself, y'all know. This is the return of the one. You ain't see him coming, you just heard drums. They've been ready for the battle, any person that comes. Got the weight of the world on them, yeah, they're too strong. I might have been down, not out. It's on sight, you gon' figure that out. And I might have been down, not out. Only one thing I gotta know now. So are you ready for the... Näin siinä nähtiin Kemiläisen highlight-pätkiä. Hyvän laukauksen lisäksi, niin kuin sanoit, niin aika hyviä syöttejä myöskin tarjolla, kuten tuohon Simon Taipaleen maaliin viime lauantain paikallisottelussa. Kemulla on se taito, että se pystyy niin kuin omalla taidolla ja omalla liikkumisellaan niin ja syötöllä nimenomaan, niin se pystyy luomaan ja tekemään sitä eroa tuo kentällä. Mutta Kemiläisessäkin se, että me ollaan aika monta vuotta saatu nähdä sen peliä täällä Tapparassa ja minkälaisia harppauksia se on ottanut käytännössä vuosi vuodelta. Okei, viime kausi oli jo aika huikea ja jatkanut siitä tänä vuonna tietenkin, mutta kyllä Tapparassa hyviä hommia tehdään nimenomaan näiden jätkien kehityksen kannalta, että Tinkihän tuli tänne vähän fyysisesti raakileena ja
nyt kun mä oon sen nähnyt tuolla, minkälaisia testituloksia ja minkälaisia harppauksia nimenomaan siellä, niin aika kyllä siellä hyvää työtä on hänelle tehty. Ja mä toivoisin, että Tinke pääsisi jossain vaiheessa kokeilemaan vielä isoja, isompia jopa ympyröitä ja katsoa, mihin ne rahkeet riittää. Ja tänä vuonna, jos vaan pysyy terveenä ja ehjänä, niin kyllä mä näkisin, että aika paljon hyötyä voisi olla jopa maajoukkuessa. Niin, kyllähän on erinomaisen kauden pelon. Tietysti tämä pitkä tauko, niin sitä en ikinä tiedä, kuinka paljon tämä kahden pelin kuorma esimerkiksi vaikuttaa tuohon. On pitkän tauon jälkeen tullut takaisin. No onneksi Tinke on fyysisesti kyllä kunnossa. Että se, vaikka ei välttämättä uskoisi, mutta se vetää varmaan joukkueen vähintään top 3 niin kuin parhaat testituokset noissa pyörätesteissäkin, että se sillä on niin kuin etuna, että se on pistänyt itsensä niin kuin tässä Tappara-aikana niin oikeasti semmoiseen tikkiin, että ja totta kai, miksei laittaisi, kun on mahdollisuus, että sulla annetaan välineet ja annetaan ohjeet, mitenkä syödä, niin kyllä se näkyy nyt hänen pelissäänkin. Nimenomaan, varsinkin tehopisteidenkin muodossa. Ja sitten toi oman pään pelaaminen, niin se on rauhallista ja semmoista ei ole ikinä kiire mihinkään. Se on kehittynyt siinä puolustuspelissä, ei se ole pelkästään noin tehopisteet, mitä se näkyy, vaan sehän pelaa myös alivoimaa täällä ja pelaisi varmaan 35 minuuttia, jos ei muiden tarvitsisi pelata, mutta eihän kukaan pysty semmoisia määriä isossa kaukalossa ja näillä intensiteeteillä ja näillä pelimäärillä tietenkään pelaa, mutta kyllä mä veikkaan, että Tinke tulee vielä olemaan kultaakin arvokkaampi tässä keväällä meille. Varmasti näin on. Jos mietitään Tinkeltä joku heikkous, mitä hänen pitäisi eniten kehittää, niin mikä se on? No, heikkouksia. Totta kai se ei ole ikinä ollut semmoinen räväkkä pelaaja, mutta kyllä ehkä siinä puolustuspelissä vielä semmoinen, että sä pelaat, saat aina ne tilanteet loppuun asti, siellä nimenomaan siellä puolustuspäässä ehkä on, ajattelen jo valmiiksi välttämättä sitä hyökkäyspeliä siinä, että välillä ne jää silloin ne vastustajan mailat joskus vähän niin kuin ottamatta silloin, kun ne pitäisi, mutta Tinke on kyllä kokonaisvaltaisesti kyllä kehittynyt ja se pystyy nimenomaan näillä vahvuuksillaan, niin eihän se joudu välttämättä niin kauheasti tuo omissa puolustaan, koska ei hän menetä kiekkoja. Hän pystyy tekemään oikeita ratkaisuja nimenomaan hyökkäyssuuntaan ja saamaan ne kiekot oikeisiin paikkoihin, että en mä näe, että sillä välttämättä semmoisia heikkouksia edes on tällä hetkellä. Pelaajavertailussa tänään Valtteri Kemiläinen ja Sean Heska. Tää on aika lailla selkeästi tällä hetkellä Kemiläiselle 5 laukausta ja jää aikaan suurin piirtein sama, mutta 5 laukausta. Vastaan Heskan 1 laukaus, niin ei tässä tarvitse paljon miettiä, kumpi on tällä hetkellä niin sanotusti kuskin paikalla. Niin, eikä ollut vielä edes ylivoimaa. Nämä kaikki laukaukset on ollut 5-5 vastaan. Niin se kertoo siitä, että Tinke saa ne vedot myös sinne maalille kohti, mitä ollaan tässä nyt toitotettukin jo. Että nyt ei voida sanoa, että oltaisiin Tinkelle pelattu paikkaa. Hän vaan pystyy siihen. Ja kyllä tuossa katsottiin ekassakin edessä, niin hänen liikkumistaan viivassa ja mitenkä hän tekee sitä, että se pystyy pienen ottaa liikkeen sivulle ja toimittaa sen nimenomaan kiekon maalille asti. No nyt lähdetään seuraamaan toista erää Tappara Kärpät -ottelussa ja jälleen erätauolla palataan takaisin Kirvesliven studioon haastatteluiden kautta. Thank you.
alkaa. Se alkaa vierasjohdossa 1-2, kun Tappara teki kolmannelle minuutille avausmaalin. Utunen onnistui toisen kerran tällä kaudella. Ja sitten viimeiselle kahdelle minuutille Kärpät iski kahdesti. Molemmissa kaava oli sama, vaikka eri laidasta tuo nopea sutaisu maalille lähtikin. Ensin Huttula hitti vasemmasta laidasta verkolle ja Sailio sai siellä ohjattua. Ja toisessa maalissa pyörällä oikealta laidalta Koblitsekin ulottuville. Ja kun tauolle päästiin, niin saatiin molempiin maaleihin myöskin toinen syöttäjä. 1-1 tasoituksessa oli Otto Karvinen ja 2-1 johtomaalissa Mikko Niemelä. Näin on kamppailu käynnissä. Kiekko Tapparalle. Keskialueelta lähdetään liikkeelle, mutta Tanuksella otetaan tila pois ja Kärpät kääntää nopeasti. Pyörällä nostaa kiekon Tappara-alueelle. Kemiläinen katkoo. Avaa keskialueelle. Levtsi ei pomppivaa kiekkoa heti haltuunsa saa, mutta seuraavaksi tälläkin sitten jo Matuskin kiekon päätyyn. Libor Sulak. Hänen purkuyrityksensä Tappara katkoo ja sitten viivaan Kemiläiselle tontti. Kemiläinen syöttää nopein siirroin, pelataan paikkaa. Mutta sitten hieman hätäinen on Tanuksen veto. Isokokoinen Rybar peittää kyllä erittäin hyvin. Se on tunnustettava. 90-senttinen molari edustaa sitä tämän päivän molari-ihannetta. Tässä tilanteessa Tanuksella oli tilaa yllättävän paljon, sen verran hyvin hänelle virta petasi paikan. Ja kyllähän tämä lupaa hyvää, kun tilanteita saadaan aikaiseksi, mutta sitten täytyy myöskin saada maskia, poikittaisliikettä, ohjauksia ja ties mitä, että Ribarin kaltainen maalivahti ohitetaan useamman kerran. Otto Rauhala, tänään syntymäpäivänsä viettävä ja 26 vuotta täyttävä nuori mies kääntää kiekon perään päätyyn. Tulee hyvin siellä estelystä huolimatta kiekon kanssa. Vastassa on viimeisimpänä Ludwig Byström. Rauhala syöttää laidan kautta. Viivasta lähtee Parletin veto. Siihen ei ohjausta saa aikaiseksi ja kiekko laitaan. Kehno on tilanteessa. Juha-Matti Aaltosen purkuyritys, Suhonen pääsee laukomaan, kiekko ohjautuu maalille, mutta ei mene ohi Ribarin. Tapparalta vahvaa painetta, mutta nyt malttia ja selkeyttä ratkaisutilanteisiin kaivataan ja uskon, että sitä on luvassa. Rauhala uudelleen aloitukseen ja vastaan asettuu jälleen Aleksi Mustonen. Otto Rauhala, joka on 2014 vuoden nuorten maailmanmestareita Malmössä, kun pelattiin. Ehkä parhaiten kiekkoilevalle yleisölle jäi mieleen Rasmus Ristolainen finaali ratkaisunsa jäljiltä, mutta kyllä siellä Rauhalakin leiviskää komeasti kantoi. Taisi kantaa myöskin Henrik Haapalaa paikoin, kun Haapala luokkasi itsensä, niin silloin joukkueen henkeä sitten korostettiin siltä, että Haapala kulki reppuselässä niihin paikkoihin, missä ei muutoin vapaa-päivinä päässyt. Otto Rauhala! Hyökkäysalo aloituksen jatkaa. Kärpät joutuu hakemaan jo uutta miehistöä sisään, kun Rauhala on aloitustilanteissa pitelemätön. Näin tullaan uudelleen. Miha Kristoff tulee nyt Rauhalaa vastaan, kun uutta aloitusta rakennetaan ja vajaa minuutti edelleen ottelua takana. Mikä nyt on viiveen syy? Kärppä kolmikon palaveriko. Nyt miehet ovat valmiina. Kiekko aloitteen jaloista ja vahvasti sillä Rauhala jälleen kääntää kiekkoa tyhjään tilaan, mutta sinne ei kirjoisintaa ensimmäisenä löydy. Kärppien onnistuu tilanne purkaa. Keskialulla kuitenkin otetaan Otto Karviselta vauhti pois. Parlet. Suhonen. Maalin taitse Parlet uudelleen ja nyt pitäisi Parletin löytää paikka avaukselleen. Jättösyöttö Suhoselle. Suhonen pääsee punaviivaan, mistä lyö lätkän päätyyn. Kiekko kiertyy Smeikkalille. Smeikkal ei saa kiekkoa pysähtymään, mutta punnertaa sitten lätkän uudelleen esiin Sailiolta. Viivan pinnassa tulee nyt seuraavalle Tapparalle kiire. Malinen ei saa pidettyä painetta alueella. Parlet hieman vetäytyen etsii paikkaa syötölleen. Ei sellaista vielä löydä. Syöttää sitten maalin taitse. Suhonen, Peltola, Suhonen uudelleen. Sailio ja Karvinen karvaavat ylhäältä. Tapparan syöttö keskialueelle. Huttulan maila on kaiken aikaa Tappara-pelaajan kainalossa kiinni. Ja vihelyksen syyksi saadaan paitsio. Ottelua pelattu 21-43 ja keskialueelle aloituspisteelle tullaan. Tappara jatkaa kokeneella triollaan Malisen johdolla, kun Kärpät heittää tuleen nyt jo nelosensa. Jesse Koskenkorva keskushyökkääjänä. Ja siitä peli käyntiin. Tapparalla aloitusvoitto. Kinnunen, Moravcik. Moravcik heittää hyvin rohkeasti toiselle laidalle. Sieltä pääsee Kuusala nostamaan hyökkäysalueelle. Huttula lyö kaistaa kiinni. Teppo yrittää pysäyttää puolestaan Peltolan ja pitää tämän mailastakin oikein tunteella kiinni pitkään. Sitten siellä väännetään edelleen Huttula. Vastassa on Malinen. Malinen karvaa hyvin. Ottaa kiekon pois. Yrittää syöttöä ja siinä vaiheessa Huttulan onnistuu nostaa hänen mailaansa vuoroin vieraissa. Nyt viivaan paikkaa ja siitä laukaus.
mutta kiekko ei tule maalilla asti jatkotilanteesta, se lipuu hieman ohi tolvasta. Sitten rakentaa pitkää syöttöä tilanteessa Kärpät, mutta Tappara katkoo jälleen. Nosto päätyyn, Malinen ja Kinnunen siinä oli itse asiassa viimeisimpänä lätkän lähettiläänä. 2,5 minuuttia pelattuna ottelun toista erää, Tappara painaa vahvasti Huttula. Mihkali Teppo. Teppo keskiympyrään pyörällä. Pyörällä odottaa, linjatuomari oli jo viheltämässä, mutta levittääkin kätensä. Se oli siinä ja tässä oli kyseessä paitsio sitten Koblicek. Maalintekijä pyörittää ja on väkkärilalla liikkeessä kertaisesti kiertämään maalia. Syöttää puolustukseen Sulak. Koblicek. Sulak laukoo. Kiekko Tappara pelaaja luistimin ja jää vaarallisesti pyörimään sinne maalille. Hyvin kuitenkin tila peitetään. Kunik. Tuppaa tyhjään tilaa, missä Kinnunen pääsee kiekkoon seuraavaksi. Nostaa korkealla roikolla keskiympyrään. Kiekkoa vastaan Ludwig Byström. Byström omalle alueelle. Sieltä lähtee pitkä avaus. Aaltonen on kuitenkin paitsion puolella, kun hän syötön saa. Eikä siitä läpeä jo tilannetta synny. Hyvä ajatus kuitenkin hakea pitkää pystysyöttöä, jota pakkien takaa Juha-Matti Aaltonen kyttäsi, mutta ei pääse karkaamaan. Ja seuraava aloitus. Se tuleekin sitten Kärppien kenttäalueelle. Tappara vaihtaa tilanteeseen Patrik Virran johtaman yhdistelmän, joka loi heti avaus vaihdossaan hyvän tilanteen, mutta tulosta ei sekään saanut tuolloin aikaiseksi. Mustonen ketjuineen Kärpiltä jäälle. Tappara aloitusta kiekkoon, mutta homma ei onnistu. Siitä pääsee Jussi Jokinen purkamaan. Leipzi syöttää maalivahdille. Tämä laitaan, menee Ahtasen paikkaan, Virta selvittää, Tanus tulee apuun, Tanus purkaa kuitenkin hieman hätäisesti, kiekko kärppää alueelle, pitkään ei tule, Byström, Leipzi karvaa ylhäältä, Tanus ajaa seuraavaan miehen kiinni, kiekko pomppii nyt Tappara puolustuksen ulottuville, Kemiläinen, Leipzi, Matuškin tarjoilee Virralle, Virta lyö kiekon hyökkäysalueelle, missä Byström kulmassa ottaa kiekon haltuunsa, Kristoff, kiekko ränniin ja Kemiläinen tilannetta vastassa, maalin takana Tanus. Vastassaan Niemelä. Hyvin ajaa Virta seuraavaksi kärppäpuolustajan reunukseen. Syöttö viivaan ja nyt lähtee Byström selvästi hakemaan jonkinlaista pientä kostokontaktia. Mutta malttaa mielensä, sillä Virran syöttö oli enää lähteä toiselle puolelle kenttää ennen kuin Byström iholle pääsee. Reilu 4 minuuttia on pelattuna. Kärpillä kiekko omassa päädyssä ja molemmat joukkueet vaihtavat. Tappara täydentää jäälle Otto Rauhalan johtavan yhdistelmän. Rauhalalla on kypärän nauha auki, mutta siinähän jäällä nyt jatkaa ja sitten lähtee avaamaan rystyllä päätyyn tilanteessa Byström. Pitkää ei vihelletä, Tapparan pitkä avaus kärkimiestä tavoitellen. Smeikkal kamppailee, mutta Kristoff pääsee katkoon vuorostaan. Hänen avauksensa ohjautuu Tappara puolustukseen. Sieltä harhasyöttö, Teppo pääsee avaamaan. Sailio laukoo ohi. Teppo nousee tukemaan hyökkäystä, syöttää ränniin. Maalin takaa Kemiläinen. Pääsee kääntymään esiin ja heittää hyvän rauhallisen syötön keskikaistalle. Sitten nousee Smeikan laidasta läpi vakisin syöttömaalin taustalle. Henriksson viivaan. Suhonen. Parlett. Raukauksia ei kuitenkaan vielä tule. Kärppien kärkimiehet blokkaavat laukaustilaa hyvin. Sitten Huttula yrittää peittää tilaa. Malinen kaappaa kiekon itselleen. Parletille loistotontti, mutta laukaus kärppäpelaajan kautta kulmaukseen. Hyvin nousee Peltola tilanteeseen. Tarjoilee Maliselle uudelleen. Tällä vaikeuksia pysyä pystyssä, kun kärppäpuolustus lyö mailaa luistimiin. Kuusela. Hyvin hän tulee esiin sieltä laidasta. Syöttää sektoriin ja siitä laukaus, mutta sisään ei mene. Kinnunen. Paine on erinomainen, mutta tulosta ei vielä taululle. Peltola. Pyörittää vuorostaan, syöttää viivaan, Moravcik poikittain, Kinnunen epäonnistuu täysin laukauksessaan ja tarjoilee vain tuupaten kiekon Jari Sailiolle. Kärpät kiittää, Tapparan paine hukkuu tuohon kiekon käsittelyvirheeseen ja nyt lähtee liikkeelle Joona Huttula. Kärppäpuolustajan avaus oman luukun tuntumaan, siellä oli mies menossa vaihtoon, näin pääsee Moravcik puolestaan avaamaan terävästi. Bertrand hyvin hyökkäyksessä mukana, Moravcikin laukaus on kehno. Hän laukoo suoraan kärppälogoon maalivahtia ja kellot pysähtyvät aikaan 26.03. 1-2 kärppäjohdossa mennään ja nyt ensimmäistä kertaa toiseen erään piipahdetaan SM-liigan mainoskatkolle. Radio Cityn kiekkoradio. We love hockey. Samalla kun hieman pidempi paussi tulee, nousee kärppäpenkin päästä
nuori mies, jonka panosta on ollut vaikea vielä kentällä havaita. Kyllä hän mukana neljässä pelaavassa ketjussa on. Hermonen kuitenkin siellä myöskin vuorotellut, ja se on nimenomaan Aku Räty, joka siinä nyt haki hieman sitten tehoja näistä Rädynveljeksistä. Toinen, joka edellisessä ottelussa, kun joukkueet kohtaisivat Oulussa, molemmat Rädynveljekset, Aatu ja Aku, olivat pelissä. Tänään on Akun vuoro esiintyä pelaavassa kokoonpanossa. Aloitus on tulossa Tapparan hyvän painostuksen jäljiltä edelleen kärppäalueelle, mutta terävyyttä ja tehoja kaivataan. Jäälle luistelee nyt tuo Sami Moilasen johtama Tappara nelonen. Se saa vastaansa kärppä ykkösen Kynikin johdolla. Hyvä intensiteetti ja vauhti saattaa hyvinkin olla Tapparan valtti myöskin tässä asetelmassa, mutta vaikka vaihtoehto on Tapparalla, kärpät pääsee näin iskemään, laittamaan jäälle ykkösensä Tapparan nelosta vastaan. Keskialueella hyvin ottaa Bertrand, kaatuu vaarallisesti alimpana miehenä, mutta ennättää siirtää kiekon Utuselle. Sitten Bertrand uudelleen jälleen vaikeuksissa ja menettää kiekon kärpille. Siitä tehdään paikkaa Heska. Ja nyt pelataan takantomiehen tontille paikkaa, mutta Tappara vastahyökkäys on mahdollinen. Keskialueelle päästään Bertrand. Simon Taival heittää toiseen aaltoon. Ahdasta on kiekko Simon Taivalin ulottuville, mutta ei saa kiekkoa itselleen. Mika Pyörälä nostaa kiekon kulmaukseen ja pyrkii itse perään. Blake Parlett tulee sinne ensimmäisenä, keskittyy kuitenkin takaa tulevaan pelaajaan eikä kiekkoon, eikä saa siihen kunnon kontrollia. Tapparan purku, Moilanen nostaa kärppäalueelle. Mikko Niemelä lyö laitaa pitkin, kiekko päätyy Parlettin ulottuville. Parlett nostaa roikon keskialueelle ja Virta ottaa kärkimiehenä taitavasti kiekon haltuunsa. Sitten laukoo Tanus, mutta siihen saa Mikko Niemelä mailansa väliin. Niemelä löytää itsestään pienen tuomarin. Hän osoittaa aloitusta puolueettomalle pelialueelle, vaikka mitä räikeimmin kiekko hänen mailastaan nousee katsomoon. Niemelä haluaa vielä, että haetaan videotarkistusta tilanteeseen osoitellen mediakuutioon, mutta kyllä tämä nyt aika lailla näyttää taputelulta tulkinnalta. Aloitus tulee kärppien kenttäalueelle, Virran ketju jäällä. Ja nyt on Aleksi Mustosen yhdistelmä Tapparaketjua vastassa. Kärpät johtaa maalilla esiinnyttyään vakuuttavasti ja väkevästi avauserän kahdella viimeisellä minuutilla. Matuskinille tontti viivaan, syöttö Lepsi poikittain. Kemiläinen hakee sektoriin ohjuria, mutta ohjuri nousee yli maalin. Sitten kaadetaan, siellä lyö kärppäpuolustus Levtsin luistimiin mailaansa. Levtsi kaadetaan jälleen. Niemelän otteet ovat jälleen raukoilta rajoilta, mutta kuten sanottua, jäähyjen perään en ole tässä nyt menossa. Jos linja pysyy sallivana puolin ja toisin, Kemiläinen hyvää kiekkovarmuutta. Matuskin laukoo lähintä miestä päin. Matuskin, Byström. Kiekko Levtsille. Levtsin syöttöpuolustukseen katkaistaan ja kärppien vastahyökkä käynnistyy. Aaltonen antaa passin, jonka Tappara ottaa haltuun. Purku ja kiekko kärppävaihtoaition eteen. 8 minuuttia täyttymässä toistakin erästä, kun haetaan hyvällä pystysyötöllä Jere Henrikssonia. Tällä kertaa tuo syöttö ei kuitenkaan kohdettaan tavoita. Sitten tulee Rauhala hyvin irtokiekon perään ja kiitää sinne niin, ettei pitkää kiekkoa tarvita. Teppo yrittää pistää kapuloita Rauhalan rattaisiin, mutta Tappara puolustukseen syöttö tulee. Laukaus viuhuu ohi maalista. Hermonen nostaa. Parlett katkoo viivassa, mutta kiekkokin mahtaa hänen suojistaan yli reunuksen. Ja näin pelikatkoaikaan 28-15. Kärpät sinnikkäästi maalin johdossa. Tapparalla tämänkin erän alun osalta selkeästi ote kamppailusta, kun laukaisutilastot kertovat, että lähes identtisellä vauhdilla ovat kiekkoa piiskanneet Blake Parlett ja Libor Sulak 140 kilometriä tunnissa, ja Parlettille vielä muutama kymmenys siihen tykö. Kiekko Tapparalle keskialueen aloituksesta ja Parlett nostaa kiekon päätyyn. Siellä Heska, siellä Sulak. Henriksson tulee terävimmin, nappaa kiekon, saa apuja. Tappara-pelaajat nurin, Sailio saa laidassa kiekon. Sailio pääsee etenemään lähelle punaviivaa, nostaa kiekon päätyyn, minne Karvinen tulee terävästi ja sitten vihelletään. Hyvä niin, yllättävän pitkään vain tuo vihellys kestää, sillä kulmassa rymisee jo, kun Karvinen ajaa sinne Tappara-puolustajan perään. Mutta näin tilanteesta pelikatko. Karvinen yrittää pelata aikaa. Näyttää, että hänen fleksinsä ei näy läpi. Haluaisi pyyhettä, ja siinä vaiheessa ottelun päätuomari sanoo hänelle, että katin kontit sinne vain aloitukseen ja säästä pellenpelisi muille.
Tappara-aloitukseen Jarkko Malisen yhdistelmällä. Aloitukseen vastaan Miha Kristoff. Kärppä-aloituksessa Jukka Peltolan aloituspiste nostaa nyt, kiinnittää huomion ottelun linjatuomarilta. Sitten Sailio yrittää purkaa. Kiekko Tapparalle keskialueella. Blake Parlett. Teemu Suhonen. Parlett. Avaus laitaan. Vaikea vastaanotettava. Siinä oli kyllä huono asentokin Jarkko Malisella, kun syöttö oli tulossa. Karvisen rynnistys ja kiekko kulmaukseen. Sinne saattelee hänet Tappara pelaaja. Kaksinkamppailu on tuimaa, kun sinne Sailio tulee sitten myöskin piskaamaan vauhtia edelleen. Kiekko kaivetaan esiin ja Tappara purku siitä tulee. Keskiympyrään nousee lätkä. Pitkää ei ole tulossa. Kärpät pääsee vaihtomaan. Livor Sulak. Laidan kautta tavoittain Koblicekin. Tämä lyö kiekon ränniin. Heljanko maalin takaa. Blake Parlett. Rännikiekko. Tapparalta ohjaus siitä. Loitommas. Pitkää ei tule kiekon perään. Mikko Niemelä. Tappara vaihtaa lennosta vuorostaan. Hetken kuluttua on ottelun toinenkin erä jo puolessa välissä kuin Kynik. Tilanne on paitsi, oli linjatuomarilla käsi pystyssä, Tapparalla kiekko, Simon Taival passaa Moravčikille. Näin lähtee Tapparaketju liikkeelle, Moilasen yhdistelmällä tullaan, laukaus kaukaa ja siinä katsoo viisaimmaksi ottaa tuon Moravčikin laukauksen ylös. Kärppien slovakkivahti Patrick Rybar ja pysäyttää kellot aikaan 29.37. Viimeistä osumasta alkaa olla aikaa. Reilu 10 minuuttia on menty tehokasta peliaikaa. Tokihan myöskin Tapparan avausmaalista Kärppien tasoitukseen ennätti vierähtää lähes 16 minuuttia, mutta 1-2 ovat numerot nyt. Tappara kaipaa maaleja. Niin tiivis on rintama, että voitolla Tappara pystyisi jo varmistamaan hyvinkin paikkaansa 6 parhaan joukossa, mutta tappio saattaa hyvinkin pyöräyttää sitten sinne sääliplayerien tyveen oikein tukevasti. Huomenna pelataan vielä täyttä kierrosta, kun linjatuomarilla nyt oikein tartu. Toisella piruetilla kiekko käydään hakemassa ja aloitushan on tulossa Kärppien alueelle, kun syöttö pamahti pitkäksi. Tappara jatkaa edelleen virran ketjulla vastassa Cody Kynikin yhdistelmä, joten ykkösillä mennään. Utunen takamiehen tontilla parinaan Kemiläinen. Kemiläiselle kiekko. Laukaisutila ei ole ja sen verran terävästi tullaan Kemiläisen iholle, että Kemiläisen syöttö ohjautuu keskialueelle. Sitten lähtee Kynik, tulee vahvasti luistellen takamiehen tontilta. Byström lyö kiekon Tappara pelaajaa päin. Uusi yritys, sekin Tappara rintamaan ja sitten Tanu avaa hyvin. Lepsi syöttää maalintekon sektoriin, mutta Byström pääsee riistämään kiekon siitä virran ulottumattomiin. Nyt olisi Kemiläisen vuoro avata uudelleen, mutta hänen syöttönsä katkaistaan keskialueella. Aaltonen. Haastaa hyvin, laukoo ja kiekko pomppii torjunnasta ja menee maaliin. Aaltonen laukoo pakin jaloista ja Heljanko menettää otteensa kiekkoon. Se nousee torjunnasta hänen hartiansa yli. Ja vaikka siinä vaiheessa Heljanko reagoi ja yrittää kaapia kiekon kentän puolelle, ei auta, kumi ei tartu, vaan se pyörii verkon perille. Aikaan 30.22. Kärpät siirtyy ottelussa 1-3 johtoon, mutta asia tarkastetaan vielä tilannehuoneen kanssa videolta. Tässä tilanteessa pelkään niin, ei kuitenkaan syytä maalin hylkäämiseen ole ja maali todellakin syntyy, mutta näin käy. Siinä Tapparan harhasyötöstä pääsee Aaltonen hyökkäykseen, laukoo pakin jaloista ja on siinä vaiheessa jo B-pistekään sisällä. Kemiläisen suojista tuo kiekko tulee ja nyt oikeastaan näyttää siltä, että kiekko pyörii maalivahdin alueella, kun sinne sitten vielä pääsee. Onko Mika Pyörälä maalin tekijänä vai käykö kiekko maalissa jo ennen sitä? Onko siinä se oulaisten kaipaama? Kyllä, se on Pyörälälle se uran 200 maali. Näin oletan tämän tulkinnan menevän. Kiekko keskelle, Mika Pyörälä porhaltaa paikalle ja pääsee lyömään maalivahdin takaa maalivahdin alueelta kiekon sisään. Pyörälälle uran 200 maali ja tälle kaudelle se on 12. Tällä hetkellä vielä Juha-Matti Aaltonen maalin tekijänä, mutta pieleen menee. Tappara-leirissä tilannetta ilmeisesti vielä protestoidaan. Halutaanko, tuskin on aihetta sitä erikseen haastaa, kun se on kertaalleen jo videolta katsottu. Mutta Tapola on siinä Antti Buumanin kanssa tiukassa keskustelussa edelleen. Ja näin. Mikä on Buumanin käsimerkki?
Booman ei oikein itse tiedä, mitä on nyt tullut tehtyä ja mitä on vaadittu. Tapola on jo penkin takana, kun Booman palaa takaisin ja kysyy porilaissävytteistä, että mitä tarkoitit. Sen jälkeen Booman tulee Kärppien aition tuntumaan. Ja nyt sitten tilasto kertoo edelleen, että maali olisi syntynyt jo aiemmin, mutta se ei pidä paikkaansa. Ainoa on sitten se, että jos katsotaan, että Heljanko potkii kiekon sisään ennen kuin pyörällä siihen osuu. Joka tapauksessa nyt olen samaa mieltä Mikko Mannerin kanssa. Hän levittelee käsiään. Nyt hukkuu lelu päätuomarilta kokonaan. Booman osoittaa uudelleen keskiympyrään ja Tapola tulee vastaan. Haluaako Tapola todellakin, että tämä maali tarkastetaan uudelleen videolta? Tapola haastaa. Ja Booman ei suostu siihen. Booman ei tiedä, mitä tehdä. Kyllä. Poikkeuksellinen tilanne. Tuomarit olivat tarkistaneet asiaa jo videolta. Tappara haastaa maalin. Tuomari ei suostu siihen, kunnes toteaa, että tässä ollaan yleisön palvelijoita ja pitäisi mennä niin kuin sääntö sanoo. Ja Booman porilainen päätuomarikin pakotetaan noudattamaan sääntöjä. On erittäin epätodennäköistä, että maali hylättäisiin, mutta Tappara pistää sen varaan nyt, joten vielä kertaalleen tarkistetaan. Ja se on sitten toinen juttu. Onhan tilanne toki se, että pyörällä on selkeästi maalivahdin alueella siinä vaiheessa, kun kiekko sitten verkkoon menee. Siinä ei ole kahta puhetta, ja jos siihen asiaan halutaan puuttua, niin siitä saattaa löytyä se ajatus, joka Tapolalla on ja jota Booman ja kumppanit eivät oikein ole tilanteessa noteeranneet. Pyörällä maalivahdin alueella ja sitten pyörivä liike, jolla ottelun Tappara maalivahdin säärisuojasta kiekkoverkkoon menee. Ja jos tämä nyt johtaa maalin hylkäämiseen, niin epäluottamukseni suomalaista erotuomaritoimintaa kohtaan on entisestään vahvistumassa, jos kertaalleen videolta on tarkistettu eikä tiedetä, mikä on tilanne, ja sen jälkeen päävalmentaja joutuu palauttamaan päätuomarit lähtöruutuun. Lähtökohta on tietysti se, että tilannehuone ei tilannetta määrää, vaan nyt pitäisi saada oppi näille kahdelle herralle, jos säännöt näin sanovat. Itse en lähde asiaa mestaroimaan. Näin pistää Booman kypärän takaisin päähänsä ja kohta kuullaan sitten tulkinta. Tämän illan päätuomarit Antti Booman ja Petri Lindqvist, ja Booman tässä on puhemiehenä ollut ja hän keskellä näyttää uudelleen, joten nyt sitten ei enää konsteja ole. Juha-Matti Aaltoselle maali eli pyörälän 200 ei nähdä. Juha-Matti Aaltoselle merkitään maali ja se johtunee siitä, että kiekko menee viime kädessä maaliin Tapparan vahdin liikkeestä. Kun hän kiekkoon osuu, on pyörällä tukevasti maalivahdin alueella aiheuttamassa tämän tilanteen, joka siinä nähdään. Ja tämä on nyt se asia, joka eripuraa aiheuttaa. Tuomariston päätös on saatu. 1-3 lukemat ja Tappara entissä tiukemmassa takaa jo tilanteessa. Kinnunen syöttää laitaan. Simon Taival pääsee ohjaamaan kiekon keskialueelle, mistä Moilanen saattelee lätkän päätyyn. Byström. Jussi Jokinen hyvin katkoo viivasta. Simon Taival. Laukaus lähtee. Ei mene verkkoon. Viivan onnistuu pitämään kuitenkin Moravcik. Lyö kiekon päätyyn. Ja saman tien Tapparan pakit vaihtavat. Painetta ajetaan sinne Huttulaan. Ja Tappara saakin kiekon uudelleen. Sitten Simon Taival. Laidan vieressä Tappara pyörittää vaihtoa kaiken aikaa. Nyt pelataan edelleen Bertrandille, joka on terävässä liikkeessä. Bertrand, hyvä suunnanmuutos. Yrittää uittaa kiekon maalle, mutta vaikeamman kautta yritetään ja tulosta ei tule. Nyt tulee Levtsiltä huono syöttö, joka johtaa siihen, että Aaltonen pääsee nousemaan keskiympyrään. Nostaa roikon Tappara maalille. Heljanko pistää kiekon takaisin peliin. 8,5 minuuttia on jäljellä ottelun toista erää. Kemiläinen. Syöttö Levtsille tulee luistimiin. Yli viivan päästään, mutta kiekko ei pysy hallussa. Levtsi pääsee kääntämään keskialta uudelleen. Virta ei onnistu syötön vastaanotto. Karvinen taklasi Virtaa tilanteessa rajusti ja sitten tulee Sailio. Laukoo vaikeasta asennosta ja tästäkö saa sitten Tappara rangaistuksen? Siltä näyttää rangaistuslaukaus. Petri Lindqvist
kädet ristissä pään päällä. Nyt alkaa mennä kuvio kimurantiksi. Ei ainuttakaan rangaistusta. Ensimmäinen puuttuminen tässä suhteessa poikii rankkarin. Sailio on kyljellä laukauksensa jälkeen. Ja siinä katsotaan, että Matuškin häiritsee. Kristoff tulee ampumaan ajassa 31.53. Kristoff tulee verkkaisella vauhdilla, tekee pitkiä poikittaiskaarroksia, nousee nyt maalille ja ei siellä päinkään. Se oli onneton yrityksenä, mutta Kärppiä ei sovi tilanteessa juuri moittia, sillä vieraat ovat 1-3 johdossa. Juha-Matti Aaltonen, jolle viimeisin maali merkittiin, onnistui viimeistelemään siinä kauden seitsemäntensä, kun Kristoff ajautuu pieneen kulmaan. Ja edelleen siinä on kuitenkin erinomaisessa torjunta-asemassa taparavahti, ja näin maali estyy. Peli jatkuu B-pisteen aloituksella Tappara-alueelta. Koskenkorva ja Malinen vastakkain. Tapparalla ollut pelin hallinta, mutta riittävä terävyys maalipaikkojen, kunnon maalipaikkojen tekemiseen ja viimeistelyyn on jäänyt vähäiseksi. Näin Kärpille on syntynyt kahden maalin johto. Peltola Kuuselalle syöttö laitaan. Kuusela syöttää puolustuksen ahtaisen paikkaan. Suoselle jää tilaa laukkoa. Siinä pääsee Tieksola sen verran väliin, että Kärpät käynnistää vastahyökkäystä. Tilanne puuroutuu Kärppien vaihtoehtojen eteen. Siitä pääsee Peltola, syöttää Maliselle. Taustalla nousee Kuusela. Samaa kaistaa edetään ja se kaista tukkeutuu. Kärppien purku kiekko Blake Parletille. Parlet omalta alueelta vauhtia hakien. Suhonen, Parlet uudelleen. Tapparan vaihto on jo osittain kesken. Smeikal on tullut mukaan. Rauhala kiitää jo myöskin kiekon perään, kun se tuonne Kärppämaalin taustalle lyödään. Sitten Rauhala terävästi tilanteeseen. Poikittaissyöttö kuitenkin Sean Heskan ulottuville ja tämä purkaa. Moravcik pysähtyy kenttäkulmauksessa ajantaa ahtaaseen paikkaan. Smeikalle syötön kaista on tukossa ja lätkä nousee siitä ilmeisesti Kärppien vaihtoaitioon. 7-12 jää jäljelle, kun toista erää, kun 1-3 numeroissa mennään. Avauserän Kärpät voitti 1-2 ja Juha-Matti Aaltosen kahteen kertaan videolta tarkistelulla maalilla on Kärpät siirtynyt tässä erässä 1-3 johtoon. Ja näissä lukemissa piivahdetaan SM-liigan mainoskatkolla. Radio Cityn kiekkoradio. We love hockey. Vaikea tulkinnanvarainen tilanne, josta tuo kolmas maali Kärpille merkittiin. Ei annuttakaan jäähyä. Yksi rangaistuslaukaus Kärpille tovi sitten sen heljänko selvittää. Mutta muutoin Tapparalla nyt tiukka paikka, kun tehoja ei saada aikaiseksi. Erikoistilanteita puolestaan Kärpät väistää hyvin. Ja siitä ei lisäosumia kirvesinnolla ole tullut. Kemiläisen mukaan tuoma lennokkuus paikallisottelussa ei ole saanut ainakaan vielä tänään jatkoa, mutta erä ja yli 7 minuuttia tätä toistakin jäljellä, kun Kynik ja Rauhala aloitukseen Tappara sinivivan tuntumassa. Aloitustilanteesta Rauhala tulee terävästi, mutta Kynik saa loppujen lopuksi kiekon itselleen. Häneltä nappaa Kinnunen. Sitten Byström iskee kiekon Tappara päätyyn. Heljanko pysäyttää maalinsa takana. Moravcik ohjaa eteenpäin. Henriksson laidan vierestä ohjaa Rauhalalle. Tämä heittää vauhtiin Kinnusen. Kinnunen kiertää. Pysähtyy laidassa. Syöttö Rauhalalle viivaan. Kinnunen uudelleen ja lähtee pakintontilla laukaus. Sen Kynik blokkaa vartalollaan ja lähettää pyörällään vauhtiin. Koblicek ajaa Moravcikin kiinni. Kolme hyökkääjää samassa laidassa katkomassa Tappara avausta. Jatkotilanteesta kiekko ponnahtaa Santtu Kinnusen ulottuville. Kärpät vaihtaa lennosta terävästi uusia miehiä sisään. Kinnunen pääsee nostamaan kiekon Kärppämaalille ja saman tien Moilasen ketju on jäällä. Pitkää avausta haetaan. Aaltosen lavan kautta kiekko päätyy. Näin ei pitkään kiekkoon ole aihetta. Utusen avaus puolestaan ei sekään mene pitkäksi. Teppo, ja nyt taitaa jo olla pitkän paikka. Tepon syöttö karkaa kaikilta.
ja siitä pelikatko, kun 6.12 on jäljellä ottelun toista erää. Kärpillä 1-3 johto. Se on pelannut vahvasti ja vaikka kaikki graafit näyttävät momentumin toissakin erässä olleen, kuten ensimmäisessäkin jo pääosin ja toisessa erässä pelkästään Tapparalla, niin vain siellä on yksi onneton läpi virtaus ja vastaisku, jossa laukaus loppuviimein päätyy Tappara maaliin ja maali hyväksytään. Kemiläinen nostaa kiekon maalille, siellä on Tappara pelaaja kaadettuna kanveesiin. Ja sitten jälkipyykkiä tulee. Mustonen oli pelaaja, jonka otteisiin Moilanen siinä kentän pintaan joutuu. Moilanen taitaa pidellä ristiselkäänsä siellä. Jää kuitenkin kentälle edelleen. Aloitukseen kumartuen. Onko täydessä kunnossa? Se on toinen juttu. Videotaulu ei kerro siitä, mitä hänelle tapahtui. Simon Taival suojaa kiekkoa hyvin. Tepolla vaikeuksia pysyä kyydissä. Simon Taival edelleen. Pieneksi menee. Kiekko pysyy kuitenkin Tappara hyökkään hallussa. Näin uusi käännös ja siitä hyvä syöttö viivaan. Sieltä terävä laukaus. Kiekko jää pelattavaksi, mutta Bertrand, joka tilanteeseen terävästi tulee, ei pääse viimeistelemään. Sitten Utusen syötöstä lähtee Kemiläisen laukaus. Kiekko ohjautuu Kärppälavasta päätyverkkoihin. Nyt on terävyyttä, mutta ei onnistumisia ja Kärppien maalin edus viisikkopuolustus on tiivistä. Tämä on merkille pantavaa. Tapparaan hakee niin sanotusti perinteisin toimin maalintekosektoriin vetopaikkoja viivaan ja muutoin. Kärppien tiivis viisikko on siinä. Linjatuomari puuttuu puolustajien peluutukseen tavallaan siihen, kumpi kummallakin puolella on. Enpä muista sellaista aivan toviin nähneeni. Joka tapauksessa Tappara puolustus tottelee ja Kärppäavaus tulee. Sulak onnistuu tavoittamaan Karvisen ja 2-1 hyökkäys mahdollinen, kunnes viime hetkellä sieltä tulee Levtsi, nostaa Karvisen mailaa, sitten pakottaa Virta tilanteen ja hyökkäys, kiekon hyökkäysalueelle. Laidan vierestä kamppaillaan kiekosta edelleen, maalin takaa Libor Sulak pääsee antamaan syötön, siitä nosto keskialueelle. Näin tulee käsisyötöksi tuo tilanne, kun Kärpät ei kiekkoon koske. Ja siellä on Tappara pelaaja kämmenellään katkaissut syötön keskialueella, joten tästä peli katko. Jussi Tapolalla kovasti kerrottavaa nyt siellä omalle kärkiketjulleen ja tulosta pitäisi saada. Kun tuossa aikaisemmin kuvasin Tapparan ratkaisuyrityksiä, niin Kärpillä taas avauserän maalit. Pienestä kulmasta laidan vierestä nostoja maalille ja sieltä ohjauksia. Näin syntyivät nämä osumat ja sitten tämä viimeisin Juha-Matti Aaltosen veto pakijaloista niin, että se torjunnasta kohosi korkeuksiin ja putosi maalivahdin alueelle. Ja siitä sitten epäonnisesti edelleen jatkoi matkaa Tapparavahdin suojien kautta päätyyn maaliin. Koskenkorva sitoo suosta tilanteessa, sitten Malinen ottaa kiekon, jättää edelleen puolustajalle. Kärpät vetäytyy pikkuhiljaa kohti keskialuetta, kun Suhonen etenee, syöttää Maliselle kärkeen. Malinen pelaa laitaan. Peltola ottaa taitavasti kiekon haltuunsa. Parlett syöttää edelleen. Sitten tulee Kuusalan syöttö, joka ei omia tavoita. Nopea vastahyökkäys, sillä haetaan kärppähyökkäystä, mutta Parlett pääsee katkoon. Suhonen. Peltola. Peltola ahtaassa paikassa, ei saa kiekkoa pois alueelta. Mutta miten jatkossa? Hermonen yrittää kaivaa kiekon esiin. Edelleen punneretaan Kärppien vaihtoaition edessä. Siellä on viisi miestä, yrittää kaivaa pikkumustaa esiin. Suhonen pääsee sitten järkyttämään hieman kiekollisen kärppäpelaajan tasapainoa. Blake Parlett. Häneen ajaa Kunik painetta. Parlettin syöttö jää puolitiehen ja nyt karkaako sieltä. Koblitsek pääsee Nogikai Molarin kanssa, mutta ei onnistu viimeistelemään. Tappara pyörii nyt omalla alueella pahan näköisesti. Jälleen erän loppuhetkille Kärpät saa otetta. Purkuyritys jää puolitiehen. Huttula laukoo, pysähtyy mies muuriin. Kärppäpyöritys jatkuu. Huttula menee oimiaikojaan kulmassa nurin, mutta onnistuu syöttämään kohti Koblitsekia. Sitten Utunen. Laidan kautta purkuyritys, eikä se ole Utunen, se on Malinen, joka siellä on pakin tontilla. Sitten Koblitsek, pyörällä. Kärpät saa otteen tähän erään loppupuolelle, jälleen jalkaa jauhaa. Tappara on vaikeuksissa, laukaus tulee mies muuriin ja sieltä esiin kaivetaan.
Kuusela. Vastassaan Pyörälä. Kuusela kämppailee laidassa, mutta Pyörälä saa Koblitsikista apua. Tämä viskaa ristikulmaukseen ja nyt Kärpät pääsee lennosta vaihtamaan uutta miehistöä sisään. Tapparan viisikko on väsynyt, se on seisovin jaloin omalla alueella. Juha-Matti Aaltonen pyörittää, suojaa kiekkoa laidassa, onnistuu syöttämään Jussi Jokiselle. Jokinen ja Blake Parlett kilpajuoksussa nyt pääsee Peltola-kiekkoon ja pääsee uittamaan kohti keskialuetta. Yli viivan tullaan, mutta siitä tulee Kärpät takaisin nopeasti. Jokisen syöttö poikittain Sean Heska, kiekko ränniin, Parlett vastassaan Mustonen. Jussi Jokinen laidassa, vajaa 3 minuuttia on erää jäljellä. Kärpät saa nyt momentumin tähän erään loppuun ja pyörittää väkevästi Lohta jo 2 maalilla. Sitten kiekko maalin edustalle ja nyt on vaarallisesti kiekko tulossa maalille uudelleen. Taustalta nousee Libor Sulak, yrittää rystyltä, kiekko ajautuu päätyyn. Ja siitä pääsee tälläämään kiekon keskialueelle Tappara, mutta ei pääse vaihtamaan. Heljanko saa rännikiekkoon hieman otetta, väsynyt tapparapuolustaja haroo kiekosta ohi ja Kristoff ponnertaa tilanteeseen. Sailio saa kiekon, syöttää sektoriin, Byström laukoo, Heljanko torjuu, Kristoff. Reilu 2 minuuttia jäljellä, Kärpät pitää tapparakentällistä täysin köysissä, mutta mitä tapahtuu nyt? Nyt pääsee kiekkoon Kuusela, purkaa keskialueelle, porhaltaa sinne pakin perään, mutta edelleenkään Tappara ei pääse vaihtamaan. Kärpät tulee, Byström luistelee kiekon alueelle, hakee sen itselleen kulmassa Kristoff. Sektorista löytyy Sailio, hänen laukauksensa menee maalin taustalle. Kärpät ottaa otteen viime minuuteille ja pitää nyt vahvaa näytöstä. Jos se tämän päätteeksi iskee lisäosuman, ollaan jo 3 maalin johdossa. Tappara purku onnistuu, pitkään ei ole tulossa. Nyt on mahdollisuus vaihtaa, mutta kiirettä pitäisi pitää. Ja näin myöskin tapahtuu. Kärpät nostaa peliä. Nyt on edessä jo uusi Tappara viisikko. Mikko Niemelä nousee alueelle, nousee kulmaukseen, syöttää maalin taitse, Pyörälä. Viivasta Huttula aukoo. Kiekon saa maalilla Cody Kynik ja pääsee rystyllä aukomaan, mutta Heljanko pysäyttää. Kärpät polkaisee kuin tyhjästä järkyttävän vahvan painostuksen tähän hetkeksi. Tappara kestää kuin kestääkin. Lähinnä voi sanoa, että kun kokenein yhdistelmä on jäällä, pelaa tuon 3 minuuttia kestävän painostusjakson, niin se selviää. Kristian Kuusela, Jarkko Mallinen, Jukka Peltola jaksaa, ei lähde höntyilemään, mutta ilman muuta rasitus painaa. Cody Kynikin ketju täydentyy nyt jäälle ja siinä tulee terävä laukaus. Heljanko torjuu ja sitten epäonnistunut purkuyritys. Jatkossa saa Smeikal purettua, Kärpillä kuitenkin vahva ote, Joona Huttula pääsee punaviivaan, mistä tällä kiekon päätyy. Ränniä pitkin lätkä toiselle laidalle, Henriksson pääsee kiekkoon, ei saa purettua. Päädystä löytyy Kynik, nyt ei saa rangaistuksia tähän ottaa, sillä seuraavan erään alkuun pitäisi saada ote paremmin haltuun. Rauhala epäonnistuu kiekon kanssa maalin edustalla, isästä haltuunsa, toki ohjaa sen hetkeksi loitommas, sitten Huttula. Teppo laukoo. Ja siinä ei maskia ole, jolloin Heljanko ottaa selkeän kopin. Anteeksi, mutta viimeisille minuuteille Kärpät saa todella hurjan momentumin ensimmäistä kertaa tähän erään. Ja nyt sitten mittareiden mukaan se on aivan tapissa. Tappara on ollut aivan köysissä viimeiset 2-3 minuuttia, kun vajaa minuutti on jäljellä. Ja Patrik Virta ketjuineen jäälle. Tästä Tapparalle kavennus nyt sitten vastaiskuna toiseen päätyyn olisi enemmän kuin tervetullut asia, mutta kuinka käy? Kemiläinen, Utunen, näin lähtee Utunen nostamaan, mutta syöttö keskialueella Aaltosen lavan kautta. Leftsi tällä tuomari tiellä ja kiekko palautuu Tappara puolustukseen. 0.5 minuuttia on jäljellä. Kemiläisen syöttö ahtaaseen paikkaan. Leftsi nostaa kiekon päätyyn. Virta terävästi perään. Vastassaan Heska. Puolen vaihto tavoittaa Tanuksen. Tanus. Kaksi erää takana Hakametsässä, Tappara Kärpät. Ehkä vähän pelitilanteiden vastaisesti lukemat 1-3. Kasper Simon taivalla, mikä fiilis kahdesta ekasta erästä? No ihan hyvä fiilis. Tuossa oli loppu, oli vähän pitkä pyöritys omissa, mutta sitä lukuun ottamatta oltiin mun mielestä niin kuin pelin päällä. Ja
oli mun mielestä hyvin saatiin hyökkäysaluaikaa ja hyviä kuteja ja tälleen, mutta ei olla saatu vielä maalia. Että mun mielestä momentumi on ihan meillä tässä, vaikka tulosta on nyt toista näyttääkin. Tuossa oli vähän kiistanalainen tilanne, missä haastettiinkin Kärppien kolmatta maalia ja siinä taisi olla enempi kysymys siitä, että Tapola otti vähän aikalisää omalle porukalle. No joo, voi olla sitäkin, mutta oli siinä nyt parempi noin tarkistaa, kun on tommonen sääntö, että pystyy haastamaan noita. Että jos siinä olisi käynyt silleen, että siinä olisi ollut rike, niin se olisi ollut niin kuin hyvä, jos olisi hylätty, mutta hyvä, että saatiin myös lisää aikaa meilläkin hengästään vähän. Sä oot huilannut tuossa pitkät tovit, mutta nyt pari peliä taas pienen tauon jälkeen liigassa ja tehojakin on löytynyt. Miltä liigavauhti on nyt tuntunut? No, on tuntunut kyllä todella hyvällä pelata, että hyvin päässyt mukaan taas pelirytmiin. Ja on kyllä niin kuin huomaa, että kevät on tulossa ja vauhti kovenee ja kamppailut on kovia. Ja huomaa, että joutuu kyllä ihan täysiä vetää, jos haluaa edes pärjätä. Mutta tämä peli pitää tästä kääntää. Millä eväillä kolmanteen erään? Jatketaan samaa vaan ja puolustetaan vähän tiiviimmin ja yritetään kääntää vähän paremmin. Ja sitä kautta vetoja ja maalille kriseisesti niin sanotusti. Hyvä, kiitos Kassu ja tsemppiä jatkoa. Kiitos. Näin Kasper Simon taivalla toisen erän jälkeen. Tilanne siis 1-3, kuten todettiin, niin Tapparalla pitkät pätkät peli hallussa, mutta omiin on tänään lipsunut vähän liikaa. Millä eväillä tämä sitten käännetään, niin siitä saa myöskin herrat studiossa puida hetken päästä. This is Bruce Dickinson here and you're listening to Radio City. This is Dave Mustaine from Megadeth. Hey, this is Ozzy Osbourne. Haha, this is James from Metallica. Hi, this is Joe Elliott from Def Leppard and you are listening to Radio City. Radio City, eniten rockmusiikkia, jolla on merkitystä. Radio City. Näin tervetuloa myöskin studion puolelta mukaan lähetykseen. Tuukka 1-3 taululla. Tapparalta erinomainen erän alku, mutta kyllä Kärpät muutti pelaamistaan toiseen erään ja alkoi puolustaa paremmin. Ja sitä kautta myöskin meidän maalipaikat väheni aika huomattavasti. Joo, Kärpät rupesi vähän träppään siinä. Ja rupesi olemaan viittäjän ja alla ja ei siellä enää kiekoteltukaan niin paljon omissa. Siellä vähän rännitettiin ja päästiin niin sanotusti omista vähän niin kuin poiskin, että se Tapparan karvaus, mikä niin kuin oli hyvää tuossa ensimmäisessä erässä, mikä taas tuotti sen, että Kärpät kun rupesi kiekottelemaan, niin me saatiin niitä kiekkoja riistettyä sieltä ja saatiin omia hyökkäyksiä, niin kyllähän me nyttenkin oltiin pelin päällä, niin kuin Simon Taivaltosen sanoi, että oltiin pelin päällä, mutta paremmat paikat oli Kärpillä. Siellä oli rankkaria, siellä oli muutenkin niin kuin laadukkaampia maalintekopaikkoja, mitä Tapparalla oli. Mm. Tappara ei päässyt oikein paikoille tuossa edessä, että niin kuin sanoin, Kärpät muutti ihan selkeästi systeemiä ja se toimi tuossa edessä. Ja varsinkin sitten lopussa, niin en tiedä oliko sitten rupes, niin kuin nehän sai aika pitkääkin pyöritystä tuossa, että siinä olisi voinut olla äkkiä, että se olisikin ollut vielä 4-1, että okei, 3-1 maali oli vähän semmoinen, että se olisi pitänyt liimata. Se olisi pitänyt liimata. Mä en edes tiedä, että menikö se sitten Heljankosta itse suoraan, niin kuin sohlattiinko se maaliin vai mikä siinä oli. Mutta näissä peleissä niin maan pitäisi ottaa. Niin varmasti kohta se maali myöskin nähdään. Mutta kyllä täytyy myöskin Kärpille antaa kreditit siitä, miten he tuli tuohon toiseen erään. Että he muutti toisissaan pelaamista ja siitä tuli niin sanotusti voittavaa pelaamista. Että nyt ollaan 2 maalia takana, eikä me sitten enää erään loppupuolella päästy oikein paikoille, ja Kärpillä oli hyvä pitkä vaihto tuossa Peltolan ketjua vastaan. Oli, että siinä Kärpä pystyi pyörittämään 3 eri ketjua siitä kenttää vaihtaan siihen uusia äijiä, ja aina kun tulee tuore viisikko sinne kentälle, ja sulla on vanha viisikko, niin ei sieltä sitten enää olekaan niin helppo päästä vaihtoon, ja varsinkin on toisessa edessä on pitkä vaihtomatka, niin siellä taisi olla 2,5 minuuttia varmaan meidän kolmoskenttä siellä kentällä ja kyllä se näkyikin vähän, että oli piimää jaloissa. Niin nekin lähti vähän huolimattomista syötöistä siitä liikkeelle tämä pyöritys, mikä siinä erän lopussa oli omassa päädyssä. Eli vähän sitten huolellisuutta kaivataan lisää. Vähän sama kuin siinä kolmannessa maalissa, että kiekon riisto siinä omalla sinisellä ja vastahyökkäys ja maali taas tietenkin otettavissa, mutta
mutta tämmöisiä pieniä virheitä, mistä niin kuin, mikä taas tuottaa vastustajalle turhan maalipaikan, mistä tulee maali, niin ne vaan pitääpä saada pois, että ei Kärpät tehnyt tuossa edessä semmoisia virheitä. Ei tehnyt, ja Kärpät pelasi erinomaisen erän. Tässä vaiheessa voitaisiin katsoa Juha-Matti Aaltosen 1-3 maalia. Se syntyy tästä. Kiekko pomppii ja lopulta se on verkossa. Joo, siinä yritettiin, niin kuin, totta kai, pitää hakea syöttöjä, mutta kun sä tuohon keskelle syötät, se katkaistaan, meillä on hyökkäjät mennyt jo, tulee vastahyökkäys, niin ei meillä taas ole sitä puolustusvalmiutta tuohon noin. Meidän paketti joutuu pudottaan sen, ja pääset hyvältä paikalta vetään. Totta kai, laadukas kuti, vähän ilmaa siihen pyörii tuonne taakse, ja sitten vastustaja vielä ajaa siihen maalille, tietysti reboundia tekee, ja sitten sohlataan se maaliin, niin nämä on vaan semmoisia, mitkä pitää saada pois. Niin, ja Jussi Taupola myöskin haastoi tämän tilanteen vielä uudestaan, ja ilmeisesti siinä he jonkinnäköistä kontaktia näki tilanteessa, mutta tällä kertaa ei ainakaan tuomarista näin tuominnut. Ja mun mielestä tämä meni ihan oikein, ja siis totta kai oikein on haastaa silloin, kun on pienekin sauma, että se maali voidaan hylätä. Niin aivan oikea haasto, mutta kyllä tuomiokin meni oikein. Meni oikein, nimenomaan näin. Liigassa eniten 40 pisteen kausia on Janne Ojasella sekä Arto Javnaisella 12 kappaletta. Kristian Kuuselalla niitä on 11 tämäkin kausi. Jälleen 40 pisteen kausi. Se on äärimmäisen kova suoritus. On, ja sähän et noihin lukemiin sä pääse, jos et sä oo pysy kunnossa. Eli sun pitää ensinnäkin pelata paljon pelejä kaudessa, tehdä paljon pisteitä ja olla semmoisessa roolissa. Ja Krissi on, hei, 11 kautta, niin kyllä mä veikkaan, tai voi vaikka lyödä vetoa tästä asiasta, jos haluat lyödä vetoa, että kyllä se nousee tonne ainakin samoille lukemille, missä tää kaksikko on. Niin, jälleen kerran 40 pistettä, kyllä se 40 pisteen rajan kun rikkoo, niin kyllä sun tarvii olla niin sanottu tekijämies, että sen 40-pinnan osakkaansa. Täytyy olla, mutta Krisse on tekijämies. Täysin, ja hattu päästä Krisselle. Erinomainen suoritus jälleen kerran. Kyllä kova on jälki, mitä Krisse tekee. Niin on, ja se kertoo vaan joukkueesta. Meillä on kumminkin tälläkin kaudella, niin no okei, Krisse ja Levitsi nyt on omilla lukemillaan, mutta meillä on aika hyvin, sun on pakko pelata hyvien jätkien kanssa, että sä pystyt tekemään pisteitä, ja Krisse on saanut pelata täällä hyvien jätkien kanssa. Joo, ja kyllähän toi Krissa tuossa ylivoimalla varsinkin, niin kyllä se aika hienosti kemmunkin löytää silloin, kun se paikka on. No, Krissehän on tuon ylivoiman moottori ollut tässä joukkueessa jo niin kauan, kun se on täällä pelannut, että totta kai pari kertaa nostellut kannua ja finaaleihin hoitanut joukkuetta, että kyllähän Krisse aika ison työ on tehnyt tässä Tapparan 2010-luvun nousussakin. Joo, ja erinomaista työtä tekee nimenomaan myöskin tsemppaa nuorempia ja näyttää vähän esimerkkiä, että miten tuota huippu-urheilijan elämää eletään, niin sieltä on nuorten hyvä ottaa malli. On ottaa, ja kyllähän Krissi aika monen ammattilainen on, että niin kun, ja sitten se on, mä veikkaan, että sitten kun Krissi haluaa jossain vaiheessa lyödä hokkarit naulaan, niin mä veikkaan, että se kyllä tulee olemaan kiekon parissa, ja mistä tietää, vaikka olisi joskus tuo ukupäällä tuo penkin takana. Niin, tai vaikka studiossa täällä. Mistä sitä tietää? No mä veikkaan, että se on tuo penkin takana. Parempi ratkaisu se toki on, kuuntelee näitä juttuja. Hei, Tuukka, 1-3 lukemat taululla. Kärpät johtaa. Vähän menetettiin otetta toisessa edessä. Miten meidän täytyy kolmannessa edessä ruveta pelaamaan, että se tuottaa tulosta se meidän hallinto? No ensinnäkin, meidän täytyy ehkä siinä mielessä vähän yksinkertaistaa, että meidän on pakko, jos Kärpät pelaa tuolla samalla trapillä viidellä, niin me päästään kyllä vauhdilla. Mehän me ei jouduttu missään vaiheessa oikeastaan semmoisiin tilanteisiin, että Kärpät olisi itse karvannut sen kiekon meidän, kun ne on heittänyt syvään. Se ei ole meidän ongelma, me käännetään nopeasti, mutta se mitä meidän täytyy tehdä, niin meidän täytyy saada ne myös Kärppien selustaan, ja meidän täytyy saada riistoja sieltä, sitä kautta, että nyt kun Kärpät vähän yksinkertaisesti omaa peliä, ne ei kiekotellut niin paljon, niin me ei saatu niitä riistoja niin paljon.
Me tarvitaan niitä ja me tarvitaan saada niihin pakkeihin painetta. Kyllä ne virheitä tekee. Me nähtiin se ensimmäisessä edessä, että ei ne nyt mitään ihan popioideja siellä ole. Että sinne painetta, riistoja, sitten maalille, viivasta kuteja maalille. Meillä on hyviä maskipelaajia, se on nähty, me ollaan tehty sieltä maaleja, niin sitä kautta. Monta kertaa haettiin tuossa viivan kautta sitä ratkaisua pakille, ja sitten se viimeinen pakkipakki syöttö meni monesti tuossa äskeisessä kerässä niin aika ahtaaseen tilaan, ja sitten tuli vähän hätä sen kiekon kanssa, niin pitäisikö sitä vaan enemmän sitä käyttää päädyn kautta ja yrittää itse toimittaa sitä kiekkoa maalille? No miten sä enemmän saada nyt niin kuin kilometriä noille, nimenomaan noille kärppäpakeille, että nyt ne pääsi vähän turhan helpolla tuossa edessä. Ekassa edessä ne ei päässyt. Tossa edessä ne pääsi liian helpolla ja kyllä mä näkisin, että jos me vaan nyt esimerkiksi tää Rauhalan ketju. Peli jätti, se oli meidän paras ketju tuossa toisessa edessä. Ne pysty tekemään sitä, ne pysty antamaan painetta, ne pysty tekemään riistoja. Okei, tulosta ei saanut vielä, mutta me tarvitaan 4 kenttää, että me pystytään niin kuin oikeasti haastamaan tota porukkaa. Täytyy myöskin Kärpille siinä mielessä nostaa myöskin hattua, että vaikka ovat olleet välillä vähän niin sanotusti potkun jäljessä, niin yhtään jäähyä ei ole Kärpät ottanut tänään. Ei, että siinä ne on kyllä skautannut ja pelaa fiksua peliä, että ei ne pelaa yhtään sillain mailoilla tai että siellä olisi ollut lähelläkään, että olisi voinut viheltää. Että kyllä ne on sen verran tehnyt skauttausta tässä näin, että ne tietää, että siellä Tapparalla on semmoisia jätkiä pistää tuohon ylivoimaan, että ei parane ottaa jäähyä. Mutta kuten ennen ottelun alkua puhuttiin, että playoff-tyyppinen kamppailu, mutta ei ehkä kuitenkaan ole ihan semmoinen playoff-henkinen peli kuitenkaan ollut tää vielä. No, vähän ehkä tunnetta puuttuu ehkä. No ehkä tunnetta puuttuu, että ei tässä niin kuin yritä hakea mitään niskanenttia, mutta tässä kumminkin pelataan niin isoista pisteistä, ja nyt ainoa millä on merkitystä, niin on sillä voitolla. Playereissa, jos sä oot taka-ajoasemassa, niin sä voit ehkä hakea fyysisyydellä tai tämmöisellä, jossa näet, että seuraava peli on kumminkin tulossa, mutta nyt sun on pakko pelata voitosta, et sä voi ottaa yhtään turhaa jäähyä tässä pelissä. Että kyllä mä näkisin, että tässä kumminkin Kärpät esimerkiksi, ne pelaa erittäin järkevästi, ne pystyy muuttamaan peliänsä tohon toiseen erään, sen, no ei se karmea, nyt karmea on ehkä väärä sana sanoa siitä ekasta erästä, koska ne myös johti sen jälkeen, mutta ne johti vähän niin kuin vääryydellä, mutta tää toinen erä niiltä, niin ihan selkeästi niin ne paransi peliä. Nimenomaan näin. Nyt tosiaan Tapparan tarvii saada kiekkoja selustaa ja pakit töihin. Nyt vähän heitettiin kiekkoa päätyyn, mutta sitten ei oltukaan heti menossa sinne. Eli annettiin heidän vapaasti avata peli. Niin ja sitten me kumminkin niin me yritettiin syöttääkin ja Kärpät sai niitä katki tuossa noin. Että se on kumminkin aina, jos annat ilmaisen kiekon, niin sitten siellä kumminkin tuli läpiajoa ja tämmöisiä. Ja Kärpät sai omalla pelaamisellaan myös tehtyä tuossa edessä niitä paikkoja, nimenomaan hyviä paikkoja, mistä olisi niin kuin voinut tehdä maalia, ja Tappara ei pystynyt siihen. No huomenna heti pelataan, nyt ollaan 1-3 tappioilla, mitä luulet, tuleeko ketjumuutoksia vai tiivistetäänkö? Kyllä mä luulen, että tässä kumminkin pelataan, niin tuossa on melkein ehkä pakko. Vaikka huomenna pelataan, niin kyllä tässä niin kuin jotain on tehtävä. Mä veikkaan, että siellä tulee ketjumuutoksia. En usko, että vielä heti tiivistetään, mutta mä luulisin, että ketjumuutoksia vähän yritetään, koska kyllä tuossa täytyy vähän koittaa saada. Ei se riitä, että meillä yksi ketju pystyy vähän tekemään jotain. Siellä täytyy saada 2-3 semmoista, joka pystyy oikeasti luomaan tuota peliä. Niin Henriksson, Rauhalas Meikkal-ketju on kyllä erinomainen ollut tänäänkin. Siinä on hyvää liikettä. Rauhala suojaa ihan huikeasti tuo kiekkoos. Meikkali käyttää sitä kokoonsa hyödyksi ja Henrikssoni tekee sillä omalla liikkeellä sinne myös tilaa, niin ne pystyy sillä omalla työmäärällä nimenomaan tekemään niin kuin Kärpien peliä niin kuin vaikeaksi. Ja sulla oli se tulosveikkaus ennen ottelun alkoa 3-1. Sähän oot ulkona. Mulla oli 4-3. Mä oon mukana vielä. Niin kuka tekee Tapparan ensimmäisen maalin tuohon 3. erään? Kyllä Smeikkali. Meikkali tekee. Veikkaatko sä mitä? Oliko sä veikannut sama? Mä voin vaihtaa vielä. Mä sanon, että Viran Patu tekee. Toivotaan. Jompikumpi. Molemmat tekee yhden ja sitten Kemmu ratkaisee. Heittäkääpä chattiin teidän veikkaus, kuka Tapparan 3. erän ensimmäisen maalin tekee, koska niitä maaleja on tulossa. Nyt lähdetään seuraamaan ottelun 3. erää ja sitten ottelun jälkeen palataan jälleen studion pariin.
City. Ottelun selostaa Juha Lindgren. Samalla hetkellä, kun lähetys kääntyy Hakametsän jäähalliin, Petri Lindqvist kurvaa jo keskiympyrään kiekon kanssa valmiina aloittamaan ottelun kolmannen erän. Siihen lähdetään numeroista 1-3. Kärpät johtaa kamppailua. Avauserä 1-2, toinen 0-1. Ei ainuttakaan jäähyä toistaiseksi. Yksi rankkari toisessa erässä, kun oltiin jo näissä numeroissa. Se vihellettiin Kärpille, mutta Heljanko hyvin peitti. Ei lähtenyt hötkyilemään ja antoi vastustajan tehdä ratkaisun. Tämä ajautui pieneen kulmaan, mutta kolme kertaa on Kärpät onnistunut Tappara vain kertaalle. Nyt ampuu Henriksson pienestä kulmasta. Hyvä yritys toki, yllättävä, mutta kun ohjausta ei saada, niin eipä siinä sitten juuri ole mahdollisuutta Rybaria yllättää. Näin Tapparalta kuitenkin tämä aloittanut ketju pääsee painamaan pelin hyökkäysalueelle. Ja sieltä jatkaa sitten jo seuraava miehistys. Miehistö jäälle tulee virranjohtama ketju, kun Kärppien leiristä edelleen ruletti pyörii. Buuman tulee kyselemään, että mitä tapahtuu, ja tämähän ei pitäisi tapahtua. Tapparalla on vaihtoetuja, kun Tappara on jo täysilukuinen. Buuman ja kumppanit ovat nähdäkseni valvoneet vaihdon, niin sen jälkeen lähdetään sitten pakki rulettiin, mutta keskitytään olennaiseen pelikäyntiin ja aloitustilanteesta kiekon saa Kärpät, mutta hyvin tulee Kemiläinen tilannetta vastaan, pelaa paikan ja Matuskin pääsee laukomaan. Kiekko menee ohi yli maalin. Kemiläinen nousee mukaan tukemaan hyökkäystä. Laidan vieressä hänet vie Heskapäin reunusta. Kemiläinenkin tarttuu vastustajan mailaan, mutta ilman rangaistuksia mennään tästäkin. Ja toki yksi se keskeisin syy, miksi jäähyjä ei ole tullut, on ilman muuta se, että molemmille joukkueille tämän ottelun pisteet ovat enemmän kuin tärkeitä. Tapparan ylivoimassa on tunnettua twistiä ja taikaa, mutta toisaalta ei Tapparakaan suurin surminkaan rangaistuksia ota. 3-1 johtaa Kärpät, kun aloitus tulee Tapparan vaihtoehtion eteen. Sinne luukusta tuo kiekko livahti. Juha-Matti Aaltonen pääsee painamaan kiekon Tappara päätyyn. Moravcik. Kinnusta tavoitteleva syöttö, mutta Jokinen pääsee katkoon. Nostaa kiekon verkon nurjalle puolelle. Siitä lätkä painetaan takaisin peliin. Tolpalta kääntyy Peltola. Syöttömaalin taitse. Jokinen ajaa painetta. Tappara kuitenkin hyökkäykseen pääsee. Hyvin porhaltaa Kinnunen nyt laidasta ja nostaa kiekon alueelle. Sinne tulee Malinen ensimmäisenä. Syöttää sektoriin. Hyvä vetopaikka. Kuusela laukoo. Rivar torjuu. Terävyyttä on. Ratkaisuja haetaan, mutta se viimeinen silaus vieläkin puuttuu. Nyt Malisen kiekon tavoittelu estetään. Kiekko tulee keskialueelle, mistä kuitenkin edetään Moravcikin ja Kinnusen komennossa. Tapparalla on ollut hallintaottelusta pääosin, mutta numerot ovat naapurille ja siitä lähtee nyt sitten Huttulan avaus. Se painuu pitkäksi. Pitkä kiekko vihelletään ajassa 41-40. Aloitus Kärppä-alueelle. Tappara tulee tilanteeseen Moilasen johtamalla ketjulla. Simon Taivala, Bertrand laidoilla. Yhdistelmä, joka petasi paikan Toni Utoselle, joka tälläsi avausmaalin. Sen jälkeen Kärpät on iskenyt 3. Moilanen saa vastaansa Mihal Kristoffin. Kristoff heittäytyy kiekon perään ja pystyy Moilasen takaa kääntämään lätkän kulmaukseen. Huttula. Sailio. Kiekko Tappara kulmaukseen. Karvinen ja Parlett perään. Parlett ennättää siihen koskea ensin, sitten haetaan avausta Simon Taivalta kohden, mutta homma ei osu kohdilleen. Kärppäavaus ei liioin ole parhaalla osoitteella varustettu. Nopea Parlettin avaus tavoittaa Simon Taipaleen. 3-3 vastaan tullaan. Se on Moilanen, joka sieltä kaartaa. Suojaa hyvin kiekkoa ja antaa sitten ahtaaseen paikkaan Parlettille nousta. Huttula lukee pelin hyvin, pääsee katkoon. Sailio. Parlett taklaa miehen reunukseen, kiekko keskialueelle, Tappara puolustukseen, Suhonen. 2,5 minuuttia täyttymässä päätöserästä. Kärpillä 2 maalin johto. Valtteri Kemiläinen nousee maalin takaa verkkaan esiin ja nostaa sitten kiekon päätyyn, kun näkee, että Rauhala sinne on parhaalla vauhdilla tulossa. Rauhala syöttää päädyn kautta, saa Smeikalin mukaan. Smeikal suojaa kiekkoa hyvin, syöttää viivaan. Utunen laukoo lähintä miestä päin. Siinä pääsee Aku Räty kiekkoon. Tappara kuitenkin painaa uudelleen peliä päätyyn, mutta kulmassa painitaan. Sektoriin ei ole asiaa. Sula kantaa poikittaista keppiä siinä päivän sankarin selkään. Seuraavaksi kiekkoa suojaa Henriksson. Rauhala kulmauksessa
Kiekko pelataan viivaan. Kemiläinen nostaa päätyyn. Smeikal saa Heskan kimppuunsa. Smeikal suojaa. Samaan aikaan Tapparan vaihto käynnissä. Syöttö viivaan. Sitten poikittain Kemiläinen. Hyvä harhautus. Juoksuttaa siitä miehen kukkaan. Ja sitten laukoo Matuškin, mutta verkkoon kiekko ei mene. Kemiläinen piiskaa kiekkoa uudelleen päätyyn. Tapparalla nyt vahva ote. Juonikkaasti yrittää tolpalle Smeikal, mutta kärppäpuolustus onnistuu purkamaan. Kärpillä vaihto lennosta, kun Kinnunen syöttää laitaan. Matuškin piiskaa kiekon päätyyn. Juonikkaasti yrittää laidasta kääntää sektoriin Levtsi, mutta syöttö ei tule perille. Ei omia tavoita. Ja sitten Kärpiltä pitkä kiekko. Aloitus osoitetaan takaisin kärppäalueelle. Osa vaihdostakin huudetaan takaisin siinä. Tapparalta jäälle tulossa Malisen johtama yhdistelmä. Tappara kaipaa nyt kuumeisesti maalia. Ja sillä on hyviä otteita ja tilanteita ollut, mutta ei vielä kiekkoa pörsään. Rybar pelaa hyvää peliä. Kärpät puolustaa nöyrästi, kun vajaa 4 minuuttia on pelattuna päätöserää. Cody Kunik aloitukseen Malista vastaan. Malinen aloittaa juonikkaasti ja nostaa kiekon laitaan. Syöttää sitten päätyyn Peltola. Peltolalta viivaan Kinnunen poikittain. Matuškin siirtää nopeasti eteenpäin Malinen. Hyvin liikkuu kiekko, mutta ahdasta on. Maliselta taitava siirto. Kinnunen pääsee laukomaan. Kiekko ponnattaa miesmuurista yli reunuksen ja siitä peli katko. Yritys on hyvää, mutta tulosta ei vain tahdo millään tulla. Tapparan pitää vain jatkaa työntekoa ja hieman vielä paremmalla maltilla rakentaa paikat niin, että Rybar päästään yllättämään. Kärppien puolustus on kuitenkin äärimmäisen tiivis, mutta kun muistetaan, että huomenna kello 18.30 kiekko putoaa jälleen jäähän näiden joukkueiden välillä ja panokset säilyvät vähintään yhtä kovina, niin tässä ei ole minkäänlaiseen hengähdykseen nyt aikaa. Kiekon kanssa pääsee käynnistämään hyökkäyksen Koblicek. Sitten yrittää pyörällä hakea kärkimiestä. Tapparalta kiekkoon pääsee Kuusela. On kuitenkin taiturimaisesta liikkeestään huolimatta edelleen paitsion puolella. Ja peli vihelletään poikki. Siinä Kuusela yrittää tehdä mahdottomasta mahdollisen. Painopisteet ovat niin, että fysiikan lakeja venytellään, mutta aivan hän ei saa luistimiaan viivan päälle ollakseen paitsiolta suojassa. Aloitus tulee Kärppä sinivivan tuntumaan. Mustonen aloitukseen virtaa vastaan. Aloitusta kiekko keskialueelle. Levtsi ei saa pomppivaa kiekkoa haltuunsa. Aaltonen pääsee sutaisemaan kiekon päätyy. Blake Parlett väistää ensimmäisen kärkikarvaajan ja pääsee sitten etenemään keskialueelle. Virta ohjaa päätyyn. Siellä on perässä Tanus, vastassaan Byström. Virta tulee apuihin. Byström menee nurin. Kiekko pelataan Parlettille viivaan. Parlett. Ja nyt on sitten miehiä toisissaan kiinni. Tanukselta hyvä liike, syöttö viivaan. Moravcik laukoo, kiekko ohjautuu laseihin. Mustosen purkuyritys jää puolitiehen. Jokinen pelaa maltilla kiekon puolustukseen. Niemelä, rauhoittava syöttö, tulee hyökkäjältä takaisin Byströmille. Kärpät hakee avausta, katkoon pääsee Tappara, mutta vaikeuksia hyökkäyksen luonnissa on. Onnekkaastikin Aaltonen tavoitetaan sieltä kärjestä ja tämä vääntää edelleen Bertrand hyvin pakkien apuun. Pystyy Sailion sivuitse kääntämään avauksen. Sitten tulee Mustonen, hyvä juonikas syöttö uudelleen Bertrand. Bertrand pysähtyy, mutta siinä saa kärppäpuolustus sen verran mailaan väliin, että viimeisin kikka ei onnistu. Sitten hyvä katko keskialueella, siitä nostaa Utunen uudelleen päätyyn. 5,5 minuuttia on pelattuna ja 3. erää, kun Moilanen ajaa hyvin sinne kärppäpuolustukseen kiinni, mutta siitä onnistuu Sailion purkaa. Kilpajuoksussa Karvinen tapparapuolustuksen kanssa. Pakit samassa laidassa, Bertrand paikkaa keskikaistalla, laidasta yrittää rauhalla vääntää ja onnistuukin syöttämään Bertrandille. Koskenkorva karvaa ylhäältä, 6 minuuttia tulee täyteen, kun Utunen sujuttelee, aivaa kohti Otto Rauhalaa. Rauhala nousee alueelle, harhautuksen kesken kuitenkin tasapaino hukkuu ja nyt nousee Kärpät ylivoiman hyökkäykseen, Sulak. Hermonen, vaarallinen laukaus, sulaksaa lapansa väliin, mutta viimeistely ei onnistu. Tappara avaus, lipuu kärppä alueelle, pitkään ei tule. Maalintaitse syöttää Niemelä, Cody Kunik pakin tontilta ja jälleen rauhallinen puolen vaihto. Libor Sulak, pystyy avaus, tulee onnekkaasti sieltä mutkan kautta tavoittain
Kovlitsekin. Tämä löytää rännistä edelleen Cody Kunickin. Kunick tarjoilee keskikaistalle. Laukaus nousee yli maalista. Sitten on Matuškin kiekossa. Purku ei onnistu. Kärppäpelaaja nostaa leukaa näyttäen, että hän sai iskun kasvoihinsa tai kasvosuojaan. Sitten Kovlitsekin tontti. Sen verran saa kinnaskätensä kalvosinta kiekontielle Heljanko, että lätkä ohjautuu päätyverkkoihin. Kärpät kuitenkin jälleen osoittaa vaarallisuutensa ja lyö paineen hetkeksi Tappara-alueelle. Vajaa 7 minuuttia on pelattuna ottelun 3. erää. Lukemat sinnikkäästi kärppäjohdossa 1-3, kun on aika piipahtaa SM-liigan mainoskatkolla. Radio Cityn kiekkoradio. We love hockey. Kärpillä avausviisikko jäällä jo on. Patrick Rybar tulee virvokkeelle vaihtoaition tuntumaan. Omiensa joukossa on myöskin Christian Heljanko Dominik Rahoviinan kanssa. Herrat jakavat siinä keskenään ajatuksia. 13.07 näyttää kello jäljellä olevan peliajan. Se toki riittää, mutta Tapparan tulisi saada takaajonsa tueksi pikkuhiljaa tuo kaventava osuma, sillä kello käy Kärpillä näissä numeroissa. Lukemat ovat 1-3. Tappara aloitti maalinteon avauserässä, mutta Kärpät on kuitannut 3 kertaa. Ensin 2 maalia avauserään ja tuo toisen erän ainokainen osuma, jota tarkasteltiin videolta poikkeuksellisesti 2 otteeseen. Mutta jälkimmäisellä kerralla sitten se, että tuomaristo olisi kantaansa muuttanut, niin siinä ei oikeastaan menestymisen mahdollisuuksia juuri ollut, mutta se oli osoitus siitä, että Tappara-valmennusjohto oli tilanteesta täysin eri mieltä. Ja se saa sitten olla oman messunsa aihe, että mikä oli tulkintana, olisi ollut, oli tai olisi ollut oikea. Maalintaitse syöttää, Kinnunen saa sitten Moravtsikilta kiekon takaisin, keskikaistaa, etenee Peltola, saattelee kiekon päätyyn, siellä väännetään, Tappara hyökkää nurin vaarallisesti ennen laitaa, ottelun ensimmäinen rangaistus on tulossa, ja mitä tekee Joona Huttula, hän istuu vielä ja painaa siellä jäähänpään kaatuneen pelaajan päältä, punnertaa itsensä pystyyn, ja tulee mieleen Lahdessa nähty tilanne, jossa Antti Tyrväinen nousi poikittainen maila edessään etunojalla, ja tuo etunoja poikittainen sattui olemaan tuolloin Lassi Vanhatalon naamasuojuksen päällä. Tässä rikkeen tekijä on Mihkali Teppo, ja hänen kaatamansa miehen päälle tulee sitten Joona Huttula, mutta Huttulalle ei rangaistusta tule. Kärppä jäähy aikaan 47.06, ja tässä on nyt sitten Tapparalle, ojennetaan oljenkortta, tulla peliin takaisin mukaan. Onnistuuko se Cody Kunick aloitukseen Tappara-sentteriä vastaan? Tappara aloituksen voittaa Bertrand, Simon Taival, Kuusela. Hyvin tulee pyörällä ahdistaa Tapparan ylivoimapelaajaa sitten Kemiläiselle kiekko viivaan, Kemiläinen. Viivan pinnasta uudelleen Kuuselalle, Kuusela härnää neliötä, syöttää Kemiläiselle viivaan, tällä kiekko. Kuusela. Kärppäleiristä reagoidaan nyt yliaktiivisesti kaikkeen, milloin paitsiota, milloin mitäkin vaatien. Kiekko kaivetaan esiin ja maalin takaa Smeikal kiekkoon tulee, syöttää Simon Taipaleelle, Simon Taival. Ja sitten syöttö, joka puolittain katkaistaan, Kemiläinen kuitenkin kerkiää, Kuusela. Nyt tulee vaarallisen paikkaan syöttö, hyvin Bertrand tilanne ottaa haltuun, epäonnistuu syötössään ja Cody Kunick pääsee tilanteen purkamaan, ei onnistu ensimmäisellä yrittämällä. Seuraavaa ylivoimakentällistä vaihdetaan jo jäälle, vai vaihdetaanko sittenkään? Ei, kyllä samaiset miehet ainoastaan sillä ehdotuksella, että Peltola tulee jäälle. Ahtaaseen paikkaan tulee Kuuselan syöttö, mutta Tappara kestää ainakin toistaiseksi. Bertrand, Kuusela, rivet ovat kaikkea muuta kuin kunnossa, kun loistava syöttösektoriin tulee. Kuusela täällä syöttää. Siitä Bertrandin laukaus ei mene verkkoon, tuo kiekko viivaan, Kemiläinen. Kemiläinen nostaa rystyllä Kuuselalle. Kuusela, ja nyt olisi Kemiläisen tontti. Laukaus lähtee ponnahtaa maan edustalle, mutta Kärpät kestää. Ja purku tulee. Reilu 0.5 minuuttia on Tepon jäähyä jäljellä, kun kiekko on Tapparalla omassa päädyssä. Ja pikkuhiljaa vaihtuu seuraava ylimaayhdistelmä jäälle. Kemiläinen jatkaa kentällä, kun Levtsi nostaa päätyyn, hänen etenemistään estetään, Tanus estää purkukiekon, mutta Matuškin ei siinä enää onnistu. Ja näin lätkä pyörii Tappara-alueelle ja jäähyä on jäljellä enää hieman toistakymmentä sekuntia. Matuškin
lähtee nyt luistimella nostamaan ja pääseekin hyvällä vauhdilla hyökkäysalueelle. Antaa poikittaisyötön, tavoittaa Levchin, Levchin, Matuškin. Ja nyt on se tontti, laukaus lähtee. Maalin ulkoraudoista ponnahtaa kulmaukseen ja Tanus. Käsittämättömän huono hätäinen syöttö suoraan Miha Kristoffille, joka luistelee kiekon Tappara-alueelle. Ja siellä on sitten kärppäpelaaja Nurin kärppäleirissä. Älämölöä kuuluu, kun jäähyä vaaditaan. Ja keskialueella on sitten jo erikoista otetta, kun siinä Tappara-kipparikin alkaa innostua jo tähän suunsoittoon, mitä Mikko Niemelä siellä pitää. Kiekko on kärppäpäädyssä. Heska hyvin tulee iholle tilanteessa Tapparahyökkäjistä. Moilanen ohdistaa miehen reunukseen. Sitten kiekko uudelleen Moilaselle. Hyvin hän suojaa, pystyy tasavainonsa pitämään. Naapurin mailla kainalossaan tupertuu kenttään. Kiekon saa Rauhala. Libor Sulak tulossa ihalle. Sulakin myöhäinen taklaus. Ja sitten onnistuu kärpät ahdistamaan siitä hyökkäyksen liikkeelle. Koblicek nousee Parletilta karkuun, mutta ei onnistu maalinteossa. Tapparan purkuyritys epäonnistuu. Sulak. Nyt on vaarallinen pyöritys. Koblicek syöttää poikittain. Huttula laukoo, kiekko osuu mies muuriin, Huttula mailla menee pirstaksi. Cody Kunik ahdistetaan kiekosta irti laidassa. Nyt olisi Tappara vastaiskun vuoro. Samaan aikaan kuitenkin vaihtoaitiosta on jäälle tulossa kärppäpelaajia useampikin. Teppo vastassaan. Ja sitten kampataan Levtsinurin kiekko viivassa. Kinnunen laukoo, hyvä ohjauspaikka, Rauhalan ohjaus ei mene sisään, Levtsi. Syöttö Tanukselle. Tanus liikkuu liikkaasti ja sitten Levtsi laukoo. Ei maskia, ei vaaramomenttia. Rybar ottaa varmaan kopin ja ottelu ehättänyt jo puolen, yli puolen välin kolmannessakin erässä. Eli ajassa 50-40 Rybarin torjunta ja aloitus tulee kärppien kenttäalueelle. Yksi hyvä vetopaikka nähtiin. Se oli kärppälaukaus, joka ponnahtaa maalin ulkoraudoista kulmaukseen. Nyt pitää kärppä valmennusjohto Älämölöä Antti Buumannin suuntaan. Buuman lähtee sitten takaisin töihin. Näin on Patrik Virta aloituksessa. Vastaansa hän saa Miha Kristoffin. Kiekko Tapparalle viivassa, vetopaikka, poikittaissyöttö ja laukaus. Hieman ohi maalista veto menee, Kristoff heittäytyy kiekon perään ja kärppien onnistuu tilanne purkaa. Kiekko Tappara päätyyn, Sailio paikalle tulossa ensimmäisenä, pitkää ei vihelletä. Tappara kääntää hyökkäystä, ei lähde kiekko, ei tartu mukaan. Karvinen, hänet taklataan reunukseen. Karvinen roikkuu Tappara pelaajassa kiinni menetettyä mailansa. Ja sitten tulee Tapparalta avaus keskialueelle, mutta kärpät katkoo nopeasti. Näin lähtee vuorostaan Utunen, hyvä syöttö, Levtsi tuo alueelle. Ja siitä syöttö eteenpäin. Kärppäleirissä eletään nyt kyllä tuomarityöskentelyä enemmän kuin itse peliä. Samalla kun repii Koskenkorva Tanuksen kenttään. Levtsi, hyvä leikkaus keskelle. Syöttää Kemiläiselle. Kemiläinen hakee ohjurikiekkoa. Lätkä maalinnustilanteeseen. Tanus heittäytyy. Yrittää ratkaisua. Kiekko on pelattavissa edelleen. Sitten pääsee Virta nostamaan. Mutta ei mene kiekko sisään. Ja käsisyöttöä näyttää tilanteessa Petri Lindqvist ja osoittaa aloituksen puolueettomalle pelialueelle. Ei tämä helppo savotta ole tuomareillekaan, ei sinne päinkään. Kyllä taisto on tällä hetkellä sen verran tuimaa, siellä Tapparan pelaajatkin. Kaksi miestä on kentän pinnassa ja jatkaa sinnikkäästi kamppailua ja näistä sitten todetaan tilanne käsisyötöksi. Patrik Virta näytti kaivavan kyllä aivan ovinavuin kiekon sieltä ruuhkasta, mutta tuomari näkee tilanteen toisin ja toki Virta pelaa tilanteen loppuun asti ja tuonkin rystylaukauksen tielle ennättää Patrik Rybar. Pate kotoisammin oulaiskielellä. Rauhala aloitukseen Cody Kynikiä vastaan autuspuolueettomalle pelialueelle. Kärpät kääntää kiekon itselleen, sitten ajetaan painetta Libor Sulakkiin. Tämä ennättää syöttää Heskalle. Koblicek laukoo syöttää keskikaistalle. Kynik, kiekko päätyyn. Ensimmäisenä Utunen kimppuun tulossa. Pyörällä Tappara syöttö raitaan, tavoittaa Henrikssonin. Henrikssonin nousee haastamaan puolustajaa. Tämä pystyy kuitenkin taklaamaan vauhdin pois. Seuraava kärppäavaus Tappara lapaan, mutta Cody Kunik avaa uudelleen. Ja sitten nousee Libor Sulak. Pääseekö vapaata kaistaa kuinka pitkälle? Ajautuu pieneen kulmaan, kiertää maalia, syöttää kohti sektoria ja sitten pääsee Heljanko katkoon. Pysäyttää kellot torjunnallaan ajassa 52-12. Aloitus jää Tapparan kenttäalueelle. Numerot ovat 1-3.
Radio Cityn kiekkoradio. We love hockey. 2 vuotta reilusti on pyörähtänyt siitä, kun Kärpät on viimeksi Tapparan voittanut liigajäällä. Ja runkosarjasta pelkästään puhutaan. Päivämäärä on tarkkaan ottaen 12. helmikuuta 2019. Sen jälkeen viime kauden 4 kamppailua ja tämän kauden 2 edellistä kamppailua, jotka molemmat pelattiin Oulussa, ovat päättyneet Tappara voittoon, mutta mennyt ei ole tae tulevasta. Tässä ottelussa Tapparalla on kova savotta päästä takai vielä pisteille ja voittotaistoon mukaan. 2 maalin johto Kärpillä ja Kärpät on pelannut äärimmäisen tarkasti ja fiksusti. Tappara on lyönyt kaikki, mitä mieleen on tullut, mutta tulosta ei ole syntynyt. Nyt Patrik Virta aloitukseen Aleksi Mustosta vastaan Tappara-alueelle. Käsi nousee Mustoselle aloitusta. Joudutaan vielä odottamaan. Virta voittaa aloituksen. Kiekon saama Tuškin nostaa laidan kautta keskialuetta kohden, mutta kiekko karkaa pitkäksi, vaikka siinä hyvällä vauhdilla porhaltavat liikkeelle Kuusela ja Levtsi, niin tulosta ei tule. Eli tässä on nyt sitten hieman muutettu kokoonpanoa. Tässä on Kuusela Tanuksen tontilla. Kuusela, Levtsi ja Virta uuteen aloitukseen. Kunik ja kumppanit vaihtuvat Kärpiltä jäälle. Kiekko Tapparalle uudelleen, Matuškin, syöttömaalin taitse. Sieltä lähtee nopea avaus, Kuusela löytyy keskialueelta. Nopeat suunnanmuutokset ja sitten isku, jolla hän yrittää kiekkoa päätyyn. Huttula heittää kiekon ja hukkaa sen Parletille. Kunikin ajaa Tappara hyvin paineen. Mikaeli Teppo yrittää saada Levtsin aisoihin, ahdasta on. Kiekko on viivan pinnassa, mutta Parlet pitää paineen alueella, Levtsi. Liikettä pitäisi saada vieläkin lisää. Nyt tulee se syöttö kohti viivamiestä, mutta ei. Se karkaa Parletin sivuitse ja purkaa tilanteen. Kun Matuškin hakee kiekkoa ja vauhtia oman maalin taustalta, pysähtyy sinne hetkeksi, katsoo, että vaihto on täydentynyt. Moravčík saa kiekon, kun 7 minuuttia on jäljellä. Smeikal tulee ahnaasti kohti vetopaikkaa, mutta unohtaa kiekon. Jokinen purkaa. Kärpiltä löytyy kokenutta kaartia myöskin tähän tilanteeseen, kun johto täytyy säilyttää. Jokinen, Aaltonen ja Mustonen kolmikkona nyt kentällä. Byström lyö kiekkoa ränniin, siitä Jokisen purku jää puolitiehen. Kinnunen pääsee alueelle, Jokinen menee nurin törmäyksen voimasta, mutta Kärppien onnistuu tilanne purkaa. Vajaa 6,5 minuuttia jäljellä. Kemiläinen hakee vauhtia omalta kenttäalueelta. Tappara täydentää vaihtoaan samanaikaisesti. Laidasta löytyy Bertrand täyteen vauhtiin. Näin ketjukoostumuksiin on lisätty muutoksia. Peltolan ja Malisen rinnalla jäälle porhaltaa Bertrand. Peli saadaan hetkeksi hyökkäysalueen kulmaukseen, mutta sinne tilanne puuroutuu. Peltola 2 valkopaitaa vastassa, maalin takaa vaan Libor Sulak. Otto Karvinen menettää otteensa kiekkoon, mutta Tapparakaan ei kunnolla kontrolliin pelivälinettä saa. Ja näin painitaan Kärppä-alueella laidan vieressä, vajaa 6 minuuttia jäljellä. Kärpille tämäkin käy, kun sieltä kiekkoa esiin kaivetaan ja kello, se juoksee kohti päätöstä. Ja päälle päätteeksi Karvinen pääsee nostamaan kiekon Tappara-alueelle, Matuškin. Bertrand kääntyy ahtaaseen kaistaan, mutta pystyy löytämään sitten kierrokseltaan vapaan kaistan ja vaan haastaa jo Kärppäpuolustusta. Syöttö laitaan, Henrikssonin tavoittaa, mutta ahtaaseen paikkaan. Kärppäpuolustaja törmää nuoreen Tapparaan, laidan vierestä kiekkoa. Suonen tulee nyt yltiöpäisesti vastaan Kärpille, kokenut trio nousee vastahyökkäykseen. Kunik laukoo, Heljanko kestää, mutta jatkotilanteesta syöttö maalille ja siitä Koblitsek tinttaa illan toisen maalinsa ja Kärpät viimeistelee myöskin 3. erään. Maali syntyy aikaan 54-48. Radek Koblitsek, illan toinen, kauden 10. ja lukemat 1-4. Tähän saa Mika Pyörälä myöskin syöttöpisteen. Samoin Cody Kunik, eli koko ketju mukana. Ja Tappara alkaa olla ahtaassa raossa. Se ei ole saanut kunnollisia maalintekopaikkoja syntymään ja nyt sitten päälle päätteeksi
pyörällä Kunik lyövät paikan. Suonen ottaa riskin, joita on pakkokin ottaa hyökkäys sinisessä, mutta samalla hän juoksee tilanteesta itsensä täysin ulos ja 3-1 hyökkäys päättyy sitten pienen pyörähdyksen jäljiltä osumaksi ja lukemat 1-4. Ja näin tämä ottelu, jossa panos on iso ja jalansijoja haetaan ei ainoastaan playoffeihin, vaan jo huomiseen, kun poikkeuksellisesti pelataan 2 peräkkäistä iltaa Tampereella joukkueiden välillä. Niin Kärpillä vahva ote tämän terävän esityksensä myötä. Keskialueelta pääsee Simon Taival lyömään kiekkoa ilmasta eteenpäin. Byström ohjaa miehen reunukseen. Hyvin onnistuu sieltä kulmasta syöttämään vielä Simon Taival takamiehelle. Laukaus, ohjaus, mutta ei mene maaliin. Se oli Moilanen, joka siinä pääsi Simon Taipaleen esityöstä luomaan tilannetta. Nyt kuitenkin nousee Kärpät. Mikko Niemelä saattelee kiekon päätyyn. Moravcik maalin taitse. Vajaa 4,5 minuuttia jäljellä. Kärpillä 3 maalin johto. Kinnunen lähtee terävään luisteluun. Nostaa punaviivalta kiekon, jonka tavoittaa Zweikal syöttösektoriin. Mutta samalla kun Henrikssonin pitäisi laukoa, 2 valkopaitaa kuroutuu häneen kiinni. Ja sitten Kristoff syötetään pakkien taakse. Syöttö toiseen aaltoon, laukaukseen saa Tappara puolustus mailansa väliin ja siitä herkeää Tappara nopeaan vastaiskuun Rauhala. Mutta tilanne on paitsi jo, kun Rauhala joutuu juuri ennen viivaa vetämään puolipiirroa taaksepäin. Henriksson ennättää hänen rinnaltaan paitsioon. 3.55 on jäljellä otteluaikaa ottelussa, joka koko ajan selvemmin ja selvemmin näyttää kääntyvän vieraille, samalla kun tämän ottelun kovin laukaus on löytynyt päätöserän kestäessä. Joona Huttula on täräyttänyt kiekkoon liikettä lähes 150 kilometrin tuntivauhdilla, kun nyt tulee terävään liikkeeseen Koblicek. 2 maalia tilillään, syöttää päätyyn. Utunen saa vastaansa pyörälän. Siitä lähtee seuraava Tappara syöttö, joka ei kuitenkaan kohdettaan tavoita. Hienosti karvaa Moilanen ja siellä menee Sulakin maila pirstaksi. Moilanen tulee väkisin maalille, mutta ei onnistu yllättämään ribaria. Lukemat 1-4 säilyvät. 3,5 minuuttia jäljellä. Tappara saa hyökkäysalueen aloituksen. Levtsin ketju jäällä. Nyt on Tanus jälleen omalla tontillaan. Tuo ketjukoostumuksen muutos jäi hyvin hetkelliseksi. Virta, Levtsi ja Tanus, mutta kärkiketjullekin on Kärppien tiukan viisikkopuolustuksen yllättäminen jäänyt toistaiseksi haaveiksi. Aloituksesta kiekko kulmaukseen, Huttula. Teppo sysää kiekon ränniin ja näin tulee Moravcikille tontti viivasta laukaus, joka ohjautuu Aaltosen lavasta päätyverkkoihin. Ei ota kipinää nyt tämä takaajon käynnistäminen. Kinnunen ja Moravcik puolustajina viivassa. Ja kyllähän tässä tietysti se on erittäin mielenkiintoinen asia, miten joukkueet ja valmennukset pystyvät kääntämään sitten huomiseen otteluun tämän asetelman. Tänään julkistetussa playoff-kartassahan asetelma on aikaisempiin nähden poikkeuksellinen. Ja nyt en puhu ainoastaan sääliplayereista, vaan se, että tuo paras 5 pelattavat muut sarjat, niissä pelataan aina niin, että paremmin runkosarjassa tai kaaviossa sijoittunut joukkue, sen kotikentällä pelataan 2 ensimmäistä ottelua ja sen jälkeen luvassa ovat toisen osapuolen kotikentällä 2 seuraavaa ottelua. Näin pystytään ylimääräinen matkustaminen ja muu karsimaan poikkeusoloissa, kun yleisöä ei tarvitse ottaa huomioon. Näin lähtee Tappara rakentamaan. Vajaa 3 minuuttia jäljellä, kun Utunen löytää väkisin tiensä hyökkäysalueelle. Sailio metsästää rajua taklaustilannetta. Pääseekin järkyttämään Tappara hyökkäystä ja sitten on laitalinkkinä jo seuraavassa kärppähyökkäyksessä. Kiekko on Malinen. Syöttö Matuškinille, tämä jakaa edelleen Kuuselalle, mutta siellä pystyy
Niemelä estämään Tapparan suoran hyökkäyksen. Sitten haetaan jälleen Kuusela hyökkäyksen kärkeen. Puolen vaihtoa haetaan, mutta Cody Kunik pääsee Tapparan syötön katkoon ja saman tien Kärpät ohjaa kiekon hyökkäysalueelle. Tappara käynnistää maalin takaa. Suhonen, Bertrand, punaviivan ylittäen kiekko päätyy. Maalin takana kiekkoa vastassa Ribaria nostaa kiekon ränniin. Bertrand pääsee pysäyttämään. On kahden pelaajan ahdistamana samalla kun kaksi viimeistä peliminuuttia ottelusta käynnistyvät. Ja kaiken aikaa kärppien tiukan viisikkopuolustuksen vain terävöityessä on selvä. Nyt tulee Tapparalle, saa kiekon maalille, kun yllättäen se ponnahtaa Simon Taipaleen, mutta tämä on liian lähellä maalia, ei onnistu viimeistelemään. Vielä on hieman mahdollisuuksia, mutta sitten pelataan Koblicek läpiajoin ja Koblicek pääsee lyömään vielä reboundeistaan kohti Heljankoa. Heljanko pistää kiekon takaisin peliin. Pitkä pystysyöttö löytää Simon Taipaleen hyökkäys sinisestä. Näin tilanteet aaltoilevat puolelta toisille. Tappara ei viimeistelypaikkaan pääse. Simon Taival vastassaan Teppo, sitten Kristoff. Tappara koittaa kiekkoon päädyssä ja rauhalla sen itselleen siitä ottaa. Teppo yrittää sitoa päivän sankari aisoihin. Tänään siis Otto Rauhala, 26 vuotta, mutta hänen syöttönsä menee nyt sivuitse Moravcikin lavasta viivassa. Ja samalla kun Tappara omalta alueelta vauhdin hakee, on jo viimeinen peliminuutti käynnissä. Kärpät ottaa tämän ottelun pisteet ja parantaa asetelmiaan. Tappara vuorostaan sitten putoaa piste per ottelu keskiarvoin laskettaessa jonkun verran. Hyökkäyskulmauksessa kiekon kaivaa Tapparalle uudelleen Henriksson. Ahtaasta paikasta kiekko päätyy. Mikko Niemelä punnertaa siellä Tapparahyökkäjää vastaan. Ja viimeinen puoli minuuttiin jo käynnistyy, kun Smeikal sieltä itselleen kiekon saa. Sektorissa ei ole ketään. Smeikal kampataan nurin. Byströmille jäähy viimeisellä minuutille. Ja sillä ei nyt ole sen suurempaa merkitystä. Tästä Ludwig Byström on ottelussa toinen rangaistu pelaaja. Päätöserään kaksi kärppäjäähyä. Tämä tulee siinä vaiheessa, jossa sillä ei ole pelin lopputuleksen kannalta enää minkäänlaista merkitystä, jollei sitten joku näe sitä dramatiikkaa, että onko lopputulos 3 vai 2 maalin voitto vieraille. Mutta jäähyajassa 59-37 ja Tappara pääsee vielä hyökkäysalueelta aloittamaan ylivoiman pelin. Virta, Peltola, Levtsi, Matuškin ja Tanus. Yhdistelmä, joka ei tuon ensimmäisen kärppäjäähyn aikana kunnon jaksoa jäälle päässyt esittämään. Nyt voittaa Virta aloituksen Matuškin. Pelaa hyvin ja maltilla viivassa. Levtsi, Matuškin, joka lähtee laukaus. Siitä lähtee ranneveto, mutta senkin tielle pääsee liukumaan Patrick Rybar. Varmoine torjuntoineen. Ja tilanne on muuttumaton. 1-4 kärppäjohto. Näillä lukemilla Kärpät kuittasi voittoa. Näin on ottelu tauonnut. Tapparalle oli tarjolla jo suoraa pudotuspelipaikkaa, mutta vielä jäi huomiseksi isot painokset. Teemu Suhonen, mikä fiilis jäi pelistä? No vähän huonot fiilikset tietysti, että oltiin pelillisesti ihan hyvin mukana ja ei mitään, hallittiin ajoittain peliä, mutta tulos kierti tänään ja ei muuta katse tuomista kohta. Niin, nimenomaan peli oli pitkät pätkät hallussa. Ehkä kuitenkin jopa tällä kertaa vähän semmoinen jopa laskeva trendi pikkusen, yhdytkö tähän? No joo, kyllä se näin oli, että, mutta niin ei tässä auta, me ollaan haavat ja otetaan huomenna revanssi. Voidaanko tässä mennä yhtään sen taakse, että edellisestä pelistä makee voitto, niin tänään ei ehkä ihan sitten lähtenyt sitä 100%, mitä tarvittaisiin? Joo, en mä ihan siihen usko, että kyllä tässä puhuttiin nimenomaan siitä, että nyt pitää niinku pystyä pelaamaan peräkkäisinä päivinä hyvin ja tänään ei siihen päästä. No huomenna tulee se seuraava peräkkäinen päivä, uudestaan Kärpät, mitä mieltä itse olet tämmöisestä mini-playoffista tässä kohtaa? No ihan hyvä lämmittely tietysti, että tämmöistähän tämä tulee olemaan, että pelitahti on kovaa ja kovia pelejä illasta toiseen, ei mitään, sopii meille. No joo, se on hyvä, että sopii, koska nyt se pelitahti tästä rupeaa kiihtyä. Teemu Suhonen, kiitos tästä ja tsemppiä huomisen. Jes, kiitos.
Näin tällä kertaa Hakametsässä. Kirjoihin ei jäänyt paljoa. 1-4 oli lopputulos, vaikka jotain muuta odotettiin. Ja tosiaan peli pitkät pätkät näytti silleen, että homma on hallussa, mutta taululle pitäisi päästä. Siihen onneksi tulee seuraava mahdollisuus jo huomenna, joten ei muuta kuin huomenna jatketaan Kirvesliven parissa myös täältä alakerrasta, mutta studio ottaa vielä ottelun tapahtumista kiinni. This is Bruce Dickinson here and you're listening to Radio City. This is Dave Mustaine from Megadeth. Hey, this is Ozzy Osbourne. Haha, this is James from Metallica. Hi, this is Joe Elliott from Def Leppard and you are listening to Radio City. Radio City, eniten rockmusiikkia, jolla on merkitystä. Radio City. Näin on tämä ottelu saatu Hakametsässä päätökseen ja Kärppien 1-4 voittoon päättyi tämä ottelu. Onnittelut Oulun Kärpille ottelun voitosta. Tuukka, pelin alku erinomainen. Kärpät teki pari maalia ja se jää vähän sitten ote kato siihen. Niin hyvin kuin Tappara tämän pelin aloittikin ja dominoi sitä ensimmäistä erää. Niin ensimmäisen erän loppu oli se, mikä sitten ei se katkassu ehkä selkärankaa, mutta antoi ainakin semmoisen uskon tuolle Kärpille, koska ne oli niin alakynnössä siinä ensimmäisessä erässä. Ja Kärpät muutti peliänsä toiseen erään, pääsi paremmin niin sanotusti peliin mukaan siinä. Ja kolmas erä nyt, Tappara pääsi tonne noin, pystyi pitämään kiekkoa, mutta ei ne saanut maalipaikkoja. Kärpät puolusti erittäin fiksusti, nimenomaan niin kuin johtoasemassa puolustetaan koko viisikolla ja Tappara pyöri ehkä enemmän siinä sitten kulmissa ton erän ja Kärpät pelasi fiksusti. Joo, Kärpät pelasi siis erinomaisesti kolmannen erän ja varsinkin sen niin sanotun sielun siitä, ei sinne maalille ollut mitään asiaa kiekunnassa. Ei ollut ja kyllä sen huomaa tuosta Kärppien porukasta, että siellä on kokemusta ja ne on niin sanottuja karvaperseäjiä siellä, että miesten porukka ja tietysti ei meillä niin kuin, ei me päästy sinne sieluun, me ei päästy sinne, mistä niitä maalipaikkoja, me ei päästy hakkaan sinne ripareita, me ei saatu periaatteessa kiekkoja kunnolla maalille tässä kolmannessa erässä, vaikka me niin kuin, me hakattiin vähän turhaan päätä seinään, tehtiin varmasti sitä, mitä niin kuin haluttiin ja yritystä oli, mutta se meni vähän semmoiseksi pakottamiseksi. Ja vaikka me pelattiin syviin ja päästiinkin sinne välillä, niin ei siinä semmoista rytmiä me ei saatu tuohon kolmanteen erään, mikä olisi taas sitten tuottanut enemmän niitä maalipaikkoja. Että Kärpät oli hyvä, varsinkin niin kuin mitä pitemmälle tämä peli meni, niin käytännössä Kärppien niin kuin pelisapluunan mukaan jouduttiin pelaamaan. Joo, ja Kärpät otti sitten tuossa kolmannessa erässä kaksi jäähyä, toinen tietysti ihan ottelun loppuun, sillä ei sinänsä ollut merkitystä, mutta ei se ylivoimakaan, siinä oli tiettyjä aiheita meillä oli siinä ylivoimalla, mutta sitten kuitenkin se viimeinen silaus jäi puuttu. Kärpillä tietysti erinomaisen aktiivinen alivoima. Joo, ne pelasivat aktiivisesti sitä alivoimaa ja siinä nimenomaan antiin painetta tota meidän jätkille ja me ei päästy niin kuin, siinäkään ei saatu hakattua niille äijille ja niihin paikoille, mihin me halutaan. Että totta kai krediitit siitä Kärpille ja me pelas hyvin kyllä, että totta kai tämä paljon niin kuin kysymysmerkkejä jättää huomiselle, mitenkä Tappara tämän käsittelee tämän pelin. Huomenna on kumminkin uudestaan tämä peli, pitääkö Tappara muuttaa jotain, muuttaako Kärpät jotain vai jatkaako ne nyt tällä samalla tyylillä, millä ne nyt tässä kaksi erää pärjäs, että ne puolustaa viidellä äijällä, koska kyllähän tässä näki ihan selvästi, että Kärpillä rupesi äijät näkyyn tuossa videokuvassa, viisi äijää, ne odotteli ja antoi Tapparan sieltä, ja Tapparahan pääsi nopeasti ensimmäisessä erässä liikkeelle omista ja pystyi kääntämään nopeammin, niin kuin sai sen pelirytmin ja momentumin käytännössä kokonaan itsellensä, että nyt tässä Kärpäthän vähän niin kuin rupesi vaaniin, vähän samaa mitä
Tapparakin on tehnyt monta vuotta, että vaan niin, ja sitten hoitaa peli jossain vaiheessa, että nyt kyllä pakko antaa krediittiä kyllä nyt Kärppien valmennusjohdolle, että ne sai niin kuin tässä pelin aikana muutettua noinkin paljon niin kuin paremmaksi tuota heidän tekemistään, koska ekassa edessä mä ajattelin, että ei mikään ihme, että niiden peli on ollut vuoristorataa, mutta ilmeisesti siellä pysytään kumminkin jotain oikeita asioita tekemään. Joo, kyllä Kärpät oli tänään selkeästi parempi joukkue sitten, kun mennään siihen nimenomaiseen tuloksen tekoon. Niin, ja totta kai se tulostaulu aina kumminkin ohjaa sitä tekemistä siellä kentällä, että kun sä pääset johtoasemaan, niin onhan se sillä tavalla helpompi puolustaa ja odotella vähän, koska sun ei ole pakko, että tässä nähtiin varsinkin viimeisessä erässä, ja kun Tapparan on pakko tehdä maalia, niin se menee semmoiseksi väkinäiseksi pakottamiseksi, ja sitten taas vastakohtana siihen, niin sitten Kärpäkin sai siinä vielä muutaman paikan, aika hyvänkin paikan siinä, että kun jouduttiin vähän riskilläkin ottaa. Tässä viimeisessä erässä nähtiin yksi maali, Radek Koblicek. Illan toinen maali ja siinä tapahtui kaikenlaista ja sitten loppujen lopuksi maalin takaa syöttö maalin eteen ja siitä tyhjii. Joo, siinä taas 3-1 omiin ja ekasta vedosta ei vielä maalia, mutta sitten ei ihan saatu enää näijiä loppujen lopuksi kiinnikään, että tämä nyt oli vähän tämä pelin kuva, että ehkä me tehtiin tänään ne virheet, mistä sitten kaveri pääsi ratkaiseenkin, että Kärppien virheet jäi siihen ekaan erään. Pelaajavertailussa meillä oli tänään Valtteri Kemiläinen vastaan Sean Heska, ja no, tämän voisin sanoa, että tämä me vietiin itsellemme tänään, että kyllä Valtteri Kemiläinen oli selkeästi tässä edellä 8 laukausta. Joo, kyllä Kemiläinen tänään laukoi ja oli taas Tapparan parhaimmistoa ja hienoa, että me ollaan saatu Kemmu takaisin, että totta kai sitä joudutaan nyt vähän säästelemään, ei ole vielä 100% kunnossa, hyvä niin, että säästellään ja toivotaan, että huomenna sitten otetaan se pakkovoitto. Niin, huomenna on iso peli, tällä hetkellä sarjataulukossa Tappara on siellä 7. Kärpät meni 4, että huomisella pelillä on iso panos. Mikäli suoraan puolustuspelipaikkaa halutaan, niin sanottu pakkovoitto huomenna. Huomenna on pakkovoitto, että mutta vähän jäi kysymysmerkkejä tähän näin, että mutta hieno homma tässä nyt on se, että tässä kumminkin pelataan näitä niin sanottuja miniplayereita nyt jo, että Kärpät nyt periaatteessa hoisi itsensä kuiville tässä näin, tällä voitolla. Ja nyt sitten kaikki paineet on huomenna Tapparalla. Ja totta kai 6 joukkuahan ilman muuta haluaa, koska nämä sääliplayerit, niin tämä pelisysteemikin, niin siinä voi tuoda ihan mitä vaan. Että siinä, sillä tavalla niin kyllä Tapparan pitää huomenna tehdä jotain asioita erilainen. Mitkä ne on ne isommat kysymysmerkit, mitkä sulle tästä illasta jäi? No, kuka pelaa maalissa huomenna? Että Heljanko on pelannut niin paljon. Tänään tietysti se ei pystynyt tänään antaa mahdollisuutta joukkueelle. En sano, että pelasi huonosti, mutta kumminkin semmosia, että pitäisi, jos haluaa voittaa, niin jonkun olisi voinut ottaa kiinni. Tietysti se, että kun Kärpät paransi tänään peliä pelin edetessä, niin mitenkä Tappara pystyy huomenna lähteen viemään samalla lailla kuin se tänään? Pystyykö ne muuttaa jotain? Muuttaako Kärpät jotain? Totta kai nyt on siinä mielessä hienoa, että nyt mätsätään Kärppiä vastaan. Ja nyt on tuore peli alla. Ja en usko, että millään palautumisella, koska tässä nyt ei reissata, Kärpät varmasti ei lähde tässä vaiheessa käymään Oulussa enää, että siinä mielessä kyllä mielenkiintoinen peli tulee ja varmasti aion katsoa se. Huomenna sitten runkosarjan viimeinen kirvesliven lähetys ja se on ekstra pitkä playoffs ennakkostudio, joka alkaa jo kello 17.15 ja paikalla
allekirjoittaneen sekä Ville Niemisen lisäksi myös Aamulehdestä Lauri Lehtinen. Ja huomenna käydään sitten playoffs-asioita läpi sekä lyödään runkosarja pakettiin ja kaikki tähän liigaan liittyvä, joten huomenna kannattaa tulla kello 17.15 linjoille. Tuukka, kiitos jälleen kerran asiantuntemuksestasi ja seurasta, ja toivottavasti playoffseissa päästään jatkaa sun kanssa näitä studiohommia. Toivottavasti, ja toivottavasti saadaan nyt pitkä kevät tästä näin, että ollut pitkä kausi, kausia on kaiken näköistä ollut, mutta kyllähän tämä jääkiekko on niin hienoa hommaa, että mä toivoisin, että saadaan pitkä kevät tänne Tapparalle. Ja toivottavasti myöskin jossain vaiheessa yleisö mahdollisesti mukaan. Toivottavasti tämmöinen tulisi. No en nyt liikoja lähtisi vielä. Että se oli toivomus. Se on toivomus ja sehän olisi niin hienoa kuin olla ja voi, mutta toivottavasti saadaan pelata näitä pelejä ja toivottavasti saadaan pelata Tampereella mahdollisimman pitkään. No mutta Tuukka, toivottavasti nähdään vielä playoffs-aikana. Kyllä me nähdään, kyllä me nähdään. Kiitos teille myöskin kaikille katsojille jälleen kerran seurasta. Nyt on aika siirtyä illanviettoon ja huomenna jatketaan kirjallisille playoffs-ennakkostudion parissa. Oikein mukava illan jatko. Kiitos minunkin puolesta ja illan jatkoja ja huomenna jatketaan. Tai jatkuu Kirveslive. Se on just näin. Moi moi.